Hyvää päivää. Minä olen Sari Kehusmaa ja toimin tänään tämän seminaarin puheenjohtajana. Muun ajan mä olen täällä THL:ssä IETO-kärkihankkeen tutkimuspäällikkönä. Olette lämpimästi tervetulleita tänne paikan päälle THL:ään ja nettiin videovälityksellä. Tämän päivän seminaarin teema on kokeilusta käytäntöön. Sitä voi pitää koko kärkihankkeenkin tuommoisena kantavana ajatuksena. Kärkihankkeessa kokeillaan ja juurrutetaan uusia toimintakäytäntöjä, näissä, muun muassa näissä meidän kokeiluhankkeissa. Tänään teillä onkin mahdollisuus tutustua kärkihankkeen kokeiluhankkeisiin. Meillä on nämä hankkeet esittelyssä täällä seminaaritilassa ja tuossa seminaarin ulkopuolella. Käyttäkää tilaisuutta tänään hyväksenne ja tutustukaa meidän kokeiluhankkeisiin. Meillä on esittäytymässä kotihoidon, asiakasohjauksen, omais- ja perhehoidon ja asumisen hankkeita. Tänään meillä on käytössä myös keskusteluseinä, johon toivomme teiltä kommentteja esittäjille. Te saatte sen keskusteluseinän avattua omalla kännykällä tai tietokoneella. Menkää nettiin osoitteeseen stm.screen.io/ikiomat. Ja toi nettiosoite näkyy tuolla dialla minun takanani. Mä kannustan teitä käyttämään tätä keskusteluseinää kysymysten esittämiseen esiintyjille. Poimitaan sieltä sitten joitakin parhaimpia otoksia niin esiintyjille vastattavaksi. Myös verkkokatsojat voi esittää kysymyksiä tämän viestiseinän kautta. Ja tänään huolehtii Sari Jokinen siitä, että kysymyksillekin jää aikaa. Sarin kellon kumahdukset tai kilkahdukset ilmoittaa sitten aina esiintyjille, että koska aika on loppumassa. Eli 2 minuuttia ennen. No, tämän päivän ohjelmassa liikutaan maakunnasta toiseen. Me kuullaan kokemuksia palvelujen kehittämisestä. Siellä on mukana onnistumisia. On varmaan kertomuksia siitäkin, mikä meni pieleen ja miten siitä sitten selvittiin. Palvelut on tällä hetkellä muutoksen alla ja THL:n tehtävä on seurata tätä muutosta. Keväällä meillä on taas tulossa vanhuspalvelujen tilatutkimus. Toukokuussa aloitetaan ja me lähetetään teille jokaiseen toimiyksikköön totuttuun tapaan kyselyn. Tällä kertaa me ollaan uudistettu kyselyä. Löydätte sieltä uusia kysymyksiä muun muassa asiakasohjauksesta, joka tänään täällä seminaarissakin on hyvin esillä. Ja tulokset saadaan sitten heti tämän vuoden syksyllä vanhuspalvelujen tilatutkimuksesta. No, tuloksia odotetaan varmasti myös ministeriössä. Ainakin seuraavaksi puheenvuoron projektipäällikkö Anja Norolle STM:stä. Ole hyvä, Anja. Hyvää huomenta kaikille. Lämpimästi tervetuloa tähän IETO-seminaariin tänne THL:ään. Ja lämpimät terveiset myöskin tuolta ministeriöstä teille kaikille. Tämä tämänpäiväinen seminaarin aihe kokeilusta käytäntöön ja myöskin tämä valinnanvapausnäkökulma niin on tavattoman tärkeää juuri tässä muuttuvassa tilanteessa, missä me elämme, kuten myös ikääntyneiden palvelut. Ja tässä meidän sote-uudistuksessa niin on tärkeää pitää mielessä, että yli 63-vuotiaita on jo reilu 1 miljoona ja 75-vuotiaistakin, niin joka viides on säännöllisten palvelujen piirissä ja joka neljäs, jos otetaan myös omaishoidon piirissä olevat mukaan. Ja niin kuin me tiedämme, niin samaan aikaan kun Suomi ikääntyy, niin tämä palvelun tarve siirtyy tuonne myöhempään ikään. Ja se, että miten me nyt ratkaisemme sitten tämän asian, että miten me voidaan sitä palvelutarpeen myöhentymistä nyt sitten, miten me voimme siihen vaikuttaa ennakoinnilla ja suunnittelulla, niin se on tosi tärkeä asia, joka on osa myöskin tätä ikäihmisten kotihoidon ja kaikenikäisten omaishoidon kärkihanketta. Ja tietenkin, kun tämä sote-uudistus on nyt tässä meillä meneillään ja tämä valinnanvapaus
valinnanvapauslainsäädäntö on ollut valmisteilla ja niin kuin varmaan tiedättekin, niin tämä valinnanvapauslain luonnos on julkistettu ja se on nyt tuon lainsäädännön arviointineuvoston käsittelyssä. Ja tavoitteena on, että nämä kaikki sote-lait olisi eduskunnan käsittelyssä nyt sitten maaliskuussa alkaen. Ja kesäkuussa meillä pitäisi olla sitä tämän linjauksia, ja jos nämä lait tulee voimaan, niin sitten tämä sote-reformi niin kuin aikataulunsa mukaan aloittaisi sitten 1.1.2020. Ja samalla kun siellä on tämä lakiluonnos, niin siellä on myöskin nämä yhteenveto tästä lausuntokierroksesta, että siellä alueuudistus.fi-sivulla, että käykääpä ne sieltä lukemassa. Ja kärkihankkeesta sen verran, että nämä meidän seminaarit vielä jatkuu tässä reippaasti. Meillä on ainakin kaksi isoa seminaaria, meillä on toukokuussa. Ja sitten ensi vuoden helmikuussa on seminaari. Tämä toukokuun seminaari on Paasitornissa 23. ja 24. päivä. Laittakaa jo almanakkaan ja siellä käsitellään edelleenkin näitä meidän keskeisiä teemoja, asiakasohjausta, omais- ja perhehoitoa, asumista ja kotihoitoa. Ja vielä sitten tiedoksi teille kaikille, toi Sari tuossa sanoikin, että vanhuspalvelulain seuranta tehdään niin kuin uudestaan. Mutta nyt on myöskin tulossa kuntiin sitten tämä omais- ja perhehoidon seuranta, jossa katsotaan, että miten nämä uudistuneet omais- ja perhehoidon lain vaikutukset, miten se on vaikuttanut siihen toimintaan, niin tällainen tulee sitten tuossa varmastikin alkusyksyssä kuntiin vastattavaksi. Ja toinen iso asia, mikä nyt kun ollaan kokeilusta käytäntöön menoissa ja meillä on kärkihankkeen itse asiassa viimeinen toimintavuosi meneillään, niin on se, että tämän kärkihankkeen ulkoinen arviointi käynnistyy ministeriöstä. Ja siinä varmasti kaikki, jotka te olette tässä kokeilussa mukana, niin varmaan joudutte tai saatte olla mukana sitten arvioimassa tätä toimintaa. Mutta vielä kerran lämpimästi tervetuloa tähän seminaariin ja ottakaa me täältä mukaan kaikki hyvät ideat ja kokemukset, mitä me voimme saada. Tervetuloa vielä kerran. Oikein paljon terveisiä kaikille Päijät-Hämeestä. Eli Päijät-Hämeessä asiakasohjausta on kehitetty jo pitkän aikaa, jo useampi vuosi itse asiassa. Eli Kaapo-malli on ollut käytössä jo jonkin aikaa. Ihan lyhyesti Päijät-Hämeen taustasta. Päijät-Häme on maakuntana tosi kompakti maakunta. Meillä ainut haaste on se, että tuosta Padasjoki-Asikkala-Sysmä pikkusen lahteen päin meitä halkoo vesistö. Ja siellä on horisontaalisesti sitten pientä liikennöintihaastetta, mutta tosi kompakti maakunta. Päijät-Hämeen hyvinvointikuntayhtymä tuottaa tällä hetkellä koko maakunnalle sekä Pukkilalle ja Myrskylälle että Iitille palveluja sillä niin kuin rajauksella, että Sysmän kunta on tehnyt 20 vuoden sopimuksen Attendon kanssa sosiaali- ja perusterveydenhuollon palvelujen tuottamisesta ja Heinola toistaiseksi tuottaa sote-palvelut itse. Mutta yhtymä tuottaa näihinkin kuntiin sitten erikoissairaanhoidon ja vaativan kuntoutuksen palvelut. No maakunta meillä, tai itse asiassa palvelualue muuttuu, eli Iittihän kuuluu tällä hetkellä vielä tuonne Kymenlaaksoon, mutta Iitti on jo iät ajat ollut tässä Päijät-Hämeen kokonaisuudessa mukana, ja nyt sitten ensi kesänä valtioneuvoston päätöksellä Iitti siirtyy Päijät-Hämeen maakunnan kunnaksi tuolta Kymenlaaksosta. Pukkila Myrskylä kuuluu tuonne itään Uuteenmaahan, ja muutokseen asti sitten tuotamme niihinkin pieniin kuntiin sitten sote-palvelut. Me kaikki tiedetään, että väestöennuste tulevaisuuteen on haasteellinen ja 2020 on Päijät-Hämeessä tämmöinen aika raflaava muutostilanne. Meillä on hyvin ikääntyneitä kuntia tuolla meidän pohjoisella ulottuvuudella ja mietitään kaiken aikaa, että miten pystytään palveluja sinne sitten parhain päin tuottamaan. Taajama- ja haja-asutusalueen jakauma näyttää meillä se vähän samalla tavalla tietysti kuin muuallakin, että isoissa kaupungeissa tai pienissäkin kaupungeissa
siellä kaupunkiympäristössä asuu enempi väestöä, mutta meillä on myös kuntia, jossa haja-asutusalueella asuu joko puolet väestöstä tai enempi kuin puolet väestöstä. Väestötiheys näyttäytyy siltä, että tuolla niin kuin puhuinkin, niin pohjoisella ulottuvuudella Padasjoki, Sysmä, Hartola harvakseltaan asutaan ja kuntataajaman ulkopuolella asuu ikääntyvää väestöä ihan kohtuullisen paljon. Et meidän väestökeskittymä on tuossa Salpausselän harjulla Lahden molemmin puolin. Sekä toki Heinolan kaupungissa ja Orimattilan kaupungissa sitten vähän sieltä pohjoiseen ja etelään. Oikeastaan mitä yli 75-vuotiaatkin toki kiinnostaa, mutta sitten kun me mietitään niin kuin sen palvelutarpeen kannalta, että miten palveluja tai ketkä palveluja tosiasiallisesti raskaita palveluja ja enempi palveluja käyttää, niin ovat sitten siellä lähemmäs 85-vuotiaita. Ja tässä täpläkuvassa oikealla näkyy nämä punaiset täplät, missä nämä väestökeskittymät toki näkyy, mutta se, että haaste ylipäätään valinnanvapaudelle, asiakasohjaukselle on se, että miten me pystytään taklaamaan tuolla haja-asutusalueella oleva väestö. Miten saadaan heille riittävät palvelut ja miten ylipäätään niillä alueilla valinnanvapaus toteutuu. Mutta pidemmittä puheitta taustasta, niin mennään tänne meidän asiakasohjaussiiriin. Eli asiakasohjaussiiri itse asiassa on jo peruja tuolta Lahden kaupungin ajoilta, eli tämä Päijät-Hämeen hyvinvointikuntayhtymä nykyisessä muodossaanhan on perustettu 2017 vuoden alusta, ja ennen sitä meillä palvelut oli jakaantunut maakunnassa 4 peruspalvelukeskukseen, Lahden kaupunkiin, Heinolan kaupunkiin, peruspalvelukeskus Aavaan ja Oivaan. Ja kaikissa näissä oli tavalla tai toisella asiakasohjaus jo järjestetty, mutta nyt sitten vuodenvaihteesta 2017 tässä hyvinvointikuntayhtymässä käynnistyi sitten tämä uusi yhteinen asiakasohjaussiiri. Eli asiakasohjaussiiri tuottaa nyt sitten asiakasohjauksen palvelut kaikille maakunnan kunnille pois lukien Sysmä ja Heinola. Ja Heinolassa tämä sama malli toimii, mutta toimii siellä itsenäisesti. Eli silloin kun mallia on kehitetty, niin Heinola on ollut vahvasti kehityksessä mukana. Tähän kuvaan voidaan hetkeksi pysähtyä vähän pidempään. Eli keskeisin asia meidän asiakasohjauksessa on kotona asuva iäkäs henkilö. Organisaatio tosi paljon puhuu siitä, että asiakas on keskiössä ja strategioissa näkyy, että se asiakas on siellä palvelujen keskiössä. Mutta oikeastaan voin melko hyvin väittää, että Siirissä asiakas on aina tosiasiallisesti oikeasti siellä keskiössä ja hänen palveluja lähdetään miettimään hänen palvelutarpeista lähtöisin. Ja itse asiassa tulosaluejohtaja Korinne Soinin kanssa, joka vetää tätä yksikköä, niin tänä aamuna juuri puhuttiin siitä, että jos lähdetään harharaiteille tästä ajattelusta, niin tosi nopeasti täällä yksikössä palautetaan ajatus siihen, että se asiakas on se ykkönen, kuningas ja kuningatar. No, yhteydenottoja meiltä tulee monilta eri tahoilta. Se, että mikä on asiakkaan kulloinenkin tilanne. Meille voidaan soittaa suoraan yhteen numeroon, jolloin puheluja aina vastaa tai puhelimeen aina vastaa tämä palvelusantra, jolta me ostetaan, hyvinvointikuntayhtymä ostaa tämän niin kuin etulinjan neuvonta- ja ohjauspalvelun. Eli heidän tehtävä on katsoa siinä tilanteessa, että mikä siellä asiakkaalla on se palvelutarve, ja jos he pystyvät sillä neuvonnalla ja ohjauksella ja ohjaamisella yksityiseen palveluun selvittämään sen asiakkaan tilanteen, niin se hoituu näin. Mutta jos asiakas tarvitsee sitten vahvempaa asiakasohjauksen tukea, niin puhelut ohjataan aina tänne asiakasohjauksen puolelle. Eli tässä mallissa meillä toteutuu tämä front office ja back office -periaate. Ja tämä on ihan konkreettisestikin tässä yksikössä niin, että kun jos asiakas tänne fyysisesti kävelee sisään, niin hän aina tulee tähän palvelusantran tiskille ja siellä heidän selän takana työskentelee sitten tämä asiakasohjauksen muu tiimi. Siiriläisiä on tällä hetkellä 63.
He toki kaikki eivät siinä Lahden keskustan yksikössä fyysisesti istu. Meillä on siellä maakunnassa hajallankin väkeä, mutta 63 työntekijää kattaa tämän kokonaisuuden. Ja siellä on myös sitten niin meidän palvelupäälliköt, jotka vastaa asumispalvelujen ostoista ja sitten kotivietävien palvelujen ostojen hallinnasta ja valvonnasta. Yhteistyötahoja on monia, eli tehdään hyvin laaja-alaisesti yhteistyötä eri tahojen kanssa ja niitä on tuossa alapalkissa sitten lueteltu. No, asiakasohjauksen tavoitteet on edistää ikääntyneen väestön itsenäisen kotona asumisen edellytyksiä. Ja se on ihan se ykkösjuttu, että mihin me pyritään, jotta me ylipäätään niistä meidän tulevaisuuden palvelutarpeista ja haasteista selvitään. Pyritään siirtämään palvelurakenteen painopistettä kevyempiin palveluihin, ja siinä on tosi hyvin itse asiassa tälläkin hetkellä onnistuttu. Ja se, että iäkäs ihminen on aina siellä keskiössä, joka parantaa hänen mahdollisuuksiaan osallistua itseään koskeviin päätöksiin. Eli kaikki palvelutarpeen arvioinnit tehdään asiakkaan luona, pois lukien sitten se, että jos tilanne on se, että hän on sairaalassa, niin se voidaan tehdä sitten siellä. Meillä on maakunnassa käytössä tällä hetkellä monituottajamalli, eli tämä palvelu Santra on näiden yritysten ylläpitämä yhdistys, ja siellä meillä on tällä hetkellä noin 180 yritystä, ja siellä on sitä valinnanvaraa tällä hetkellä. Toki sitten se meidän haaste on se, että miten me saadaan sinne ympäri maakuntaa pienyrittäjiä tuottamaan näitä valinnanvapauspalveluja. Mutta ihan selkeästi on myös koettu, että henkilöstön työn mielekkyys on tässä mallissa lisääntynyt. Se keskeinen asia, mikä meillä tässä kokonaisuudessa on se, että palvelusantra ja tämä Siirin henkilöstö toimivat yhdessä. Se on ihan saumatonta yhteistyötä, ja siinä jos palvelusantran henkilöstölle tulee joku kysymys, mitä he eivät ehkä siinä tilanteessa osaa ratkaista, niin heillä on aina siinä takana ihmisiä, jonka kanssa he voi käydä keskustelemassa asiasta. Tämä on tämmöinen matalan kynnyksen selkeä palvelu, mikä meillä on, eli yhden oven takana, yhden puhelinsoiton päässä. Mitään muuta numeroja ei tarvi muistaa kuin se yksi numero, josta sitten vastataan. Ja jos ei silloin vastata, niin sitten on takaisin soitto mahdollisuus olemassa. Me ollaan yhtenäistetty taksat, maksut ja kriteerit maakunnassa niin, että toki sitten Sysmällä ja Heinolalla on omat, mutta muussa maakunnassa on yhteiset palvelukriteerit. Ja tietysti se yhteinen tapa toimia on se keskeinen asia. Ja näin saadaan sitä yhdenvertaista palvelua maakunnassa kaikille asiakkaille. Siiriin meille on keskitetty kaikki asiakkaan ajanmukainen tieto palveluista, kolmannen sektorin palveluista ja kunnallisista palveluista, mutta sitten myös sosiaalietuuksista. Eli oikeastaan voidaan puhua, että tämä on tämmöinen moniammatillinen tiimi, asiantuntijaorganisaatio, joka tässä työskentelee. Nyt meillä on käyttöön otettu tämä PSOP-järjestelmä. Tästä käyttöönotto on tällä hetkellä menossa, eli me hallitaan palvelusetelikokonaisuuksia nyt sitten tulevaisuudessa tämän järjestelmän kautta, mikä helpottaa huomattavasti nyt sitten tätä maakunnan kokonaisuuden läpivientiä. No, ihan siitä työnjaosta vielä tässä Siirissä, eli tosissaan palvelusantra on ostopalvelu, eli Päijät-Hämeen hyvinvointipalvelujen kehitys ry. Heidän kanssa on sopimus tehty siitä, että he tuottaa meille tätä palvelua, ja kyllä meillä vahva tahto on jatkaa heidän kanssa pitkään jatkunutta ja rakennettua yhteistyötä myös sitten maakuntaan siirtymisen jälkeen. Eli tuossa palvelusantran puolella meillä on, tai ylipäätään kun Siiriin tullaan, niin siinä on näyttelytila, jossa on erilaisia apuvälineitä näytillä, siellä on erilaisia tapahtumia, järjestetään ja asiakkaat voivat tulla hakemaan sieltä ihan milloin vaan tietoa.
palvelusantran nettisivut on tässä esityksessä, jonka olette saanut tai saatte tuolta sivulta, että voi käydä tutustumassa, että miten sinne on palveluvalikot kunnittain muun muassa rakentunut. Ja tämä palvelusantra tuottaa myös tätä etulinjan palvelua tuonne Heinolaan. Ja tietysti poikkeuksena meillä nyt on aika pitkäänkin sitten tulevaisuudessa tämä Sysmä, että miten hoitaa. Äsken sanoin itse asiassa 180 yritystä, mutta 160 taitaa olla se tämänhetkinen oikeampi luku noista yrityksistä. Eli yrityksiä tulee ja menee. Mutta hyvä määrä tällä hetkellä Päijät-Hämeen alueella kuitenkin yrittäjiä, josta niin valtaosa on niitä, että meidän asiakkaat voivat valita palveluja. Palvelutarpeen selvittäminen tapahtuu aina sieltä asiakasohjauksen toimesta ja nimenomaan, niin kuin äsken sanoinkin jo, niin siellä asiakkaan ikäihmisen kotona. Arviointivälineenä aikaisemmin käytettiin RAI-CA:ta, mutta nyt on siirrytty tuohon HC-mittarimoduliin, että saadaan pikkusen erilaista ja laajempaa tietoa. Ja jos tästä on sellaisia kysymyksiä, joita haluatte tarkentaa tai kysyä, niin meillä on tässä Siirissä RAI-asiantuntija, joka näihin kysymyksiin sitten kyllä mielellään vastaa. Eli kaikki Siirin asiakasohjaajat on viranhaltijoita, eli kun he tekevät sen asiakaskäynnin, niin he tekevät sen alusta loppuun, eli siinä samalla syntyy myös sitten viranhaltijapäätös. Meidän organisaatio on rakennettu tässä hyvinvointikuntayhtymässä niin, että meillä asiakasohjaus on oma tulosalue, joka toimii meidän tilaajana, sisäisenä tilaajana, ja täältä määrittyy kaikki ne asiakkaan palvelut. Ja kun maakuntaan ajastaan siirrytään, niin tämä on niin kuin selkeä moduli siirtää pois, eli silloin kun hyvinvointikuntayhtymä on lähdetty rakentamaan ja kehittämään, niin tämä on ajateltu jo niin, että tämä pystytään sieltä blokkaamaan sit sinne järjestäjän puolelle ihan vallan mainiosti. No mitä haasteita meillä on ollut tai on? 2017, kun pistettiin organisaatio pystyyn tosi nopealla aikajänteellä, niin meillä oli 6 eri asiakas- tai potilastietojärjestelmää. Ja voi kuvitella, että kun asiakasohjaajat katsoo useammalta päätteeltä tietoja, niin siihen se syö ihan valtavasti myös sitten aikaresursseja. Me ollaan tämän vuoden alusta päästy nyt yhteiseen tietojärjestelmään, ja siinä on toki aina niitä alkuhaasteita, mutta se, että nyt katsotaan yhtä järjestelmää, jossa on laajat näkymät. No, vaikuttavuuden seuranta ei ole oikeastaan mikään vähäpätöinen asia, eli tietojärjestelmä, joka tuottaa tietoa, niin sen rakentaminen on vielä auttamatta tällä hetkellä kesken. Ja hyvin agenttikollega tuolta Exotesta, Tepposen Merja, sanoikin, että tietojärjestelmistä saa ulos vain sen, mitä sinne syöttää, ja näinhän se on. Ja tässä meillä on vielä tekemistä hyvin paljon. No, henkilöstöresursseja toki nyt voi ajatella, että se viime vuoden jälkeen vapautuu siitä, että päästään niin kuin näistä alkukankeuksista, alkusählingeistä, tietojärjestelmähaasteista ohi, mutta se, että tämän kaltaisessa organisaatiossa, kun työskennellään, niin tämä vaatii tosi paljon työntekijöiltä. Että kyllä meidän kaikki Siirin henkilökunta on tosi pitkän perehdytyksen käynyt, ja kuka siihen niin kuin sisään on ajettu, niin se on semmoinen puolisen vuotta, että voi sanoa, että tuntee niin kuin tämän systeemin ja pystyy siellä itsenäisesti hyvin työskentelemään. Valinnanvapauden tukeminen on tämä meidän ihan keskeinen asia, mutta se, että mikä tällä hetkellä on haaste tässä valinnanvapaudessa, toki se, että kun me tehdään tai mahdollistetaan tällä hetkellä valinnanvapaus palveluseteleiden kautta, niin siellä on aina se oma vastuuosuus. Ja nyt sitten tulevaisuutta, kun katsotaan, ollaan siirtymässä asiakasseteleihin, niin siellä on ihan tämmöinen taloudellinen reunaehto tulee, eli se, että miten me pystytään organisaatiossa niin kattamaan se osuus, mikä on täysikatteisen asiakassetelin plus sitten sen omavastuuosuuden välinen aukko. Eli tämä on ihan mielenkiintoinen
haaste, joka pitää nyt sitten vaan ratkoa tässä matkan varrella ja laskea tosi tarkasti, että mitä tämä käytännössä sitten tarkoittaa. No haasteita, tai ehkä ei voi sanoa niinkään haasteita, mutta että semmoisia merkittäviä asioita, kun Siiria on perustettu ja 63 ihmistä pitäisi katsoa nokka kohti samaan suuntaan ja tehdä samankaltaisia päätöksiä asioista, niin se ei ole ihan mikään pieni juttu. Eli se, että vaatii tosi paljon koulutusta, keskustelua, että ihmiset tekevät yhdenmukaisen periaattein töitä tässä yksikössä. Ja siinä oikeastaan voi sanoa, että meidän siiriläiset on onnistunut ihan loistavasti. Se, mikä on ihan poikkeuksellista mun mielestä tässä yksikössä, on se, että täällä jokaisella työntekijällä on omat kehitys- tai kehittämisalueet, mistä he vastaa. Ja oikeastaan se on niin kuin se ainut asia, joka takaa sen, että tämä yksikkö pystyy kehittymään, on se, että siellä ei ole johtajat tai esimiehet, jotka sanovat, että nyt tehdään näin, vaan niitä asioita pohditaan ja mietitään, jolloin ne myös sitten jalkautuu siinä prosessin mukana. No, monituottajamallilla tuotetaan ja lähtökohtana tietysti se kilpailukyky, tehokkuus sekä valinnanvapaus. Kaikki asiakkaat ei tällä hetkellä tosiasiallisesti pysty käyttämään valinnanvapautta ihan sen omavastuuosuuden takia. Kotihoidosta ostopalvelujen osuus meillä on tällä hetkellä 10% palveluseteliasiakkaita oli joulukuussa 245. Yksi alue meillä Lahdessa on ulkoistettu alue ja se, siellä on yksityiset palvelutuottajat tuottamassa palveluja. Kotihoidon tukipalvelut tuotetaan pääsääntöisesti ostopalveluna tai palveluseteleinä. Ja se on ollut meillä ihan tämmöinen strateginen linjaus. Palveluasumisessa palveluseteliasiakkaita oli 111, eli ostopalvelujen osuus meidän koko palvelutuotannosta on noin 45%. Ja omaishoidon tuen vapaat pääsääntöisesti tällä hetkellä tuotetaan kaikki ostopalveluna tai palvelusetelillä, mutta tähän nyt on tänä vuonna kehitteillä myös muunlaisia ratkaisuja. Veteraanikuntoutus, sen osalta tänä vuonna siirrytään pääsääntöisesti kokonaan palveluseteleihin. Toki näissä on sitten se täyskatteisuus. Kuntoutuksen terapiapalvelut on siirtyneet jo ostopalveluihin ja nyt sitten tällä hetkellä valmistaudutaan, pohditaan, mietitään, että miten me saadaan henkilökohtainen budjetti käyntiin ja siitä sitten pilottihakemuksia meiltä lähtee. Siinä on lueteltu nämä meidän käytössä olevat palvelusetelit, mitä meillä on. Päivätoiminnan osalta oikeastaan voi todeta sen, että hyvin marginaalissa tilanteessa ollaan tällä hetkellä, että semmoinen yksi haaste, joka tuossa organisaation yhdistymisen aikaan oli, niin meillä oli hyvin toimiva kuntouttava päivätoiminta, mutta saatiin niin tiukat taloudelliset raamit kunnilta, että me jouduttiin päivätoiminta siltä osin ajamaan alas. Ja tällä hetkellä se näkyy nyt ihan selkeästi meidän kotihoidon asiakkaiden hoitoisuudessa. Eli kyllä tässä niin kuin vuoden aikana pystyy aika hyvin niin kuin toteamaan sen, että kuntouttavalla päivätoiminnalla, tämmöisellä aktiivisella päivätoiminnalla pystytään pitämään kotona asuvat ikäihmiset huomattavasti parempi kuntoisina ja siellä kotona niin kuin pidempään niin, että niitä palvelut ei ole niin raskaita. No, niitä alueellisia haasteita. Eli hyvinvointikuntayhtymä pistettiin tosi nopealla aikataululla kasaan ja siellä tietenkin niitä haasteita sitten tämmöisessä nopeassa toiminnassa aina on, mutta tosi hyvin ollaan kyllä pystytty vuoden aikana kirimään asioita kiinni. Se kuntien talousraami ehkä oli meidän se kovin kipupiste viime vuonna, mutta nyt niin kuin tilinpäätöstä, kun tässä katsastetaan tällä hetkellä, niin sieraimet on kyllä hyvin pinnalla, että me ollaan mahtavan iso rakennemuutos tehty. Päijät-Hämeen hyvinvointikuntayhtymä on tehnyt strategian vuoteen 2022 ja siellä on lanseerattu uusi palvelumalli, koko elämä kotona ja helppo asiointi.
Ja tämä uusi palvelumalli tulee olemaan meillä tämmöinen geneerinen asiakasohjauksen malli, jossa on etulinjan neuvonta ja ohjaus, eli yhden numeron periaate. Ja nyt oikeastaan kun itse tätä geneeristä mallia on jonkun verran pyöritellyt tuossa mielessäni, niin tämä meidän Siiri tämmöisenään sulahtaa tosi hyvin tähän geneeriseen malliin. Eli koko pakkaa ei tarvitse laittaa uusiksi, vaan kaapomalli menee tänne omaan lokeroonsa. Ja se etulinjan neuvonta ja ohjaus pitää miettiä, että mitä se sitten käytännössä on. Että onko se tämmöinen siirtovaihe kuitenkin sitten sinne meidän Siiriin tässä kohtaa. Mutta isojen haasteiden äärellä tällä hetkellä ollaan tässä valinnanvapaudessa, sen mahdollistamisessa, mutta Päijät-Hämeessä tällä hetkellä ollaan tosi hyvässä vaiheessa ja se, että me ollaan saatu kokeiltua ja mietittyä, että mitä se yhteistyö tässä yrittäjyydessä on. Keskitetty asiakasohjaus on mun mielestä ihan erinomainen ratkaisu, että sillä oikeastaan saadaan se asiakkaiden pompottelu pois. Ja ainakin ne tulokset, mitä ollaan saatu tällä hetkellä, niin puhuvat puolestaan, että malli kannattaa viedä ihan laajemminkin käytäntöön. Kiitos oikein paljon. Joo, hei vaan kaikille. Tehtäköön nyt heti alkuun selväksi, että puhujahan on hyvin niin voimakkaasti savolainen, eli vastuu jää sitten kuulijalle. Mutta asiaan kun mennään, eli olen siis Vannisen Helene, olen projektikoordinaattori tässä Keski-Uudenmaan valinnanvapauskokeilussa, ja meillähän testataan tietysti tämän henkilökohtaisen budjetin kokeilun lisäksi tätä suoran valinnan palveluita sekä suun terveydenhuollon kokeilun osa-aluetta. Ja nyt tämän henkilökohtaisen budjetin tiimoilta olen nyt tässä. Sanottakoon myös se nyt tähän alkuun, että valitettavasti tuohon taustoittavaan kysymykseen, että mitä tukea iäkäs asiakas tarvitsee tähän, niin siihen minulla ei ole valitettavasti vielä hirveän suurta tai yhtä laajaa vastausta kuin tässä just edellä kuultiin. Me ei olla valitettavasti niin pitkällä tästä prosessissa, mutta hyvin vahvasti varmaan samaa tematiikkaa tulee esille sitten tässä minun esityksessä. Nyt noin 5 kuukautta ollaan pyöritelty tätä ja tämä kysymys on mulle herännyt, että onko tästä henkilökohtaisesta budjetista tämmöiseksi monistettavaksi työkaluksi. Eli toki se henkilökohtainen sanana viittaa siihen hyvinkin persoonalliseen lähellä asiakasta tehtävään työhön, mutta tuleva tilanne on kenties sellainen, että nämä asiakasmääräthän kasvaa aivan valtavasti. Keillä on tämä sitten tulevassa tilanteessa tämä oikeus tähän henkilökohtaiseen budjettiin, niin on meidän kokeilussa sitten tehty tällainen ratkaisu, että lähdetään tavallaan ikään kuin sieltä toisesta päästä, ei sieltä asiakkaan näkökulmasta, vaan ikään kuin sieltä järjestäjän näkökulmasta, että minkälaisia työkaluja, minkälaisia prosesseja on laadittava tähän henkilökohtaisen budjetin käytännön ympärille, jotta tämä voitaisiin sitten mahdollistaa tässä isommassakin populaatiossa tämä toiminta mahdollisimman hyvin. Yleistä tästä meidän kokeilusta ihan näin tälleen taustottavasti. Nyt ollaan siinä tilanteessa tosiaan, että apauttiralla ehkä viime syksynä aloitettiin tämä kehittämistyö tämän osa-alueen tiimoilta. Ja ihan nyt näillä näppäimillä olisi tarkoitus aloittaa se itse asiakastyö. Eli tämmöistä alustavaa asiakkaiden rekrytointia on tehty tuossa joulukuussa jo. Ja nyt sitten toivottavasti kohta ensimmäiset asiakkaat pääsisivät ottamaan budjetit käyttöön. Meillä on laadittu tietyt kriteerit, millä edellytyksillä tähän kokeiluun voi osallistua, mutta tietysti se osallistuminen itsessään on täysin vapaaehtoista. Eli aina asiakkaalla on tietysti oikeus perua osallistumisensa. Lähtökohtaisesti asiakas saa siis kokeilussa valita näistä mukaan ilmoittautuneiden palveluntuottajien joukosta ne tarvitsemansa palvelut, mutta toki siltä osin, kun hän haluaa, niin on aina oikeus jatkaa niiden kunnallisten palveluiden piirissä, eli koko pakettia ei ole pakko siirtää sinne henkilökohtaisen budjettiin, jos vaikka johonkin palveluosa-alueeseen onkin tyytyväinen, niin hyvähän ei kannata vaihtaa niin sanotusti. Mitä
tämä palveluntuottajilta tämä edellyttää niin tämmöistä sähköistä hakeutumista palveluntuottajaksi. Hirveän paljon minkäänlaisia kovinkaan tiukkoja kriteerejä sille, mitä palveluita tai kuka saisi niitä palveluita tuottaa, niin ei ole olemassa. Eli ei olla rajattu sitä kovinkaan tarkkaan. Tärkeintä on se, että sillä yrityksellä tai yhdistyksellä ja palveluntuottaja, että se täyttää ne sille palvelulle, sille tuottamalleen palvelulle ne lain määrittämät kriteerit. Eli asiakas siinä mielessä saa itse päättää, että mitä palveluita hän sitten sillä budjetillaan ottaa. No, meillähän ennakkoon tosiaan valittiin tämän tyyppiset asiakasryhmät tähän kokeiluun, jotka pääsivät sitten nyt tämän vuoden aikana tätä budjettia kokeilemaan. Eli nyt nuo ikääntyneet olen tuolla korostanut tietysti tämän seminaarin puitteista, eli kokeilua käydään Hyvinkään, Järvenpään, Tuusula, Nurmijärvi, Mustijoki, eli Mäntsälä-Pornainen alueella, ja jokainen kunta on ikään kuin lähtenyt vähän niistä omista lähtökohdistaan, millä kärjillä he haluaa lähteä kokeilemaan. Eli tosiaan nämä ikääntyneet on yksi osa, vammaiset ja kehitysvammaiset on toinen asiakasryhmä, joiden kanssa tätä testataan, mutta myös sitten ehkä nämä päihde- ja mielenterveyspalveluita tarvitsevat nuoret, lapset ja perheet on myös pienellä asiakasmäärällä tässä kokeilussa mukana. Näitä työkaluja, mitä me ollaan tähän rakennettu tai mistä lähtökohdista me ollaan tätä lähestymään, on tietysti tämä maksuliikenteen hallinnointi on semmoinen aika keskeinen osa-alue. Eli tätä budjettia ja tätä maksuliikennettä tässä meidän kokeilussa hallinnoidaan tuon Vaanan järjestelmän kautta, ja Vaanhan on entinen palvelutili Oy, eli entinen Smarttum. Eli Smarttumin palveluseteli järjestelmä on varmaan monelle tuttu, niin sitä kautta se budjetin hallinta tehdään. Eli se myönnetään sinne järjestelmään kullekin asiakkaalle aina 3 kuukaudeksi kerrallaan nyt tässä alkuvaiheessa, johon jo sen takia, että voidaan seurata sitä budjetin käyttöä, että jo senkin takia, että se päättyy sitten 3 kuukauden jälkeen, eli pakotetaan siinä mielessä siihen seurantaan. Toki järjestelmä ei sinällään rajoita sitä aikaa, se voisi olla kuukaudeksi tai vaikka koko loppuvuodeksi, jos niin haluaisi. Nämä mukaan ilmoittautuneet palveluntuottajat itse pystyvät sitten asiakkaan tätä budjettia velottamaan siellä palvelusetelijärjestelmässä. Eli asiakkaalle myönnetään yhden niin kuin sellainen yksi iso palveluseteli sinne järjestelmään, josta useampi palveluntuottaja voi tehdä niitä velotuksia. Ei niinkään anneta palveluseteleitä eri palveluihin, vaan yksi iso, millä hän itse pystyy sitten käyttämään ikään kuin maksukorttina niin sanotusti. Asiakkaan kotikunta kuitenkin laskuttaa asiakasta sellaisista palveluista, joista niin kuin kunnan omissakin palveluissa joutuisi jonkinlaisia asiakasmaksuja maksamaan, kuten esimerkiksi kotihoito. Eli se budjetti kattaa siis kaikki kustannukset, mutta niistä palveluista, joista sitten kunnallisellakin joutuisi maksuja maksamaan, niin joutuu tässä kokeilussakin ihan samat käytännöt on sitten. Eli asiakkaat siinä mielessä ovat yhdenvertaisia niiden maksujen suhteen, ne, jotka käyttää budjettia ja ne, jotka on kunnallisilla palveluissa. Asiakkaille tullaan rakentamaan myös tämmöinen vertailuportaali, missä sitten näitä palveluja voisi verrata, hintoja voisi verrata. No, laatumittareita ei tähän ole tarjolla, mutta siihen suun terveydenhuollon kokonaisuuteen, jota me myös tässä Vaane-järjestelmässä operoidaan, niin siihen rakennetaan ihan kliiniset mittarit, joita sitten valinnanvapauden tuoksi asiakas saa, mutta tähän ei vielä sellaisia olla rakentamassa. Tämä on hieman kesken, mutta tulee todennäköisesti tuossa maaliskuussa viimeistään olemaan asiakkaan käytössä. No, budjetin määrittelyä me ollaan toisaalta lähetty näiden olemassa olevien palveluiden todellisten kustannusten kautta ratkomaan. Eli on ihan laskettu, että kuinka paljon
asiakkaan hoito nykyprosesseissa kunnalla maksaa, ja siitä laadittu tämmöinen työkalu sitten näiden asiakasohjaajien käytettäväksi. Eli perusperiaatteena on tässä vaiheessa kokeilua, että tämä budjetti määritellään sille asiakkaalle siten, että mitä, ikään kuin se, sillä ajatuksella, että mitä se asiakkaan hoitaminen maksaisi, jos hän ottaisi ne kaikki palvelut kunnalta niin kuin tähänkin asti. Eli nämä, nyt, nämä määrät, älkää kiinnittäkö huomiota noihin, minä olen heittänyt tuohon palvelun tarpeen määrä kuukaudessa sarakkeeseen nyt omasta päästäni jonkinlaisen arvion niihin, älkää takertuko. Mutta ikään kuin näin, eli kuvitellaan, että kunta myöntäisi kotihoitoa 15 tuntia, ateriapalvelu 20 ateriaa ja niin edespäin. Ne syötetään ne lukemat tuohon ja se laskee sen budjetin. Ja tästä eteenpäin sitten ollaan tällä lailla hahmotellut nyt tätä budjetin hallintaan liittyvät työvaiheet. Eli ensin tietysti tämä palvelun tarpeen arvio niiden nykyprosessienkin mukaisesti. Ja tästä tulee siis se summa, joka asiakkaalla on sitten kuukausitasolla käytettävissään. Ja se luodaan sinne Vaanan järjestelmään. Ja sitten yhdessä asiakkaan kanssa pohditaan, autetaan niitä valintojen tekemisessä, että mihinkä hän nyt sitten haluaisi tätä budjettiaan käytettävän ja mistä hän kenties hyötyisi parhaiten. Tarvittaessa autetaan niiden palveluiden tilaamisessa. Ja sitten sen jälkeen tehdään tämmöinen ikään kuin HB-palvelusuunnitelma. Eli kirjataan ylös se, että miten me ollaan yhdessä sen asiakkaan kanssa sitten pohdittu tätä prosessia. Sen jälkeen tietysti seurataan sitä, että riittääkö, onko ne riittävät ne palvelut, onko asiakas tyytyväinen palveluihin. Mikäli havaitaan palvelun tarpeessa muutos, niin ihan normaalisti tietysti se prosessi alkaa alusta. Eli sitten tehdään muutos sinne asiakkaan budjettiin ja muutetaan niitä palveluita. No, haasteita. No, tuossa vähän samanlaisella tematiikalla lähden näitä haasteita käsittelemään kuin edellä, että hyvin paljon samantyyppisten asioiden kanssa ollaan painittu, vaikkakaan meillä sitä asiakasohjausten prosessia ei olla niin suoraan käsitelty. No, aikaahan tämä vie. Se tuli tuossa edellä hyvin esille. Eli tässä Keski-Uudenmaan kokeilussa on siinä mielessä varmaan hyvin samantapaan simuloitu tuota maakuntaan siirtymistä, että meillähän nyt vuoden alusta vasta alkoi tämä sote-kuntayhtymä, järjestämiskuntayhtymä pyörimään. Eli viime vuonna vielä kaikki kunnat olivat erillisiä organisaatioitaan. Ja edelleen potilastietojärjestelmät meilläkin useampi on käytössä, eikä ole vielä sitä yhteistä järjestelmää, että kyllähän se tosiaan suuri haaste on. Ja niin kuin tuossa huomasitte, että nuo asiakasryhmätkin on hyvin erityyppisiä, että siellä on niitä perhepalveluita ja päihde- ja mielenterveyspalveluita ja vammaiset ikääntyneet, niin senkin lisäksi, että tätä prosessia on pitänyt viedä eteenpäin useammassa eri kunnassa, niin myös eri yksiköiden sisällä, että se vaatii kyllä aikaa. Eli näkisin, että jos mikäli tämmöiseen prosessiin ryhtyy, niin kannattaa aina huomioida se, että kaikilla ihmisillä on tarpeeksi resursseja sen käynnistämiseen. Lisäksi toinen semmoinen, mikä niin kuin varmaan tuossa edellisessäkin puoli vuotta kestää ennen kuin pääsee sisään siihen prosesseihin, niin samaan aikaan voin todeta, että tuolla kun tätä on eri työpajoissa käsitelty meillä niiden kunnan työntekijöiden kanssa, niin yleinen kysymys liittyy siihen, että voinko minä myöntää tällaista palvelua, vaikka se ei kuulu tähän meidän kunnan palvelupakettiin. Eli saako asiakas, voinko minä myöntää asiakkaalle siivouspalvelua, kun me ei itse tuoteta sitä. Että tavallaan semmoinen, että sen henkilökohtaisen budjetin sen perusidean ymmärtäminen vaatii semmoisen aivojen nyrjäytyksen, että ymmärtää sen, että nyt asiakkaalle annetaan sitä valtaa niiden palveluiden määrittelemään myös sen sisällön rakentamiseen huomattavasti paljon enemmän. Eli ei enää myönnetä niin sanotusti, että palveluita, vaan myönnetään palvelun tarpeeseen perustuva budjetti ja asiakas itse määrittelee siinä
että mikä palvelu, millainen kokonaisuus häntä ja hänen arkeaan tukisi parhaiten. Eli se vaatii sen tietyn mindsetin vaihtamisen. Toisaalta tietysti meidän kokeilussa niin tällä hetkellä tämä asiakasohjaus on rakennettu niin, että ne on nämä työntekijät, jotka jo muutenkin näille asiakkaille niitä palveluntarpeen arvioita ja palveluita myöntää näissä kunnissa. Mutta se on tietysti ratkaisematta vielä, että mikä se sitten, miten se järjestetään tulevaisuudessa. Onko se niin kuin järjestäjän tehtävänä enemmän tämmöinen tekninen budjetinhallinta, vai onko se sitten eri asia, eri niin kuin organisaatio, joka sen ohjauksen siihen ja neuvonnan ja sen asiakkaan tukemisen sitten tuottaa. Siihen ei ole meilläkään vielä niin kuin ratkaisuja. No tietysti toi budjetin määrittely on aika iso haaste siinä mielessä, että nyt tässä vaiheessa ollaan käytetty niitä olemassa olevia kustannuksia ikään kuin tämmöisenä referenssipisteenä, mutta entä sitten, kun yhä useampi asiakas ottaa tämän budjetin käyttöönsä, ja niin miten paljon tätä voidaan käyttää enää semmoisena niin kuin taustana niitä kunnan palveluihin menevää kustannusosuutta. Eli tähän tarvitaan tietysti jonkinlaisia linjauksia sitten, mikä on se oikeudenmukainen tapa määritellä se budjetti. Tietysti tämä vain järjestelmä on siinä mielessä aika jäykkä, että se asettaa tämmöiselle budjetille ja tälle erityisesti tämän henkilökohtaisuuden osuudelle tässä ikään kuin omat raaminsa. Eli jotta tästä järjestelmästä tulisi oikeasti henkilökohtainen, niin siihen pitäisi rakentaa kaikenlaisia toiminnallisuuksia. Eli asiakas pystyisi tekemään vaikka tämmöistä yliajan suuntautuvaa budjetinhallintaa tarvittaessa, ikään kuin siirtää varoja johonkin tulevaan tilanteeseen, jos tietää että jossain toisessa kohtaa tulee tarvitsemaan enemmän palveluita. Tämä ehkä näyttäytyy kehitysvammaisten ja vammaisten asiakkaiden ryhmässä huomattavasti enemmän, jossa tietysti tämä on erityyppistä. Palvelun tarve on yleensä huomattavasti tasaisempi, eli vaikka henkilökohtaisen avun tunteja voisi ikään kuin sitten eri tavalla määritellä tai ohjata niin kuin yliajan. Toisaalta myös tämmöinen, niin kuin tällä hetkellä palveluntuottajat ilmoittautuu tuottamaan niitä palveluita ikään kuin yhtenä palveluna, että kotihoitoa tai sitten ateriapalveluita tai turvallisuuspalveluita ikään kuin semmoisena määriteltyinä palveluina, mutta monihan yritys tuottaa näitä kaikkia, joten ikään kuin tämmöisten räätälöittyjen palvelupakettien ostamisen mahdollisuus sillä budjetilla pitäisi olla mahdollista, tai esimerkiksi asunnon muutostyöt, jotta se voitaisiin järjestää myös sitä kautta, niin eihän voida myydä palvelua, että asunnon muutostyöt kiinteä hinta. Eli siinä mielessä tämmöisiä niin kuin toiminnallisuuksia tähän on tarkoitus sitten rakentaa. Tietysti tämä käytettävyys näiden kaikkien asiakasryhmien kannalta on toinen asia ja haaste, iso haaste varmaan jokaisessa näissä järjestelmässä, mitä tällä hetkellä Suomessa on tarjolla näistä palvelusetelijärjestelmistä siis. Eli mikä on se käytettävyys näiden vaikka näkövammaisten huomioiminen, selkokielisyys, eli nehän on aika jäykkiä, byrokraattisia, aika tämmöisen niin kuin virkamiesten näkökulmasta varmaan selkeitä, mutta sitten asiakkaan näkökulmasta sitten, jos siitä tulee sitä budjetin hallintaa sinne johonkin järjestelmään, niin ne käytettävyyskysymykset pitää tietysti ratkaista. Tietysti joku toinen, mitä on niin kuin pohdittu, että aika paljon nämä asiakkaat käyttää muita palveluja, jotka on tällä hetkellä jonkun toisen organisaatio, esimerkiksi joku Kelan tukemat palvelut, niin että mitenkä se saataisiin tavallaan niin kuin asiakkaan näkökulmasta yhdeksi prosessiksi, ja tarvittaessa myös otettua ne muut palvelut sinne henkilökohtaisen budjetin piiriin, niin näitäkin varmaan joudutaan pyörittelemään sitten tulevassa tilanteessa. No, tämä tiedonhallintakysymys on aika iso, että nyt minkä kanssa täällä kamppaillaan meillä tuolla alueella, on liittyy esimerkiksi just näihin tiedonkuluun asioihin, esimerkiksi kotihoidon puolella. Jos kotihoidon ostaa jostain muusta ja lääkäripalvelut pysyy edelleen vaikka siellä kunnalla, tai sitten vielä tulevassa tilanteessa, kun siellä on yksityinen sote-keskuskin, että miten ne tiedot kulkee, niin sehän on kyllä iso haaste.
positiivisia odotuksia meillä kuitenkin tässä on ollut hyvinkin paljon. Eli kyllä niin kuin kuntien työntekijät kokee hirveän hyvänä sen, että nyt näillä asiakkailla, joilla oikeasti olisi tarve muihinkin palveluihin kuin mitä he pystyvät oman niin kuin toimivaltansa sisällä asiakkaalle tarjoamaan, niin pystyy sitten tämän budjetin kautta saamaan. Että kyllä ne sitä tässä niin kuin kokee erittäin hyvänä. Tuossa järjestäjän näkökulmasta näyttää siltä, että myös tämän budjetin hallintatyökalun kehittämiseen on todellakin haluja ja niin kuin mahdollisuuksia siihen on. Että vaikka tämä nyt alkuun onkin aika purkkaratkaisu tai tämmöinen karvalakkimalli, niin siinä kyllä varmasti päästään hyvällä yhteistyöllä eteenpäin. No, jotta tämä saataisiin niin kuin laajamittaisesti käyttöön, niin työkaluja oikeasti tarvitaan. Eli joku semmoinen validoitu ja oikeudenmukainen ja ehkä yksinkertainenkin ja nopea tapa laskea se budjetti, se on tosi tärkeä, koska siitä pitää tehdä niin kuin teknisesti helppo. Sitten tämä asiakasystävällinen ja ketterä budjetinhallintatyökalu on erittäin tärkeä. Ja sitten se on paras mahdollinen tapa järjestää asiakasohjausta. Siinä tuli yksi ratkaisu Päijät-Hämeestä. Eli meillähän siihen nyt ei tässä kokeiluaikana ole hirveästi tuohon asiakasohjauksen kysymykseen niin paljon pureuduta, että on tuolta järjestelmiin. Tietysti tuo muutokset toimintaympäristöstä, tiedonkulun näkökulmasta Kela varmaan sitten tulevaisuuden kokonaisarkkitehtuurissa ottaa ison roolin, että miten ne sitten nämä kaikki osa-alueet sitten puhuvat keskenään. Mielellämme otetaan palautetta ja kysymyksiä vastaan, eli minunkin yhteystiedot on tuossa alhaalla, niin nakkaa sähköpostia, niin nopeasti kyllä vastataan. Kiitos. Kiitos. On hauska puhua mulle tärkeästä aiheesta ja tuosta tähän asti siis aktiivisuudesta ja ilmeistä päätellen tämä on nyt laajaltikin kiinnostavaa. Siis tämä palveluohjauksen teema ja mitä siinä oikein tapahtuu, kun yritetään löytää ihmisen hänen tarpeitaan vastaavia palveluohjausratkaisuja. Yksi koko sote-uudistuksen tavoitehan on yhdenvertaisuus. Ja sitten kun puhutaan palveluohjauksesta ja yhdenvertaisuudesta, niin hyvin usein nousee esiin kysymys palvelukriteereistä. Mutta se, mitä oikeastaan halutaan, me, jotka ollaan huolissamme palvelujen järjestämisestä, tai te, jotka teette sitä ja sitä ohjausta, on, että me halutaan, että asiakkaat saa ratkaisun siihen tarpeeseensa. Ja uskoisin, että tämä on myös se, mitä asiakkaat haluaa. Ei asiakkaat oikeastaan halua ratkaisua, tai siis sitä palvelua, vaan ne haluaa jonkin asian, joka helpottaisi heidän arkielämäänsä. Heillä on huolia ja siihen jokin ratkaisu, joka joko sitten on tiedollinen ratkaisu tai palveluratkaisu tai jokin muu. Ja sitten voi jatkaa elämää, omanlaistansa sitä elämää, mitä minä haluan. Niissä rajoissa, mitä sairaus tai muu toiminnan vajavuus tai muu ongelma mahdollisesti sitä rajaa, ei enää ehkä ihan sitä, mitä nuorena olisi halunnut, mutta sitä, mikä tällä hetkellä on sitä, mitä haluaa. Ja tämä liittyy sitä, että palvelu itsessään ei ole se ratkaisu, vaan se, mihin huoleen nyt sitten saatiin se ratkaisu, niin se kertoo sen, että se kriteeri, joka sinänsä on oikeudenmukainen ja yhdenvertainen, ei se kerro sitä tarvetta. Se kertoo sitä, että tällä henkilöllä on jollakin tavalla isompi tarve kuin jollakulla toisella, mutta ei sitä, mikä ratkaisisi hänen huolensa. Ja palvelukriteerien käyttöön liittyy muitakin riskejä kuin se, että nyt tarjotaan sitten jotain, mitä ei asiakas itse asiassa olisi halunnutkaan.
se panee asiakkaan, siis tämän asiakasohjaajan, tai siinä roolissa toimivan kenet hyvänsä ammattihenkilön, ei asiakkaan asialle, vaan portinvartijan rooliin. Ikään kuin hän toimii asiakasta vastaan siinä tilanteessa. Ei näe välttämättä, mutta tämä on iso riski. Toinen iso riski on, että niin, meillä on nämä kriteerit. Täytätkö kriteerit? Venytkö yli? Sitten ruvetaan vääntämään asiakasta kriteerien mukaiseksi prokrusteen vuoteeseen. Tai sitten tarjotaan hänelle, niin meillä on muuten tällaiselle kriteerille tällainen vakioratkaisu, kai sä sitä halusit. No, en oikeastaan. Ja siinä sitten budjetinvartijan mielestä iso riski on, että vakioratkaisut saattaa sitten olla ylimitoitettuja, esimerkiksi sitä, että muutetaan uuteen ympärivuorokautisesti valvottuun asuinympäristöön, joka tuo mukanaan sitten vuosikausien kustannuksia ja riskejä. Ja sitten riski on se, että jos siellä kriteereissä on jokin, joka käytännössä muodostuu avainkriteeriksi, niin siitä tulee ohituskaista. Ja muilla kriteereillä palveluita tarvitsevat eivät sitten saa sitä. Ja sitten vielä, näin kun ajatellaan asioita vuosia eteenpäin, kriteerit lukitsee sitten palvelut, profiilit ja ratkaisut ja paletit sellaisiksi, että niin, näillä nyt mennään ainakin seuraavat pari vuotta. Ja kehitys ei yhtä helposti kulje eteenpäin innovaatioiden myötä kuin ehkä ihannetilanteessa olisi. Muitakin riskejä ehkä olisi, mutta ainakin nämä on sellaisia, mitä niin kuin, vakiokriteerit, maakunnalliset tai valtakunnalliset, vaikka kuinka oikeudenmukaisuutta tuovat, niin saattavat sitten mukanaan kantaa. Mun esitykseni nojaa siihen, että katsotaan yhdestä ketjusta, mitä tässä maassa oikeasti on tapahtunut, kun meillä on käytössä RAI-arviointeja useissa kunnissa, joita on tehty jossakin kohdassa palvelutarpeen arviointiketjua ja sitä palveluohjausketjua. Ja nämä nyt otetaan sellainen valikoima RAI-arviointi, jotka on tehty sairaalahoidon yhteydessä. Iäkkäät henkilöt on olleet sairaalahoidossa, tehty RAI-arviointi ja sen jälkeen tapahtuu jotakin, mitä siinä kunnassa on sitten palveluita järjestelty ja ohjattu. Ja mikä sitten on tämän asiakkaan tilanne 4 kuukautta myöhemmin, 122 päivää sen arvioinnin jälkeen. Tämä on 2015-2016 tapahtuneita arviointeja, ja joten nyt tällä hetkellä kokeilussa olevat asiakasohjauskuviot ei ole tässä mukana ollenkaan, mutta se sama asiakasohjaustoiminto, sehän on vain sitä, mitä on tähänkin asti tehty. Nyt sitä vaan kokeillaan fiksummilla tavoilla. Tällaista se oli näissä kunnissa ja näillä henkilöillä, jotka tässä tähän kuuluivat. Ja tällaisia tuloksia sieltä tuli. Tämä on se koko joukko, 559 arvioitua henkilöä. Ja RAI-arvioinnista koottu MAPLE-luokitus, joka sitten vähän yksinkertaistettu 8 isohkoon segmenttiin, jotka on nyt nimetty tällä tavalla. Ylimmät jatkuvan valvonnan segmentti ja se segmentti, jossa on sekä merkittävää avuntarvetta että merkittävää kognitiovajetta, nämä on tässä joukossa, näiden sairaalassa arvioitujen joukossa kaikkein suurimmat ryhmät. Jos oltaisiin ihan siirityyppisessä ympäristössä, niin nuo omatoimisemmat ryhmät sieltä korostuisivat. Mutta tämän lisäksi sitten on jaettu sen mukaan, onko siinä arviointitilanteessa tunnistettu, onko henkilöllä läheisapua saatavissa vai ei. Siis ihan konkreettista päivittäisarkiapua
ei vaan sitä, että joku miniä on sitten jostakin joskus saatavissa. Eli semmoinen noin puolella on, tai vähän vajaa puolella on läheisapua saatavissa, vähän yli puolella ei ollut läheisapua saatavissa. Ja mitä sitten tapahtui 4 kuukautta myöhemmin? Ja vastaus on, että se riippuu siitä, ensinnäkin siitä, mikä on se avun tarpeen määrä. Ja tässä nyt tarkastellaan sitä joukkoa, joilla on rajattu avun tarve. Siinä on yhdistetty ryhmät, joissa on rajattu kognitiovaje tai että on rajattu joku päivittäistoimintoavun tarve tai jokin hoidollinen avun tarve, laskettu yhteen nämä ryhmät. Ja tässä ryhmässä aika iso osa selviytyy 4 kuukauden kuluttua kokonaan ilman mitään säännöllistä palvelua. Siis ei löydy kotihoidon käyntejä, ei löydy sairaalakäyntejä, hän ei ole siirtynyt ympärivuorokautiseen hoivaan, eikä hän ole kuollut. Eikä hänellä ole siis ollut lyhyttäkään kotihoidon jaksoa. Se, että mihin näistä päätyi, riippuu aika ratkaisevasti siitä, oliko hänellä läheisapua vai ei, tässä tarveryhmässä. Entä sitten, jos tarkastellaan sitä ryhmää, joilla on jo merkittävä muistisairaus. Ei vaan pientä muistioiretta, vaan ihan oikeasti keskivaikea dementiaa vastaava muistisairaus. Ja lisäksi sen myötä tai sen ohella paljon avun tarvetta päivittäistoiminnoissa. No näistä jo merkittävä osa on löytänyt tiensä ympärivuorokautisen hoivan puolelle ja jopa hautaan. Tai ovat 4 kuukauden kuluttua sairaalahoidossa parhaillaan. Mutta tässäkin se, mikä on ratkaisu 4 kuukautta myöhemmin, riippuu ratkaisevasti siitä, oliko läheisapua saatavissa vai ei. Näin tästäkin ryhmästä aika jännä iso osa selviytyy ilman mitään säännöllistä apua. Ja sitten se kaikkein raskain ryhmä, jolla toimintakykyä on jäljellä vain hyvin vähän, joka tuossa oli nimetty jatkuvan valvonnan tarpeeksi. Täällä enää hyvin vähän näistä selviytyy ilman mitään säännöllistä palvelua, mutta ei aivan olematon joukko. Ja edelleenkin se, mikä on se palvelu 4 kuukautta myöhemmin, riippuu hyvin ratkaisevasti siitä, onko läheisapua vai ei. Ja kaikissa näissä tarveryhmissä ihmisiä, näitä avun tarvitsijoita löytyy monista erilaisista ratkaisuista. Siis se pelkkä tarveprofiili ja pelkkä läheisavun saatavuus ei ratkaise sitä, mikä on sun oikea ratkaisu, tai siis mikä oli nyt Suomessa näissä kunnissa 2015-2016. Voihan olla, että siellä on tehty huonoja ratkaisuja tai epäreiluja ratkaisuja. Mutta ensimmäinen lähtökohta on, että siellä on yritetty tehdä hyvää huolellista työtä, järjestää niin hyviä palveluita kuin vaan on osattu näille ihmisille. Ja osa selviytyy ilman. Ja osa tarvitsee paljon. Joten mun ajatukseni sanoo, että palveluohjaus todella pitää tehdä sen tilanteen mukaan. Hakea ymmärrystä siitä, mikä on se nimenomainen ongelma. Sen lisäksi, että meillä on käsitys siitä, miten iso tämä palvelutarve on ja minkä laatuinen se on. Mutta mikä nimenomainen huoli ja ongelma tarvitsee ratkaisuja. Ja ottaa huomioon se, mikä sen iäkkään omat resurssit on ja mikä hänen osallisuutensa tähän ratkaisujen löytymiseen on. Ja mikä hänen läheisverkostonsa ja muu elämän olosuhteensa on. Ja mitkä mahdollisuudet on saada aikaan muutoksia. Ennen kaikkea kuntoutumismuutoksia, mutta myös mitkä on riskit tilanteen huononemiselle. Ja sitten löytää tarpeiden mukaisesti, ei mitä palvelua sä tarvitsitkaan, vaan mitä ratkaisua sä tarvitsitkaan. Ja sitten palvelulla sitä järjestetään niin hyvin kuin osataan. Ja jos oikein ymmärsin, niin nämä
keinot, siirikeinot tai henkilökohtaisen budjetin keinot ja palvelusuunnitelmien rakentamisen keinot, nämä on sitä työtä, millä tavalla tämä yritetään tehdä. Mutta siitä seuraa, että se kriteeri ei itse asiassa ole se varsinainen ohjausväline, se voi olla apuna sille työntekijälle, mutta ottaen huomioon ne kriteereihin liittyvät riskit. Mutta johtamisen tarvitaan sitä, että ei seurata yksittäisiä ratkaisuja, vaan seurataan ratkaisujen jakaumaa sen tarpeen mukaisissa ryhmissä. Ja se tarkoittaa sitä, että johtamisessa olisi hyvä kullekin asiakassegmentille, tarvesegmentille miettiä, mikä olisi malliprofiili. Ja tuossa näistä voisi hyvin olla, että jos meillä on hyvin vähän toimintakykyä olevalla ihmisellä, jolla on läheisapua, niin malliprofiili voisi olla, että siellä enintään 1/3 tai enintään 40% päätyisi ympärivuorokautiseen hoitoon kuitenkin. Se voisi olla yksi malliprofiili. Se ei välttämättä ole se, mihin fiksu johtaja päätyisi. Mutta ennen kaikkea johtaja sanoisi, että juu, tämä on meidän malliprofiili nyt, mutta nyt me pyritään tässä palveluohjauksessa korostamaan noita ratkaisuja ja korostamaan tässä ryhmässä noita toisia ratkaisuja. Ja ne on sitten erilaisia ratkaisuja sen tarvesegmentin mukaisesti. Ja sitten on kyllä iso haaste, millä tavalla tämä ajattelu käännetään niin, että tietysti ne työntekijät sen ymmärtää, mutta ennen kaikkea, että meidän väestö ja asiakkaat ja heidän omaisensa ymmärtää, ja että he eivät odota saavansa tiettyä määrää kotihoitoa, kun kerran päästiin sairaalasta kotiin, tai kun kerran minulle saatiin muistisairausdiagnoosi, niin sitten minä olen oikeutettu tähän näin. Se on niin kuin, että me käännetään se asiakkaan odotukset ja väestön odotukset sen ratkaisuhakuiseksi, eikä palvelun kautta ohjautuvaksi. Se on iso haaste ja siihen ei tässä näin oikeasti ole ratkaisua, mutta tämmöisiä ajatuksia tulee, kun katsoo, minkälaisia ne palveluohjausprosessit ja niiden lopputulokset Suomessa oikein olivatkaan. Kiitos. No niin, hei kaikille ja tervehdys Kymenlaaksosta. Meillä on tosissaan siellä Kaapo-kehittämishanke Pirkanmaan ja Varsinais-Suomen ohella, eli tämän keskitetyn asiakasohjauksen kehittämishanke. Tuossa oikeastaan oli oikein hyvä alustus myös tälle mun aiheelle tuo Anun esitys asiakasohjauksesta. Siinä tuli ne elementit, joita mekin pyrimme kehittämään. Meillä ei Kymenlaaksossa ole vielä sellaista kokonaista asiakasohjauksen mallia. Meillä on elementtejä siitä eri kunnissa ja nyt hankkeessa näitä palapelin osasia kehitetään ja pyritään sitten saamaan se yksi yhteinen asiakasohjauksen yksikkö ja toimintamalli sitten toimimaan itse asiassa ensi vuoden alusta, kun meillä sote-kuntayhtymää parhaillaan rakennetaan. Mun aihe oli tämä asiakassegmentointi ja tuo Matin puheenvuoro oli myös hyvin ajatuksia herättävä. Ja täällä ehkä tämän teeman aihe oli, että katoaako ihminen kriteereihin ja segmentointiin. Toivon mukaan ei katoa myöskään tähän segmentointiin. Ehkä tietysti ensimmäinen kysymys voi olla se, että missä määrin me tarvitaan segmentoinnissa ihan yksittäisen ihmisen tietoa vai onko se sitten tosissaan tämmöistä ryhmäkohtaista tietoa. Mut yksi näkökulma on tämä, että löydetään suuresta asiakasmäärästä tarpeeltaan samankaltaisia ryhmiä. Ja multa
monta kertaa myös työntekijät kysyy, että miksi me tätä tehdään. Onko tällä segmentoinnilla mitään merkitystä meidän työssä? Mutta itse ajattelisin niin, että sen keskeinen näkökulma on niin kuin tuoda hyötyjä sille asiakkaalle niin, että meillä olisi ymmärrys asiakkaiden tarpeista. Ja meidän nämä prosessit, hoito- ja palveluketjut ja muut prosessit kehittyy asiakaslähtöisiksi ja niitä tarpeita vastaaviksi. Ja sitten myös meillä olisi näitä vaikuttavia keinoja, eli interventioita näihin eri tarpeisiin mattipuuratkaisuista. Ja toki nyt sitten tällä sote-uudistuksella pyritään myös tähän kustannustehokkuuteen ja sehän tuo tietysti niin kuin tämmöistä julkista hyötyä, että isolle asiakasryhmälle taas palautuu niin kuin koko yhteiskunnalle. No hieman meidän Kymenlaakson maakunnan segmentoinnin kehittämisen taustaa. Meillä on tässä mennyt niin kuin koko ajan tämä maakunnan sote-projektin kehittäminen. Siellä on ollut segmentointia mukana ja sitten meillä tässä ikäopastin hankkeessa on sitten ollut omaa kehittämistä. Ja tosissaan minun näkökulma ei ole nyt mikään segmentoinnin asiantuntija. En ole myöskään tietojärjestelmäasiantuntija. Että oma tausta on sosiaalihuollon ammattihenkilö ja oma näkökulma on hyvin tämmöinen käytännönläheinen kehittäminen tässä asiakasohjauksen kontekstissa. Ja tätä kuvaa näytin jo tuossa viime vuoden puolella ja halusin tällä herätellä siihen, että kun me ollaan totutusti ikäihmisten palveluissa tutkittu aina niitä meidän palvelurakenneindikaattoreita, että mitä ne lopulta sitten kertoo tarpeista. Ja tässä on toisenlainen tapa kuvata niin kuin nykytilannetta. Tässä on hyödynnetty Kouvolan hyvinvointipalvelujen tietojärjestelmistä saatua asiakasdataa. Ja tässä kuvassa on nyt kaikki ikäryhmät edustettuna. Ja meillä on ollut tämmöiset käsitteet kuin perusasiakas, aktiiviasiakas ja avainasiakas. Ja perusasiakas tässä kuvassa on tuo isoin alue, eli tuo sininen, eli silloin on kyse vähäisestä ja satunnaisesta palvelutarpeesta. Ja sitten toisiksi isoin on tuo säännöllisen palvelun tarve. Ja ehkä mielenkiintoinen tässä on tuo harmaa, jossa on tämmöinen lisääntyvä tai suunnittelematon tai runsas palvelujen tarve. Ja tämä data, kun on kerätty palvelujen käytöstä, niin se kuvaa ehkä enemmän sitä palvelun käyttötilannetta, mutta jollain lailla tietysti ne tarpeet on siellä taustalla. Tätä kuvaa on pohdittu muun muassa siitä, että mitä tämä kertoo niin kuin ikääntyneistä muiden palvelujen käyttäjinä ja sitten, että mitä tuon harmaan segmentin niin kuin taustalla on jotain, se kertoo myös meidän palvelujärjestelmästä, että prosessit ei suju kaikilta osin hyvin ja sujuvasti. No tässä diassa tosissaan on selitetty nämä meidän Kymenlaakson käyttämät segmentit, nämä perusasiakas, aktiiviasiakas ja avainasiakas. Ja siinä on selitetty, minkälaisia niin kuin tarpeita siellä on nähty ja asiakasodotuksia. En niitä käy tässä sen enempää läpi. Voitte sieltä aineistosta sitten lukea. Näitä segmenttejä on hyödynnetty meidän suunnittelussa, kun on mietitty näitä meidän tulevia palveluita ja prosesseja. Mutta edelleen jäädään niinku siihen kysymykseen, että ei ehkä näillä päästä sitten niihin juurisyihin ja tarpeisiin, että tämä palveluiden käyttö ei ole riittävä tiedonlähde ja jotenkin meidän pitäisi niinku rakentaa sitä tietojenkeruuta toisella viisteen. Jatkotyöskentelyssä on tunnistettu myös, että purettava tätä organisaation siiloutumista, se tulee ehkä tässä segmentointityössä esille. Asiakkuuksia on johdettava, tarvitaan erilaisia työkaluja ja tietojärjestelmiä. Meillä on sitten myös tuossa sote-projektissa näiden case-kuvausten kautta ja tämmöisen palvelumuotoilutyöskentelyn kautta pyritty nyt erityisesti sit tunnistamaan näitä avainasiakkaiden prosesseja.
siellä eräs prosessi, kun kuvattiin, niin huomattiin, että asiakasohjauksella pystytään vaikuttamaan tämmöiseen, että niin kuin ne vanhat tarinat olisivat aika paljon tämmöisiä ajautumistarinoita siellä prosessin syövereissä, mutta kun siihen saadaan asiakasohjaus, niin saadaan sitä asiakkaan prosessia paremmin hallintaan. No, asiakasohjauksessa, mitä me ollaan sitten siellä tekemässä, meillä ei ole mitään lopullista mallia teille esittää. Hyvin paljon meilläkin kysymyksiä ja kompurointia tässä kehittämisessä, ja sen takia vuoropuhelu on erittäin tärkeää. Mut itse näen, että asiakasohjaus on näköala paikalla. Ja se pitäisi tunnistaa, että mikä mahdollisuus se on kerätä myös tietoa. Et jos mietitään asiakasohjauksessa, että mitä tietoa siellä kertyy, niin jos tehdään juurikin noin niin kuin Anu tuosta Päijät-Hämeen mallista kertoi, niin me saadaan yhden kanavan kautta nämä yhteydenotot. Me voidaan niistä kerätä tietoa, palvelutarpeen arvioinneista kerääntyy tietoa, voidaan hyödyntää siinä muun muassa RAITA. No, asiakkuuden suunnittelu, siellä sitten asiakassuunnitelma on yksi työkalu. Se on ehkä itselleni semmoinen suuri kysymysmerkki, että miten siinä sitten voidaan sitä segmentointia ja tiedonkeruuta tehdä, että siellähän tulee näitä sidosryhmiä esimerkiksi esille, että mitä kaikkea siihen asiakkaan palveluiden toteuttamiseen osallistuu. No, palveluiden järjestäminen usein sitten maakunnassa ja nyt nykyään kunnissa, niin palvelupäätösten kautta päästään sinne palvelutasolle. Ja sitten palveluita pitäisi seurata, siellä varmaan laatua ja jatkuvuutta ja muuta tämmöistä. Ja jollain lailla nämä kaikki tiedon elementit pitäisi pystyä sitten kytkeä vielä yhteen. Minullakaan ei ole siihen ratkaisua, että miten, mutta se olisi se tärkeä kysymys ja kehittämistehtävä. Laatusuositus on nostanut nyt muutamia indikaattoreita tästä asiakas- ja palveluohjauksesta, mutta nämä on aika karkealla tasolla ja olisi kauhean kiva tietää, että mitä muita semmoisia tiedon tarpeita eri alueilla on tästä niin kuin havaittu. Yhteydenottoja ja sitten niitä jatkotoimenpiteitä nyt laatusuosituksessa on nostettu. Pikkusen minusta noi laatusuosituksen palveluohjauksen jatkotoimet on sillä tavalla epäselvästi ilmaistu, että mekin on siellä paikallistasolla mietitty, että mitä tämä konkreettisesti tarkoittaa. Eli noi pitäisi vielä tarkemmalla tasolla määritellä. Sitten siellä on tämmöinen, kuin monelle on nimetty, palvelukoordinaattori, eurot, asiakas- ja palveluohjauksen kohdentamat resurssit euroina ja sitten on näitä yhteisiä rekistereitä. No, meillä on lähdetty nyt ihan tämmöiseen konkreettiseen kehittämistyöhön niin, että meillä on tänne asiakasohjaukseen kehitteillä tämmöinen prosessin ohjaussovellus. Se toteutetaan Serena-alustalla ja sinne ollaan luotu yhteydenottojen hallintaa, josta voidaan sitten se asiakkuus ohjata tänne palvelutarpeen arviointiprosessiin ja myös tästä palvelutarpeen arviointiprosessista saadaan sitten tietoa. Ja kehittäminen on hyvin käynnissä, mutta niin kuin kerroin tuossa aiemmin, niin siitä eteenpäin, miten se sitten prosessi rakentuu, niin se on meille vielä epäselvää. Mutta tällä hetkellä meillä on siellä rakenteilla nyt sitten semmoinen tilastointijärjestelmä, että me saadaan nuo yhteydenottojen lukumäärät. Niistä pystytään erottelemaan, että mikä on tämmöinen neuvontayhteydenotto, eli silloin on kyse ei-tunnistetusta asiakkaasta, ja ohjausyhteydenotto on sitten semmoinen, jossa asiakkuus on jo tunnistettu. Nämä molemmathan voi olla niin, että ne ei ohjaudu palvelutarpeen arviointiin, eli jotkut neuvot ja muut ratkaisut riittää siihen asiakkaan tarpeeseen, ja siksi meidän on tarpeen nämä yhteydenotot
lukumäärä tilastoida sekä sitten myös syytilastointi. Syytilastointiin me on otettu nyt tuolta RAI-CEAsta sitä luokittelua, mutta sitten me on mietitty, että mitä tietoa me tarvitaan sitten myös näistä yhteydenotoista, jotta me niin saataisiin jotain uutta tietoa tästä ryhmästä. Ja ollaan ajateltu niin, että tätä tarvetta tulisi kuvata. Ja sitten nämä ratkaisut on tärkeitä, mutta sitten myös nämä niin kuin havainnot, jos siihen neuvonnan ja ohjauksen tarpeeseen ei ole pystytty vastaamaan. Ja tuossa palvelutarpeen arviointiprosessista meille tänne Serenalle kerääntyy sitten ihan tätä prosessitietoa, että onko se prosessi käynnissä ja kuinka pitkään se kestää ja kuinka monta arviointikäyntiä se sitten se jakso on vaatinut. Ja meillä on Koulassa RAI-CEA-kokeilu ja meillä on siellä nyt sovittu, että jatkossa hyödynnetään tätä RAI-CEA ja MAPLE-tietoa, mutta tosissaan tässä varmaan THL:n kanssa olisi hyvä käydä vuoropuhelu, että miten sitten toi RAI-segmentointi voitaisiin järkevästi rakentaa. RAI-tieto on ollut meille nyt jo tämän kokeilun perusteella erittäin tärkeää. Tässä nyt nostin vain yhden havainnon. Meillä on tuolla Kymenlaaksossa aika paljon näitä yksin asuvia henkilöitä ja siitä katsottiin sitten yksin asuvien osalta tätä yksinäisyys-, turvattomuusteemaa ja sieltä löydettiin sitten tämmöisiä tukiverkoston puutetta, yksinäisyyttä, turvattomuutta ja kaltoinkohtelun osuutta. Tärkeää tässä on tietysti tunnistaa myös ne, joilla ei ole tämmöisiä puutteita tai tämmöisiä haasteita tai riskiä omassa elämässään. Et jotenkin itse ehkä, kun miettii tätä segmentointia, niin itse olen monta kertaa pohtinut sitä, että me tunnetaan aika hyvin ne aktiiviasiakkaat, ne, jotka meillä on säännöllisten palvelujen piirissä. Mutta me tunnetaan aika huonosti nämä neuvonta- ja ohjausasiakkaat ja sitten nämä avainasiakkaat. Nyt tässä Anun esityksessä tuli ehkä aika vahvasti nämä avainasiakkaiden tarpeet. Kymenlaakso on halunnut nostaa myös näiden varhaisten palvelujen ja ennaltaehkäisevän työn merkitystä. Ja meillä on ollut se näkökulma, että meillä on vahva perinne Kouvolassa ollut tuottaa varhaisia palveluita ja nyt meillä on maakunnan osalta näkemys, että koko maakunta tuottaa ikääntyneiden varhaisia palveluita ja niihin panostaminen kannattaa. Joten nyt esimerkiksi tämä mitä tämä RAI-CEA kertoo näistä yksin asuvista, niin on erittäin tärkeä tieto. Meillä on tähän saakka ollut mututietoa, mutta nyt kun me saadaan jotain arviointivälinettä, jossa me voidaan niin kuin näitä ryhmiä tunnistaa, niin me voidaan sitten myös paremmin niitä ratkaisuja ja palveluja suunnitella. Ja tämä oli minusta erittäin mielenkiintoinen, mitä Matti sanoi tästä, että seuraa ratkaisujen jakaumaa tarpeen mukaisissa ryhmissä. Ja tätä varmasti jää nyt tämän päivän jälkeen miettiä, että miten se olisi mahdollista sitten rakentaa. No, kehittämistyössä me on havaittu, kun mietitään nyt ihan tätä segmentointia niin, ja asiakasohjauksenkin kokonaisuuden kehittämistä, niin meillä on välillä tuntuu, että tämä asiakasohjauksen kehittäminen unohtuu siellä sote-projektin kokonaisuudessa ja me joudutaan muistuttelemaan, että muistakaa kytkeä meidät niihin kaikkiin muihin tietojärjestelmä ja kokonaisuuden kehittämiseen. Eli et miten niin kun kaikki nämä kokonaisjärjestelmät kytketään yhteen. Niin se on varmaan tämän konkreettisen kehittämisen haaste. Sitten paljon on mietitty myös ihan tuolla, että ihan vaikka palvelutarpeen arvioinneissa, että mikä tieto on olennaista, mikä on tärkeää ja mikä on riittävää. Ja mikä tässä segmentoinnissa riittää, että semmoista turhaa tietoakaan ei ole mitään järkeä kerätä.
Tiedon hyödyntäminen, ketä varten tieto on. Joskus meidän asiakasohjaajat sanoo, että miksi me tätä tehdään, kun ei kukaan näitä kuitenkaan seuraa. Eli ajattelisin, että johtamiselle on erittäin, erittäin suuri haaste, että se tieto, mitä sitten kerätään, niin sitä ihan säännönmukaisesti hyödynnetään. Ja että myös se niin kuin tehdään joka tasolle selväksi, että mitä varten tämä tieto on. Kuten aiemmin jo sanoin, niin miten sitten se tieto kerätään näistä asiakasohjauksen eri prosessin vaiheista ja miten se kytketään yhteen, mitä kaikkia tietojärjestelmiä se vaatii ja miten puretaan kaikki tietojärjestelmien päällekkäisyydet. No tässä ehkä halusin vielä niin kuin nostaa sitä että usein kun puhutaan iäkkäiden palveluista, niin unohtuu ehkä tämä palveluvalikko, mitä sosiaalihuoltolaki niin kuin antaa mahdollisuuden. Tuossa on THL:n iäkkäiden palvelutehtävän mukaiset palvelut kuvakaapattu tuohon, ja se voi olla vähän epäselvä kuva, mutta halusin tällä vaan osoittaa, että meillä on ehkä paljon tämmöistä hyödyntämätöntä palvelujen potentiaalia erilaisiin tarpeisiin. Ja että miten eri palvelut kytketään nykyistä vahvemmin seurantaan ja segmentointiin. Mulla oli ehkä, tuntuu, että vähän enemmän kysymyksiä kuin vastauksia, mutta kuitenkin lopputulemana näen, että keskitetty asiakasohjaus on mahdollisuus. Se on mahdollisuus tämän segmentoinnin toteuttamiseen, se on mahdollisuus asiakasymmärryksen lisäämiseen ja prosessien parantamiseen ja asiakkuuksien johtamiseen. Kiitos. Joo, kiitos. Ja tervetuloa kaikki innokkaat seminaarivieraat minunkin puolestani. Ja tämähän on ihan kuin olisi jossain televisiossa tällainen joku tässä tulla vai minkä ohjelma. Niin on siellä jo verkkoon kanssa terveisiä. Joo, mutta Merja on tosiaan lupautunut haastateltavaksi ja tänään käydään vähän läpi sitä, että kun koko ajan kehitetään, maailma menee eteenpäin ja muutos on ihan normaalia. Ja jos mikään ei muuttuisi, niin se vasta epänormaalia olisikin. Eli käydään vähän nyt läpi sitä, että mitä siellä Exotessa oikein tapahtuu ja miten, koska jo vuosien saatossa niin on Merjan kanssa tehnyt yhteistyötä ja aina joku innokas projekti on siellä menossa eteenpäin. Eli mistä aina nämä ideat tähän kehittämiseen löytyy ja kuka ne tuo sitten esille? No, siihen ei ole sellaista, että ne tulisi jostakin yhtä kautta, vaan ne tulee niin kuin hyvin monta kautta, että seuraamalla sitä ympäristöä ja muuten, niitä tulee työntekijöiltä, esimiehiltä, siitä toimintaympäristöstä. Ja sitten kun on tehty se strategia, jossa meidän visio on toimintakykyisenä kotona, niin tavallaan se haastaa niin kuin ihmisiä miettimään, että miten tehdään. Että ihan tuohon Matin alustukseen näkökulmaa viitaten, että me tarvitaan, niin kuin meillä on ongelmia ja tarvitaan ratkaisuja. Ja sitten lähdetään hakemaan niitä ratkaisuja ja se on niin kuin tavallaan sitä kehittämistä. Ja se kehittäminen on niin kuin osa sitä omaa työtä. Ja sillä lailla lähdetään. Ja joskus ne ratkaisut on sellaisia, että tehdään pieniä muutoksia. Ja joskus tarvitaan niitä, niin kuin on kuvannut, että pelkät nopeat hevoset ei riitä, vaan tarvitaan auto. Eli uusia mallia ihan niihin asioihin, että sitä ei ole olemassa jotakin asiaa. Ja sitten sitä jatkuvasti parannetaan myös. Eli kehittäminen ja muutoksen tekeminen on tehty mahdollisimman helpoksi ja se on niin kuin tavallaan osa sitä työtä. Ja täällä tuli jo aikaisemmin puheenvuoroissa esille, että on annettu jokaiselle oma niin kuin kehittämisalue ja kohde. Niin miten sitten työntekijät suhtautuu tähän? Tuleeko se heti, kun he tulee joku uusi työntekijä töihin, niin heti sanotaan, että meidän kulttuurissa on sitten lupa kehittää ja toivotaankin sitä kehittämistä vai millä tavalla te motivoitte ja innostatte näitä työntekijöitä? Kyllä siinä se lähiesimies on hyvin suuressa roolissa.
roolissa, eikä se mene ihan niin kuin Strömsössä, että jokainen sen tietäisi. Ja varmaan on niitä, jotka ei koe, että heillä on mahdollisuus kehittää. Että jokainen, tavallaan se kehittämisen kokemus on myös jokaisella henkilökohtainen. Että jos en halua muuttua tai muuttaa jotakin, niin en koe myös niitä mahdollisuuksia. Jos tahdot, niin voit tehdä sitä muutosta. Mutta jos et halua, niin silloin sinä et tee sitä. Että kyllä se edellyttää mahdollisuuksia ja myös tätä omaa halua sitten. Toi on mielenkiintoinen toi, että on mahdollisuus muuttua. Ja mä oon aina, kun mä oon itsekin kouluttanut muutoksesta, niin sanonut, että se on kaikkien etu. Mutta toisaalta näen, että se on myös velvollisuus. Jos on töissä organisaatiossa, jossa pitää kuitenkin koko aika mennä maailman mukana ja kehittyä, niin voiko jäädä paikoille ja sanoa, että mä en suostu siihen? Näkisin, että semmoista mahdollisuutta ei ole. Että esimerkiksi otan tuon sähköisen asioinnin vaikka, että jos joku sanoo, että en käytä sitä, niin sitten voi hakeutua sellaiseen työyhteisöön, jossa sitä ei käytetä ja etsiä sellaisen. Mutta jos on töissä, niin on tiettyjä velvoitteita myös oppia käyttämään niitä, mutta siihen tulee myös valmentaa ja kouluttaa, että se ei tarkoita, että tarvitsee osata kaikkia jo silloin, kun lähtee käyttämään, vaan sitten opetellaan, tehdään uudestaan. Ja eikä nämä meillä aina mene niin kuin Strömsössä nämä asiat, että kyllä niitä tulee tällaisia asioita, joissa sitten tietyllä tavalla epäonnistumisen kautta löytyykin ehkä parempia ratkaisuja ja sanotaan, että joku menetystarina muuttuu menestystarinaksi, kun sitä lähtee tarpeeksi viemään eteenpäin. Mutta sitä on vaan rohkeasti uskallettava katsoa myös niitä epäonnistumisia ja sen tyyppisiä asioita silloin, kun kehitetään. No, haluaisitko kertoa jonkun tällaisen tarinan, joka on ehkä alkanut vähän nihkeästi, mutta lopputulos on ollutkin sitten jotain ihan huippua? No, oikeastaan monet liittyy sillä lailla tämmöiseen ehkä sähköiseen asioinnin, toiminnan ohjauksen ja sen tyyppisiin asioihin, että ensin siinä tahtoo olla sitä semmoista vastustusta ja silleen, että ja sitten ei kaikki ole ensinkään vastustusta, vaan myös sitä, että ei ole löytynyt oikein sujuvaa prosessia, kuinka se toteutetaan, koska niin kuin, esimerkiksi meillä otettiin näitä tämmöisiä videokäyntejä kotihoidossa huomioon, niin ensin kun lähdettiin liikkeelle, niin kyllä siinä oli vähän sitä, että jokainen halusi, että tehdään niiden omien asiakkaiden, mutta eihän se sillä lailla sujunut, että kun sieltä laukusta otti sen iPadin ja yritti tehdä sitä prosessia, niin siitä puuttui se tuki ja tämmöinen, että täytyy niin kuin hakea myös ne tukitoimet, joilla tämmöistä mahdollistetaan ja johtaa sitä. Narulla työntämällä asiat eivät onnistu. Kyllä johdon sitoutuminen on se ennen kaikkea se tärkeä asia, että jos haluat muutosta, täytyy olla johdon sitoutuminen, täytyy olla se tuki, miten tätä asiaa viedään eteenpäin. Ja niitä muutamia innostuneita tekijöitä, jotka vetävät niitä, että ensinhän kukaan ei halua sitä muutosta, ja sitten loppupeleissä, kun oikein hyvä muutos, niin kaikki sanoo, että me ollaan keksitty tämä. Ja minusta se on oikein hyvä juttu, että keksijöitä saa olla vaikka kuinka paljon, kun vaan se onnistuu, niin sitä kautta. Joo. Mutta tämmöisiä, niin nyt meillä näistä käynneistä on jo 3% tapahtuu sillä lailla ja se on niin kuin sellainen yksi puoli, mutta paljon on vielä tekemistä monessa muussa. Samoin kotihoidon toiminnanohjaus aluksi emme hahmottaneet kokonaisuutta, mihin kaikkeen se liittyy, niin se käyntiin lähtö ja muuta niin aiheutti monenlaisia haasteita. Mutta se vaati paneutumista, että mikä tämä oikeastaan on tämä toiminta, mitkä kaikki elementit siihen liittyy, minkälaista tukea tarvitaan, mitä pitää johtaa tässä kokonaisuudessa. Ja nyt se on sillä lailla kytketty, että sen kautta menee noin 1 400 000 käyntiä vuodessa ja siellä on muutama työnjakaja yhdessä huoneessa ja koko maakunta on sen piirissä sillä lailla. Mutta se vaatii niin kuin myös sitä, että uskalletaan katsoa niitä tehtyjä ratkaisuja uudelleen ja tehdä niitä muutoksia, mitä se tarkoittaa. Joo, muutoksessa herää kaikenlaisia tunteita ja pitää tietysti vähän sitä pettymystä ja turhautumista ja asiat ei etene niin nopeasti. Ja sanotaan, että ne on ne 3 kysymystä, joita ihminen esittää itsellensä silloin, kun jotain uutta aletaan tekemään. Ja ne on se, että miten minulle käy, miten minulle käy, miten minulle käy. Mm. Eli
Me ollaan tietysti erilaisia ihmisiä. Toiset haluaa mennä etunenässä ja tehdä niitä muutoksia ja kokeiluita, ja sitten toiset tulee vähän siinä puolimatkassa ja loput tulee perässä, ja sitten kun saadaan ne viimeiset siihen muutokseen mukaan, niin sitten ollaankin jo menossa uutta muutosta kohti. Ja kyllä itse ainakin huomaan sen, että kun paljon tulee varsinkin näitä teknisiä ja on someja ja kaiken näköistä muuta, niin mustakin on tullut vanha, niin kuin lapset sanoo. Mä aina välillä, että mä en taas jaksaisi. Mutta sittenhän se on ihan mukavaa, kun on päässyt alkuun. Mutta onko teillä myös sitten ulkopuolista koulutustukea ja jotain tällaista motivaattoreita tai muita, jotka sitten edistävät tätä muutosta? Joo, no kyllä meillä on sillä lailla myös koulutusta ja valmennusta tähän yhteistyössä, niin kuin ammattikorkeakoulu ja yliopisto, ja myös tutkimusta on niin kuin kytketty näihin asioihin. Että halutaan nähdä, että mitä tapahtuu, kun tehtiin. Koska osa, niin kuin kuvasit, että on erilaisia muuttujia, niin osa haluaa niin kuin nähdä hyvin tarkasti, että mitä se vaikuttaa juuri minun työhöni, tämä muutos. Niin sillä lailla on tärkeää nähdä näitä, mutta myös niin kuin johdon kannalta, esimerkiksi talouden näkökulma, asiakasnäkökulma, mitä tämä vaikuttaa asiakkaan, mitä tapahtui, kun tehtiin nämä. Niin se mittaaminen, tutkiminen on myös, ja tähän on myös sitä koulutusta kytketty. Mutta sitten myös meillä on sisäiset, että kun on iso organisaatio sillä lailla, jossa on monenlaisia osaajia, niin myös sisältä löytyy sitä osaamista, jolle on annettu myös mahdollisuus kouluttaa ja valmentaa toisia näissä asioissa ja hyödyntää esimerkiksi verkkokoulutusta. Sitten lisäksi on tämmöisiä muutoskoordinaattoreita olemassa. Täälläkin paikalla taitaa olla meillä, jotka on myös talon sisäisiä muutoskoordinaattoria, jotka vie sitä muutosta eteenpäin. Et se on niinku yksi keino myös tätä tukea. Ja sitten projektointi. Kun puhuttiin siitä, että on näitä projekteja, vaikka välillä puhutaan, että on niin paljon ja kaikenlaisia, mutta projektointi on myös yksi niin kuin keino viedä näitä muutoksia. Ja sitten tämmöinen jatkuvan niin kuin parantamisen näkökulma siihen, että jos halutaan joku muutos, niin voidaan projektoida riippumatta siitä, onko siinä ulkoista rahoitusta tai muuta, mutta että saadaan vietyä joku asia. Ja siihen liittyy monenlaista valmennusta ja koulutusta ja tämän tyyppistä. Sitten esimerkiksi kotikuntoutuksen osalta lähihoitajille on annettu mahdollisuus käydä tämä kuntoutuksen moduuli kaikille, jotka ovat halukkaita ja toimivat siihen. Samoin ravitsemuksen osalta on tämmöinen yli 100 hengen ikääntyneessä tämmöinen ravitsemusyhdyshenkilöiden verkosto, johon liittyy koulutusta, että näihin erilaisiin osaamissolmuihin on kytketty sitä koulutusta hyvin vahvasti. Joo, hyvältä kuulostaa, ja just nämä muutoskoordinaattorit, sama kuin kärkihankkeessa on muutosagentit, eli tarvitaan ihan oikeasti näitä promoottoreita, ja sanotaan, että jos sille lapselle sanoo 1000 kertaa, että nosta se hattu naulakkoon, ja hän siitä 1000 sanomasta kerrasta tekee sen 100 kertaa, niin sitten vasta tulee pysyvä muutos, eli vaatii sitä aikaa ja työtä. No miten te sitten palkitsette tai pidättekö jotain juhlia tai juodaanko kuohuvaa vai miten näitä muutoksia sitten vielä tuodaan muiden iloksi ja saadaan enemmän sitä intoa ja motivointia? No kyllä välillä pidetään, mutta näitä voisi olla vähän useamminkin sen tyyppisiä ja tätä palkitsemista. Mutta meillä on myös sitten, että vuosittain tietyn verran toimitusjohtaja antaa tämmöistä tietynlaista palkintoa myös siihen, mutta on myös tämmöisiä yhteisiä tapaamisia ja sen tyyppisiä. Ja siinäkin näkisin, että niin kuin esimiehillä on erittäin suuri niin kuin rooli tässä asiassa viedä sitä eteenpäin, että kuinka se haluaa sitä omaa joukkoaan palkita tai kannustaa. Että niin kuin sanoin tuossa jo, että se muutos on hyvin pitkälti, että miten niin kuin koko johto, jokaisella tasolla niin kuin tämä johtaminen, minkälaiset tukirakenteet on rakennettu. Esimerkiksi tähän niin kuin sähköiseen asiointiin ja tämän teknologian käyttöönottoon niin on tehty siellä semmoisia tiimejä, jotka sitten on mukana siinä. Ja se tuki on 24 tuntia ja tämä tämmöinen tämmöinen kokonaisuus tässä, että se ei ole vaan sitä, että heitetään ne välineet jonnekin, vaan koulutetaan, valmennetaan, mietitään, mikä on se tukijärjestelmä, jolla tämä pysyy niin kuin kasassa sitten tämä systeemi.
Joo, ja useinhan, niin kuin sanoit, että enemmänkin voisi muistaa ja kiittää, niin ihan pelkkä kiitos on monelle se hyvin tärkeä sana, ja sitä tuntuu ainakin itsekin liian vähän sitä käyttää. Mutta voitaisiko ottaa tähän yleisöstä? Olisiko täällä yleisössä joku, joka haluaa kysyä jostain asiasta tai antaa omia kommentteja tähän jatkuvan kehittämisen tielle? Me voidaan heitellä näitä mikrofoneja, nämä on tämmöiset heitettävät. Sitten unohdin vielä sanoa, että meillä on tämmöiset niin kuin lean, tämmöisen tyyppisen jatkuvan parantamiseen niin koulutettu myös yli 20 valmentajaa ja palvelumuotoiluun semmoiset, jotka on siellä yksiköissä, jotka tukee tätä. Ja sitten meidän kehittämisyksikössä on myös, jota voi niin kuin, tavallaan tilata sitten myös näihin asioihin vielä eri tavoin. Eli tosiaan panostettu tähän kehittämisen tukeen. Niin oliko yleisöltä joku kysymys tai kommentti tähän väliin? No jos lämmitellään tällä, mikä on tänne viestiseinälle tullut, eli kysymys Merjalle. Miten Exotessa lähimiestyö on resurssoitu, jos se on kehittämisen kulmakivi ja mahdollistaja arjessa työyhteisöissä? No, meillä on tavallaan kaksi tasoa, että on tämmöiset tiimin vetäjät olemassa, jotka on pienemmälle joukolle, mutta sitten niin kuin varsinainen hallinnollinen esimies johtaa sitten isompaa kokonaisuutta, ja sitten on tämmöiset palvelupäälliköt sitten sen puoleen, että tämä tiimien koko on semmoista. Siellä on semmoinen 20, no keskimäärin, siellä voi olla vähän isompia ja pienempiäkin sitten niitä, että sen tyyppisesti. Mutta sitä haetaan, että ei me ole ensimmäisellä kerralla siinäkään, niin kuin, että se on sitä jatkuvaa parantamista, haetaan sitä kokoa muotoa ja mallia koko ajan. Joo, Matti. Hei, siitä teidän loistavasta ajatuksesta, että asiakkaan asettamat tavoitteet pitää aina kirjata ja niitä kohti sitten pyrkiä, niin oletteko siinä tulleet paremmiksi ja sitten siinä, että niitä tavoitteita myös saavutetaan? No kyllä yritämme jatkuvasti myös sitä parantaa ja tosiaan niin kuin tässä asiakassuunnitelmassa niin kuin tämä asiakkaan tavoitteet ohjaa tätä toimintaa. Ja esimerkiksi kuntoutuksessa meillä oli sellainen tavoite, että 4 tuntia ja kaikkina 7 päivänä viikossa pitää olla sitä toimintakykyä ylläpitävää. Tämän vuoden tavoite on 6, koska 4 alettiin jo saavuttaa, niin siitä että sillä lailla mennään eteenpäin. Mutta sitten kotihoidon osalta myös, että tämmöinen se asiakkaan oma tavoite, niin sehän voi olla ihan jotain muuta. Ei se tarvitse olla, että tämmöinen, että toimintakyky paranee. Se ei riitä tavoitteeksi, vaan se voi olla vaikka, että pääsen Lappeenrannan torille. Että toimintakykyni on sen verran parempi, että pääsen Lappeenrannan torille ja sitten sen tiimin tehtävä on tukea sitä niin, että päästään sinne torille sitten eri tavoin. Pitää katsoa, onko rahaa mennä torille, mitä siellä tehdään. Pitää katsoa, että miten sinne päästään. Voidaanko istua ensin, että pystyy menemään vaikka taksilla, vai pääsisikö sinne kävellen, tai pääseekö siellä liikkumaan millä tavoin. Ja tätä visualisointia myös käytetään niin kuin paljon. Esimerkiksi tiimit nyt, kun siellä on tämmöinen kotikuntoutuksen arviointijakso, niin siellä tiimin seinällä on nämä, jotka on siinä sillä jaksolla, ja siellä näkyy ne tavoitteet ja se edistyminen, että onko vaikka rollaattorista tai pyörätuolista rollaattoriin, tai mikä on tiettyjä tämmöisiä kuvallisia viestiä myös siitä, että yhdellä katsauksella näkee sen koko tilanteen siitä sitten. Joo, eli monenlaisia keinoja on käytetty, ja toi on musta ihana kuulla toi, että asetetaan se tavoite esimerkiksi torilla käynti, joka on jotenkin paljon mielekkäämpi kuin se, että toimintakyky paranee. Ja siinä tulee tavallaan se mittauskin ja arviointi samalla siihen mukaan. Olisiko vielä kysymyksiä? Joo, mä haluaisin kysyä sitä, että varmaan Exotessa moni asia kehittämisessä on onnistunut, mutta joskus pitää jonkun epäonnistuakin, ettei ei mene ihan nappiin. Niin miten te vältätte sit sen, ettei aleta syyttelemään, kun aina se syyllinenkin pitää sitten löytää, ja miten siitä sitten päästään niinku eteenpäin, ettei tule semmoinen syyttelyn kierre, vaan että pystytään jatkamaan ja ottamaan ehkä takaisinpäin yksi askel? Joo, no tätä
tämä on totta, että välillä niin kuin tulee sillä lailla, mutta että pyritään niin kuin siihen ilmapiirit kertomaan se jo, kun lähdetään, että on niin kuin lupa epäonnistua. Mutta että leikkinen, jos ei muita löyty syntipukkia, niin kyllä minä otan sitten sen syntipukin rooli, niin sitten muut saa jatkaa ihan sitä työtänsä siinä tehdä. Että sillä lailla, että yritetään, että ei ole yhtä oikeaa tapaa, mutta kuitenkin, että voi hyvin avoimesti kertoa sen asian. Mutta useinhan siinä käy niin, että vähän aikaa pyöritään siinä syyllisen etsimisen tämmöisessä moodissa, ennen kuin uskalletaan niin kuin katsoa, että hetkinen, että oli mitä tahtoja, niin tästä on päästävä eteenpäin ja miten sitten päästään. Joo, tämä on varmasti totta, että välillä tulee tällaisiakin tilanteita. Mä kysyisin ihan itse tällaisen oman äänestyksen, että käsi ylös nyt niiltä osallistujilta, jotka on välillä sitä mieltä, että apua, mä en jaksa taas kehittyä ja mennä eteenpäin. Löytyykö? Muutama rohkee. Tämä on kiva, täällä on ainakin kehittävä ja innokasta porukka. Mutta oliko Kaarelilla jotain kysymyksiä tullut viestiseinään? No täällä on ainakin tämmöinen, kaivataan vähän vinkkiä siihen, että miten ylinjohto pysyisi kärryillä siitä käytännön työstä, eli kuinka ylimmät pomot saadaan jalkautumaan aidosti käytännön työhön säännöllisesti, ja entä poliitikot? No sitten täytyy niin kuin mun mielestä nähdä, että mitä se tarkoittaa se sinne jalkautuminen, että ei voi, jokainen ei varmaan voi mennä niin kuin eri tavoin, mutta tavallaan se, että tullaan myös kertomaan, niin kuin se, ne tiimit tulee kertomaan sitten niistä asioista sellaiseen, että meillä on esimerkiksi näihin hankkeisiin kytketty semmoinen vuosikello, jossa kun joku projekti on menossa, niin se projektihenkilöstö tulee kertomaan toimitusjohtajalle asti sitä asiaa, tai meidän johtoryhmää, mutta meillä on myös tämmöinen pajahuoneessa tapahtuva tämmöinen, eli paja on jatkuvan palvelujen parantaminen, niin siihen ihan niistä asioista, ja siinä voi olla vaikka useampi hanke samalla menossa. Mutta on myös sitä ihan jalkautumista sitten tapahtuu myös, että joskus se on terveellistä käydä, että ihan katsomassa livenä siellä, että mitä se oikeasti tarkoittaa tämä asia. En näkisi sitä, että ihan jatkuvasti ja säännöllisesti, että meidän ammattilaisten tehtävä on myös osata viestiä se asia. Mikä on se ydintehtävä? Et ei ainoastaan sillä tavoin, että viedään sinne työn, vaan jollain muulla tavoin myös. Ja iltapäivällähän tämä alkaakin tällä viestinnän merkityksellä, että se tärkeä asia, jonka nostit esille. Oliko Kaare vielä jotain? No ehkä tuohon haluttiin vielä vähän jatkokommenttia tuohon, että no miten ne pomot ja poliitikot sitten saadaan kutsumaan sitä henkilöstöä kuulemaan, että jos ongelma onkin siellä yläpäässä tavallaan. No henkilöstö voi kutsua myös. Se voi olla niin. Että se voi tapahtua myös niin päin, että kummin puolin vaan. Eli puolin ja toisin. Olisiko vielä yleisöstä joku, teillä on varmasti monilla todella hyviä kehittämiskokemuksia ja onnistumisia, mutta onko joku, joka haluaisi jakaa tänne? Mutta Anja voi nyt ensin sanoa, en tiedä, haluatko jakaa hyvän kokemuksen tai jotain muuta? Ei, kyllä minulla oli kysymys itse asiassa Merjalle siitä, että kun tuossa oli puhetta näistä odotuksista, että mitä asiakkaat odottaa ja mitä väestö odottaa, ja teillä on tämmöinen hyvin kehittämismyönteinen tämä teidän maakunta, niin mitenkä te hoidatte nämä odotusasiat näissä kehittämishankkeissa? Joo, no meillä on juuri tämmöinen osallisuusohjelma vähän valmistunut siihen tähän, miten kokemusasiakkaita ja muita otetaan mukaan sitten näihin asioihin ja muuten, mutta kyllä se on se viestintä ja yhdessä kulkeminen ja kertominen, että välillä tulee liian vähän käytyä niitä asioita. Ja sitten myös niin kuin näiden esimerkiksi vanhusneuvostojen ja erilaisten kehittäjä, tämmöisen vertaiskehittäjien ottaminen mukaan siihen kehittämishankkeeseen niin on yksi niin kuin semmoinen, näkisin sen erittäin tärkeänä asiana. Samoin kuin se koko maakuntaa koskeva vanhusneuvostojen kytkeminen niin kuin sillä lailla, että he tietää, missä ollaan. Että se on sitä keskustelua. Välillä se menee niin kuin eri tavoin niin kuin tässä, mutta että se mukaan ottaminen on minun mielestä se yksi ensimmäinen askel. Että pitää rohkeasti ottaa mukaan, vaikka siellä olisi erilaisia näkemyksiä asiasta. Koska se erilaisuushan tuo sitä rikkautta. Mitä siinä olisi kehittämistä, jos me kaikki oltaisiin samaa mieltä ja aina olisi samat tavoitteet, vaan se erilaisuus tuo sitä rikkautta siihen työhön.
Joo, ja hyvä pomohan palkkaa erilaisia ihmisiä just kehittyäkseen ja koko ympäristöä kehittääkseen. Oliko kysymyksiä Merjalla tai oliko joku, joka haluaa todella nyt jakaa täällä sellaisen hyvän kokemuksen? Tai huononkin tietysti. Nyt on hiljasta, eli onko Merja vielä jotain haluaisit tässä lopuksi sanoa? Mä olen aika monessa paikassa täällä maakunnissa vierailu ja tiedän, että teille jokaisella on hyviä kokemuksia, että rohkeasti niitä jakamaan ja jatkamaan sitä työtä sillä lailla, että sitä kautta niin kuin pääsee eteenpäin. Joo, kiitos. Kiitos. Joo, hyvää iltapäivää minunkin puolestani. Olen tosiaan Prokkola Susanna Siun Sotesta. Ja mehän aloitettiin tuossa, meidän Siun Soten toiminta käynnistyi viime vuoden alussa, että tässä vähän sellaista katsausta viime vuoteen. Ajattelin puhua pikkusen vilasta tuohon tosiaan viime vuoden toimintaan, ehkä itsellekin vielä vähän jäsentymätön, että mitä se oikein kaikkea tapahtuikaan. Ja toinen asia, mitä haluan korostaa, on tämä sisäinen viestintä, meidän omat työntekijät, niiden rooli tässä muutoksessa. Ja sitten vielä, kun mennään vähän isommille kierroksille, niin miten meidän julkisorganisaatio, no niin kuin yleisesti, tämä on koko Suomessa, pannaan aikamoiseen mylläkkään meidän totutut tavat järjestää palvelut. Ihan lyhkäisesti meidän organisaatiosta, eli Siun Sote, Pohjois-Karjalan sosiaali- ja terveyspalvelujen kuntayhtymä. Me järjestetään sosiaali- ja terveyspalvelut Pohjois-Karjalan maakunnassa ja Heinävedellä. Tuotetaan myös suurimmaksi osaksi. Meillä on kaksi kuntaa, jossa on sote-kokonaisulkoistus. Meidän kuntayhtymään kuuluu myös pelastuslaitos ja ympäristöterveydenhuolto. Eli meillä on sosiaalityöntekijät, lääkärit, hoitajat, kouluterkat, eläinlääkärit, terveystarkastajat, palomiehet, ensihoitajat. Meillä on aikamoinen putiikki. Oikeastaan niin kuin isoin asia sen muutoksen kannalta on se, että käytännössä meillä yhdistyi 17 eri organisaatiota ja vähintään yhtä monta erilaista toimintakulttuuria. Jokaisessa kunnassa oli aiemmin omat tapansa tehdä asioita. Oli omat organisaatiokulttuurit, sosiaali- ja terveydenhuollolla saattoi saman kunnan sisällä olla vähän erilaiset tavat. Ja vuosi aikaa tehdä yhdessä, niin ei ole vielä kovinkaan pitkä aika, että varmasti meillä on vielä paljon matkaa edessä ennen kuin voi puhua, että meillä on Siun Soten organisaatiokulttuuri. Lyhyesti siitä, mitä me tehtiin ennen vuotta 2017. Me aloitettiin valmistelu 2014 ja meillä oli viestintä mukana heti alusta alkaen. Periaatteena se, että kerrotaan avoimesti. Kerrotaan avoimesti, mitä suunnitellaan, mitä valmistellaan, mitä tuleman pitää. Otetaan asukkaat, otetaan henkilöstö mukaan siihen tekemään. Ja tämä johti oikeastaan siihen, että meillä jo ennen 17 vuotta meillä alkoi olla tiettyjä vakiintuneita asioita. Meillä oli nimi olemassa. Se oli jo aika hyvin niin kuin media tarttunut ja käytti sitä. Se alkoi olla silleen jollakin tavalla tuttu. Meillä oli tavat tavoittaa meidän henkilöstö. Meillä oli tapoja, keinoja tavoittaa asiakkaat ja asukkaat, kuntalaiset. Meillä oli myös leivottu media sillä tavalla, että me oltiin taustatettu niille ja kerrottu mitä tulee. Ja ne oli aika hyvin tietoisia. Siitä oli huomattavasti etua, koska tositoimet alkoi 1.1.2017. Nostin tuohon vähän tuommoisia lukuja, näin niin kuin viestintäyksikön näkökulmasta tunnuslukuja. Kuinka paljon meiltä lähtee mediatiedotteita? Vuonna 2016 me lähetettiin Siun Soten niin kuin valmistelusta noin 30 sen koko vuoden aikana. Viime vuonna me ollaan tuutettu pihalle 100 tiedotetta. Se on melkein 2 tiedotetta viikossa, se on aika paljon. Meidän verkkosivujen kävijämäärät on pompsahtanut tosi paljon. Me ollaan viime vuonna rakennettu verkkosivut. Sinne on tullut ne palvelut. Ne löytyy meidän verkkosivulta, nyt ei kunnista. Meidän henkilöstö on löytänyt myös meidän yhteiset kanavat.
joulukuussa 2015 itse asiassa, ei kun 2016, 12 000 käyntiä kuussa oli meidän Intrassa. Tällä hetkellä siellä on 80 000 käyntiä kuussa. Eli vähitellen ihmiset löytää ne meidän paikat, missä meillä tieto liikkuu. Me on laitettu henkilöstölle viikoittain sähköistä uutiskirjettä koko viime vuoden ajan. Se on ollut semmoinen oikeastaan sisäheittokanava meidän yhteisiin tuonne Intraan esimerkiksi. Sillä ollaan ohjattu myös sitten tähän tulevan maakuntauudistuksen sivulle. Eli sillä on niin kuin vähän varmistettu, että se pompsahtaa sun sähköpostiin, etkä voi muuten perua sitä. Saat deletoja kyllä, se on niin kuin omissa käsissä, mutta ainakin se muistuttaa asia olemassaolosta. Uutena asiana ollaan tehty myös 2 kertaa vuodessa tiedotuslehti, jaettu joka ikisen kotitalouteen. Ensimmäinen lehti tuli tammikuussa, tuli ja tuli. Jakelu valitettavasti meni tosi paljon pieleen. Siinä oli isoja ongelmia, eikä mennytkään joka paikkaan. Ja siitä tuli iso poru. Toinen lehti oletettavasti meni perille, koska siitä ei ole tullut enää palautetta. Yleensähän näin käy, että kun menee pieleen, niin silloin annetaan palautetta, mutta kun on hyvä, niin ei kukaan musta sano mitään. Mutta sitten myös se sisällöllinen muutos. Silloin 2016 valmisteluvaiheessa kerrottiin aika ylätasoasioita. Ja viime vuoden aikana me on ruvettu kertoa sitä konkreettista asiaa niistä palveluista. Mitä niille tapahtuu, mitä muuttuu. Ja myös sisäisesti. 2016 valmisteluvaiheessa kerrottiin, toimitusjohtaja valittu, johtavat viranhaltijat valittu. Viime vuoden ajan me ollaan kerrottu, että henkilöstöedu muuttuu tällä tavalla. Tällainen uusi toimintaohje. Jotkut tietojärjestelmät muuttuu tällä tavalla. Todella paljon ollut semmoista muutosta myös meidän henkilöstön niin kuin työnteon tavoissa. Ja sitten kun katsoo, mikä on ollut mediassa pinnalla vuonna 2017, niin ikäihmisten palvelut. Se varmaan johtuu siitä, että siellä oli näkyviä muutoksia, mitä tapahtui. Ja sanoisin, että ehkä ikäihmiset on sellainen aihe, joka vetoaa tunteisiin. Jokaisella on omaisia. Jokainen tietää itse olevansa jossain vaiheessa ikäihminen. Ja jokainen tietää itse tarvitsemansa joskus niitä palveluita. Se varmaan pelottaa, että entä jos joutuu niinku heitteille? Entä jos itse vanhana joutuukin semmoiseen tilanteeseen, että ei saa palvelua tai saa huonoa palvelua. Ja oikeastaan se viime vuoden juttu on ollut se, että muutos alkaa oikeasti kiinnostaa, kun se koskee. Mä laitoin tuohon nimenomaan koskee, en koskettaa, vaan se koskee, se sattuu. Osuu omaan nilkkaan, ei omaan nilkkaan sillä tavalla, vaan se osuu omalle kohdalle. Nämä on kaikki asioita, joita me on tehty viime vuonna. Me on yhtenäistetty meidän maksut. No, sehän sattuu sitä, jolle se maksu sitten nousee. Ne kriteerit, me ollaan yhtenäistetty ne kriteerit. Ja kukaan ei varmaan kyseenalaista sitä, että yhdenvertaisuus olisi hyvä periaate, mutta anna se olla, kun se yhdenvertaisuus tarkoittaakin sitä, että se minä en saakaan enää samaa mitä ennen. Yhteystiedot, kun ne muuttuu, niin miten sitten löytyy, mistä löytyy tieto, missä löytyy, henkilökunta kysyy, mistä me tilataan meidän leimasimet. Asiakkaat kysyy, mihin mä nyt soitan, mistä tilataan postimerkkejä. Eli organisaation muutos näin valtava, se pistää tosi monet asiat ihan siinä perustyönteossa ihan sekaisin. Joutuu etsiin aivan niistä perusasioista lähtien, että kuinka tämä homma toimii. Ja kun joku toimipaikka menee kiinni, sekin me on tehty. Ja sidosryhmille asioita tehdään eri tavalla, joutan kilpailuttaa, ollaan aika erilaisissa kuvioissa kuin aiemmin kunnissa. Ja se talouspuoli. Meilläkin on
kuntien omistajien asettama talousraami, joka on meille sitova. Se on erilainen juttu kuin aiemmin. Se on ehkä semmoinen, mitä on ehkä me henkilökunnan vaikea jopa hyväksyä, että näin on. Ja on meistä hyviäkin asioita kirjoitettu. On, totta kai. Meillä on kirjoitettu hyviä juttuja meidän päivystyksestä ja on kirjoitettu hyviä juttuja meidän piloteista, mitä ensihoidossa pilotoitu. On kirjoitettu kivoja juttuja perhehoidosta, mutta no äskeiset asiat oli niitä, joista se keskustelu viriää. Se on varmaan sillä tavalla, että ihmiset olettaa, se oletusarvo julkiselle sektorille on se, että palvelut on hyviä. Ja se, että joku paranee, niin se ei ole niin kuin mikään juttu, koska niinhän se nyt menee. Mutta sen sijaan se, että jos jotakin niin kuin lähtee pois, niin se on aina se niin kuin iso juttu. Ja itse olen henkilökohtaisesti pähkinyt nimenomaan näissä ikäihmisten palveluissa ne muutokset, mitä mä oon tehnyt, tai me on tehty. Niin nehän on liittynyt siihen, että me halutaan keventää sitä palvelurakennetta. Me halutaan siirtää sitä resurssia sinne kotona pärjäämiseen, kotihoitoon sinne. Ja sehän tarkoittaa sitten muutosta niin kuin seiniin. Ja vaikka et itse niin kuin käyttäisikään jotakin, sä näet, että tuossa on terveyskeskuksen vuodeosasto. Se on näkyvä merkki maastossa. Siinä se on se palvelu. Jos semmoinen laitetaan kiinni, niin se on näkyvä merkki, että nyt se palvelu lähti pois. Ja kun muutos tarkoittaa sitä, että se siirtyykin sinne niin kuin tavallaan näkymättömiin. Se tulee kotiin. Sen voi saada verkosta. Se on aina se niin kuin käyttäjän oma kokemus. Se ei näy enää sillä kylän raitilla välttämättä. Niin siinä on mun mielestä haaste. Siinä on tosi iso haaste siinä, että me onnistutaan sitten kertoa niistä muutoksista sillä tavalla, että ne ihmisten mielikuvat muuttuu. Että ne ei enää mieltäskään, että toi pömpeli tuossa on se palvelu, vaan palvelu voi olla muutakin. Ja usko siihen, että kyllä se palvelu sieltä löytyy, vaikkei se näykkää siinä niin kuin tienposkessa. Ja sitten se, että miten se todennetaan se muutos. Miten se todistetaan, että kun sanotaan, että tätä ei tarvita, koska me siirretään ne resurssit tekemään tätä. Miten se todistetaan, miten me todennetaan se asia, että se oikeasti toimii. Ja se uskottavuus, mitä se asiakas ihan oikeasti kohtaa, niin se on se niin kuin oikeasti se keskeisin viestinnän haaste. Minä voin tiedottaa yhtä sun toistakin asiaa. Jos se ei oikeasti ole niin, niin sillä viestinnällä ei ole mitään merkitystä. Ja tästä päästäänkin siihen, että kuka on oikeasti organisaatiossa se tärkein viestiä. Kun meet City Markettiin ja et tiedä, mistä vasara löytyy, niin tarraat sieltä myyjän hihasta. Ja totta kai sä oletat, että vaikka se nyt olisi heavy-osaston myyjä, niin se suunnilleen tietää, missä sillä vasarat löytyy. Tai löytyykö niitä vasaroita. Sama juttu. Ihmiset olettaa, että jos olet Siunsoten työntekijä, niin kyllä sä tiedät, mitä Siunsote tekee. Ja tämän takia minun mielestä se oma henkilökunta on ihan niin kuin kaikkein tärkein. Jos me halutaan, paljon me puhutaan siitä, että meidän täytyy selittää asukkaille ja asiakkaille, miten nämä palvelut muuttuu. Kyllä meidän pitää ensimmäiseksi selittää se meidän omille työntekijöille, koska ne joutuu selittämään sen niille asiakkaille. Ja olen paljon miettinyt, että meilläkin on järjestetty infotilaisuuksia isommista asioista tiedotusvälineille, yrittäjille, muille sidosryhmille. Oikeastaan, miksi me ei mukaan panosteta siihen omaan henkilökuntaan vähintään yhtä paljon? Ja tässä on paljon puhuttu niistä asiakaspalveluneuvonnoista ja näistä. Niin siinähän se on se niin kuin aivan ykkösporukka, jonka pitäisi ymmärtää, mihin me tähdätään. Mitä me näillä muutoksilla halutaan, mikä niiden taustalla on, koska sinne ne ihmiset soittaa. Sieltä ne kysyy, olipa se asia ihan mikä tahansa, niin sieltä ne kysyy.
Sitten vielä se, että me pistetään tosiaan Suomessa aikamoiseen jumppaan kaikki se, mihin me on totuttu. Ja onko se oikeastaan semmoinen asia, että tarvitseeko kuntalaisen loppujen lopuksi tietää, että kuka nyt järjesti ja kuka tuotti ja missä se nyt oli ja mikä se www-osoite oli? Kannattaa miettiä, koska sitten näissä ikäihmisten palveluissa nimenomaan tulee vastaan tytär Espoosta. Minullekin on soittanut tytär Espoosta viime vuoden alkupuolella. Tytär Espoosta oli kuullut jotain sekavaa siitä, että jotakin täällä Pohjois-Karjalassa on niinku tapahtunut, ja hän niinku yritti etsiä ihmistä, joka osaisi kertoa äitinsä asioista. Ja vaikka me oltiin Pohjois-Karjalan sisällä paljon kerrottu, lähetetty niitä joka kotiin lähetettyjä lehtisiä ja vaikka mitä, niin se tytär Espoosta sitä saa. Ei se lue meidän maakuntalehteen, ei se saa sitä meidän joka talouteen jaettavaa, ei se, miksi se tulisi käymään kauheasti jossakin Pohjois-Karjalan verkkosivuilla. Hän asuu siellä, missä asuu. Hän tietää, missä hänen läheisensä asuu. Ja siitä päästäänkin siihen, että oikeastaan sen lisäksi, että se meidän oma henkilökunta pitäisi olla hyvin leivottu tähän meidän muutokseen, niin itse asiassa ne meidän entiset kunnat, myös niissä tarvitsisi olla haisu siitä, että mitä me oikein tehdään tällä soteessa. Mun mielestä tässä niin kuin muutosviestinnässä, palvelujen muutoksessa, niin tarvitsee ajatella hyvin niin kuin monelta kantilta. Ja ottaa se, minä peräänkuulutan sellaista yhteisvastuuta. Kaikkein huonoin vastaus on se, että ei kuulu mulle, tai että en välitä edes tästä asiasta, koska se ei kuulu minun vastuualueelleni. Minä selvitin tyttärelle Espoosta, mikä se homma on, vaikka se oikeasti minulle kuulu. Mutta mun mielestä just siinä muutosvaiheessa se on sitä, mitä oikeastaan joka ikisen pitää tehdä sen yhteisen homman eteen. Ja ehdottomasti isoa peukkua niille ohjaus- ja neuvonta keskitetyille palveluille. Niistä on varmasti just se tytär Espoosta. Se hyötyy siitä, että sillä on yksinkertainen paikka, mihin ottaa yhteyttä. Ja sitten vielä se, että kun me muutetaan organisaatiot, me muutetaan niiden nimet, kannattaa panostaa siihen, ettei lähde niin kuin joka asialle perustaan jotakin omaa, vaan rauhassa rakentaa niitä sen uuden organisaation yhteisiä viestintäkanavia. Se ei tapahdu päivässä, se ei tapahdu kuukausissa, se ei tapahdu vuodessa. Mutta se tapahtuu vaan sillä tavalla, että niinku porukalla tehdään sen yhteisen homman eteen sitä juttua. Ja se yhteistyö sinne kuntien kanssa. Myös sille kuntiin tarvitsee olla. Siellä on niitä neuvontapisteitä, puhelinvaihteita. Myös niiden pitää osata neuvoa asiakasta eteenpäin. Jolloin lopputulos. Milloin muutosviestintä alkaa? Kyllä se kannattaa aloittaa mahdollisimman ajoissa. Kannattaa hyödyntää se valmisteluvaihe ennen kuin se organisaatio on toiminnassa. Kannattaa tehdä kaikki, mitä pystyy. Silloin luoda se pohja, koska sitten kun se muutos oikeasti rupeaa todentumaan, kun rupeaa koskemaan ja sattumaan, niin sitten tulee sitä rökitystä. Siihen kannattaa olla varautunut. On helpottaa huomattavasti, että on tehnyt jo jotakin ennakkoa. Ja siinä rökitysvaiheessa se sisäinen viestintä ei välttämättä niinkään, okei, tekstiviestipalstalla roiskuu, mutta kannattaako lähteä korjaamaan tekstiviestipalstaa? Vai onko se ykkösjuttu se, että pitää sen niin kuin oman organisaationsa ja henkilöstönsä tietoisena? Koska nehän joutuu ottaa myös sitä asiakaspalautetta vastaan ja kestään sitä. Ja heillä tarvitsee olla niin kuin järkeviä vastauksia siihen, että miksi me tehdään näin. Perusasiat, yhteystiedot, sen kanssa me ollaan tapeltu, siksi minä nostan näinkin tavallaan minimaalisen asian, mutta ei se ole minimaalinen.
ihmiset tarvitsee, niiden tarvitsee se yhteys. Vaihtopa meillä mitkä puhelinjärjestelmät tahansa, niin siihen panostaminen, yhteystiedot. Ja sitten tuo viimeinen juttu tuolla, tämä on oikeastaan se viesti kaikille meille, jotka toimitaan näissä organisaatioissa, älkää siiloutuko. Tarkoitus on saada aikaa integraatio. Mä pikkusen ehkä havaitsen sitä meidän organisaatiosta. Me on tehty muutos, laitettu hynttytä yhteen ja on nyt ruvettu tekemään uudestaan semmoista. Me tehdään näitä palveluita, nämä on meidän juttu ja nämä on meidän juttu. Ja sitten nämä jokainen haluaa, ruvennut miettimään, että miten me nyt viestittäisiin tämä asia paremmin. Ja jokainen rupeaa miettimään, voisiko meillä olla tämmöinen, voisiko meillä olla tämmöinen, voisiko meillä olla tämmöinen tälle meidän kohderyhmälle. Mutta kun se ihminen saattaa käyttää niitä kaikkia palveluita, niin ei sitä paljon auta se, että on niinku 50 eri Facebook-kanavaa esimerkiksi. Näin. Eli pointti, tee asiat helpoksi sille, joka niitä palveluja käyttää. Ajattelepa omalle kohdallesi. Siinä on ehkä se minun keskeinen viesti. Kiitos. No niin. Tämä onko esitys valmiina ja ääni kuuluu. Kuuluuko tämä mun mikistä vai jostakin muualta? Se kuuluu täältä. Lisääänet. Joo, otan tuntas. Hyvä. Kiitos Susannalle, oli tosi mielenkiintoista kuulla teidän viestinnästä ja niin kuin tuossa muutama sana vaihdettiin, niin nämä on isoja kokonaisuuksia ja käytännön arki on aina vähän erilaista kuin sitten nämä periaatteet, miten voisi ja miten tiedetään, että pitäisi tehdä. Eli vielä tervehdys munkin puolesta tähän iltapäivään. Mä oon Laura Vuoriokuokka ja viestintätoimisto Kaiku Helsingissä toimin viestintävalmentajana ja hyvin monenlaista viestinnän kehittämistyötä asiakkaiden kanssa teen ja erittäin paljon julkishallinnon puolella. Et mulla on 15 vuoden virkamiesura ennen tätä valmentajauraa, niin sillä tavalla tuttua tämä julkishallinnon puoli. Mutta pitämättä puheitta lähdetään katsomaan vähän sitä muutosviestintää. Ja tässä puhun aika semmoisella yleisellä tasolla ja kuten Susannakin tuossa mainitsi, että ketkä on niitä tärkeimpiä viestiöitä, niin ihan todella voisi ajatella niin, että jokainen meistä on viestiä. Ja tässä mun esityksen aikana voitte miettiä niin kuin omalta kohdalta, että olisiko näissä jotakin sellaisia vinkkejä, jotakin hyötyä, mitä just minä voisin viedä siinä omassa työssäni eteenpäin. Että ei aina ajatella, että se viestintä kuuluu sinne viestintäyksikölle, vaan näin, että jokainen kohtaaminen ja jokainen tekee sitä viestintää päivittäin. Mä oon jakanut tämän esitykseni tämmöiseen kolmeen teemaan. Ja ensimmäisessä kohdassa käsittelen varhaista vuorovaikutusta. Ei liity vauvoihin tai voi liittyä niihinkin, mutta tässä herätellään vähän sitä, että mistä tunnistetaan ne kohderyhmät, joita meillä ihan oikeasti on, että kenelle meidän pitää se viesti saada perille. Sitten kakkosessa vähän sitä viestinnän niin kuin rakennetta, että minkälainen on semmoinen selkeä ja hyvä viesti, joka on sitten mahdollisimman hyvä saada perille ja millä keinoin. Ja sitten kolmosessa vielä kehittämisnäkökulma ja puhutaan vähän palautteen hyödyntämisestä. Näin. Eli ensimmäinen kohta, mikä on tosi tärkeää kaikessa viestinnässä ja erityisesti muutosviestinnässä, on tämmöinen varhainen vuorovaikutus. Ja oikeastaan tarkoitan sillä sitä, että joku asia tehdään pikkuhiljaa, rauhassa, sopivassa määrin, tutummaksi näille ihmisille, ketä se asia koskee. Jos ajatellaan ihan mitä tahansa asiaa, niin yleensä se, että joku asia tuntuu tutulta, niin se myös tuntuu sellaiselta, että siihen voi luottaa siihen asiaan. Eli varhainen vuorovaikutus on yhtä kuin se luottamuksen rakentaminen siitä asiasta. Mitä varhaisemmassa vaiheessa me pystytään aloittamaan pikkuhiljaa
viestintä näistä tulevista muutoksista, niin me rakennetaan sitä luottamusta niitä asioita kohtaan ja niitä tulevia muutoksia kohtaan. Tällaisissa muutoksissa aina pyritään saamaan ihmisten arkeen niitä muutoksia, että joku toiminta arjessa siinä sen ihmisen elämässä tulee muuttumaan. Ja sen takia meidän täytyy tietää, että minkälainen se arki on, johon niitä muutoksia aiotaan tehdä. Eli minkälaista elämää se arki on, mitä asioita siihen kuuluu, mitkä asiat siinä tulee siinä arjessa muuttumaan. Ja meidän täytyy tuntea sen ihmisen arki. Että tämä on semmoista niin kuin vastavuorosta varhaista vuorovaikutusta. Eli yhtä lailla siinä, kun meidän pitää yrittää sinne niille ihmisille, ketä muutokset koskee, niin kertoa mahdollisimman varhaisessa vaiheessa, niin meidän tehtävä on myös mahdollisimman varhaisessa vaiheessa ottaa selvää, että me todella tiedetään, että kenelle me ollaan viestimässä. Ja tämä mun varhainen vuorovaikutus kun teema niin nousee sieltä, kun puhutaan vauva-aikana, kuinka tärkeää on luoda näitä varhaisen vuorovaikutuksen niin kuin positiivisia kokemuksia, niin ihan sama missä tahansa elämänvaiheessa, niin jonkun asian eteen töiden tekeminen, että se tulee tutummaksi, niin rakentaa sitä luottamusta. Hyvä. Kohderyhmän tunnistamisesta, siitä kuinka tärkeää se on, niin tässä on nyt kaksi kuvaa, ja tuossa mustavalkoisessa kuvassa meillä on kohderyhmää, meillä on yleisöä, joille me halutaan sitä viestiä viedä eteenpäin, mutta me ei tuosta vielä pystytä sanomaan yhtään, että minkälaista näiden ihmisten arki on. Ehkä voidaan ajatella, että jollakin alueella se on aika verkkaista, jollakin alueella se on aina kiireistä, asuinalueen mukaan esimerkiksi. Mutta sitten siellä nousee nämä yksilöt, joka on tässä värikkeessä kuvassa nostettu yksi yksilö sieltä koko porukasta esille. Ja meidän täytyy tuntea hänen arkensa ja sitten myös näiden kaikkien muiden yksilöiden arki. Eli mahdollisimman konkreettisesti pitäisi pystyä palastelemaan se kohdeyleisö, että ketä kaikkia siellä ihan oikeasti on ja minkälaisia ihmisiä nämä on. Siitä me päästään sitten viestinnässä eteenpäin valitsemaan niitä viestintäkeinoja, viestintätapoja, viestintäkanavia. Vasta sitten, kun me tiedetään, että minkälaisia ihmisiä siellä kohderyhmässä ihan oikeasti on ja mitä he heidän arjessaan puuhaavat, niin me tiedetään, että miten me voidaan nämä ihmiset tavoittaa, minkälaisella viestillä ja minkälaisessa kanavassa se on mahdollista, niin että tämä ihminen tulee kuulluksi tässä muutosviestinnässä. Olisiko tästä ensimmäisestä osuudesta, kohderyhmän tunnistamisesta, varhaisesta vuorovaikutuksesta, tuleeko teillä jotakin mieleen? Minua saa keskeyttää keskenkin, en pahastu. Ei tarvitse jättää loppuun kysymyksiä. Jos herää tässä kesken kaiken, niin kysykää vaan. Jos ei, niin mennään sitten kakkosvaiheeseen. Eli me on tunnistettu ne kohderyhmät. Tiedetään, ketä siellä ihmisissä on, ketä me halutaan tavoittaa ja minkälaista arkea he viettävät. Niin siltä pohjalta pystytään alkaa rakentamaan sitten niitä varsinaisia viestejä. Ja tietenkin tämmöisissä hankkeissa, niin kuin kaikki tiedätte, ja minäkin tiedän jonkin verran, niin sitä materiaalia on ihan valtavasti, ja sitä tuotetaan koko ajan, ja hankeraportit on 800 sivuisia. Mutta jotenkin pitäisi pystyä mahdollisimman varhaisessa vaiheessa erottamaan semmoinen selkeä, konkreettinen ydinviesti, jossa kerrotaan positiivisella tavalla, että miksi tämä muutos tehdään. Semmoinen, johon on helppo samaistua ja se on helppo muistaa. Eli pystytään niin kuin palastelemaan siitä valtavasta määrästä niin se yksi konkreettinen ydinviesti, jolla mennään eteenpäin. Se on tosi tärkeää. Sitten tietenkin se, että koska me viestitään, kuinka usein tätä ydinviestiä kannattaa toistaa, ja millä tavalla se ydinviesti muotoillaan. Paljon puhutaan nykyisin visuaalisuudesta ja siitä, että miten ihmiset hahmottaa eri asioita, että minkälainen se tapa on, jolla se ydinviesti saadaan parhaiten juuri näille kohderyhmille menemään.
Ja kun se ydinviesti on tarpeeksi selkeä ja toistettava, niin te pystytte varjoimaan myös niitä tapoja, millä sen pystyy esittämään. Mutta aina olisi tavallaan se sama ajatus siellä, että ei muuteta sitä ydinviestiä matkan varrella. Sitten yksi hyvä tapa viestiä muutoksista on onnistumistarinat. Eli niitäkin kannattaa jo siinä alussa miettiä niitä positiivisia asioita, että kun me ollaan tekemässä ihmisten arkeen muutoksia ja muutosvastarintaa todennäköisesti tullaan kohtaamaan, niin mikä on se positiivinen juttu siellä, mihin pyritään, mikä tämän henkilön tai näiden henkilöiden arjessa muuttuu paremmaksi tämän myötä ja siitä rakentaa sitä ydinviestiä. Samoin sitten tämmöisten muutoskokonaisuuksien matkat on usein pitkiä, niin siellä kun niitä onnistumisia tulee, niin niistä kannattaa ehdottomasti viestiä ja nostaa niitä siinä viestinnässä esille, että nyt ollaan saatu jo tällaista aikaiseksi. Ja katsokaa, että tämä menee hyvää suuntaa, että näin me saadaan tätä arkea entistä paremmaksi. Eli semmoiset muutostarinat, niin niiden viestiminen on tosi tärkeää paitsi kohderyhmien kannalta, mutta sitten just niin kuin sisäisesti myös meidän itsemme työntekijöiden kannalta, jotka on sitä muutosta tekemässä, että me saadaan sitä pontta ja uskoa siihen, että tämä kannattaa. Että just tämän takia me tehdään tätä. Eli semmoinen sopiva hehkuttaminen on tosi suotavaa tämmöisissä prosesseissa. Ehkä vielä tuosta viestinnästä yleisesti, niin tuossa alhaalla on toi lainaus, että ei kerrota, koska ei vielä tiedetä. Ja tämä on semmoinen aika yleinen linjaus, että kun me ei olla nyt vielä tehty sitä lopullista päätöstä ja nuija ei ole napsahtanut tämän päätöksen kohdalla, niin ei me voida vielä tästä mitään kertoa. Mutta siinä usein käy niin, että kun ei kerrota, kun ei ole vielä ihan kaikki lopullisesti selvää, niin sitten alkaa vaan tulla enemmän ja enemmän kysymyksiä. Ihmiset tulee epäluuloiseksi, jos he eivät saa tietoa. Usein parempi on se, että kerrotaan reilusti, missä mennään, että me ollaan nyt tässä vaiheessa, tähän todennäköisesti ollaan menossa, ei voida olla vielä kaikesta ihan varmoja, mutta tämä on se tieto, mikä meillä nyt on. Eli ei sitten tiedon panttaamista, vaan ennemminkin tiedon jakamista avoimesti. Aina kun on mahdollista kertoa jotakin, niin kannattaa kertoa. Se hälventää niitä ennakkoluuloja ja sitä sellaista, että tehdään jotakin meidän arkea koskevia päätöksiä, jossa on suljettujen ovien takana. Että se avoimuus edellä. Tuossa kuvassa vielä heitän ilmoille kysymyksen siitä, että onhan tarvittavat työkalut viestiä. Ja tällä oikeastaan viittaan sitten niihin viestinnän resursseihin. Että vaikka me jokainen ollaan viestiöitä, ihan joka ikinen asiakaskohtaaminen on viestintätilanne, niin silti siellä viestinnässä pitäisi olla niitä resursseja, joilla on sitten ammattitaitoa tehdä niistä valtavista materiaalimääristä niitä ydinviestejä ja tehdä tavallaan se viestittävä materiaali niin kuin työstää helpommaksi sitten meille muille viestiä eteenpäin. Hyvä. Tässä yritin havainnollistaa visuaalisesti tätä juurikin määrästä ja laadusta viestimistä ja niiden suhteesta, eli sitä materiaalia varmasti syntyy ja niin kuin sanoin, niin kannattaa viestiä avoimesti ja antaa sitä tietoa, jakaa sitä eteenpäin, mutta se ei tarkoita sitä, että se 800-sivuinen hankeraportti tällaisena kannattaa sitten tarjolla tai ladata, että luepa tästä, vaan palastellaan sitä tietoa. Vähän sama kuin jossain ravintolassa tilaa 7 ruokalajin illallisen, niin ei sitäkään tarjolla kerralla siihen pöytään, vaikka ne kaikki ruokalajit on siinä ihan relevantteja ja antaa mulle niin kuin lisää tietoa vaikka Aasian eri mauista, niin jos mä saisin ne kerralla siihen pöytään, niin mulle tulisi vaan valtava ähky ja todennäköisesti mä edes jaksaisi sisäistää sitä kaikkea. Eli ne annoskoot sopiviksi, että kun sitä materiaalia on paljon ja siitä on tarkoitus viestiä, niin siinä myös sitten se viestinnän ihan ammattilaisten osaaminen kannattaa ottaa käyttöön, että tekee niitä sopivia annoskokoja, eikä kaikkea tarvitse tuutata kuitenkaan kerralla, vaikka sitä tietoa muuten kannattaa jakaa reilusti eteenpäin. Ihan tämmöinen yleiskalvo selkeästä viestinnästä teille muistilistaksi. Tätä voi ihan jokainen omassa työssään noudattaa, eli
lähdetään aina siitä, että kenelle viestitään, niin sitten voidaan tehdä johtopäätöksiä siitä, että miten viestitään. Aina kannattaa sillä tärkeimmällä aloittaa. Se yleensä ihmisen niin kuin mielenkiinto sen alun ainakin jaksaa seurata ja sillä kannattaa aloittaa. Usein mietitään sitä, että pitäisikö tähän muuten vielä lisätä jotain. Niin mä kehotan tässä kohtaa miettimään, että voisiko tästä ottaa jotakin ehkä pois. Että onko jotakin ylimääräistä, mikä ei nyt ehkä tarvitse olla tässä, joka on semmoista niin kuin turhaa selittelevää tietoa, niin se kannattaa jättää pois, niin silloin se selkeytyy vastaanottajalle. Jos puhutaan kirjoitetusta viestinnästä, niin kuin aika usein näissä, niin lyhyet lauseet ja siinä samoin, ettei kasata niin kuin kauheasti samaan sumppuun asioita. Hyvä semmoinen testi on se, että silmäilee vaikka sen oman tekstinsä tai mikä raportti onkaan läpi ja katsoo, että onko se miellyttävä silmälle. Ja jos pitää tällä tavalla puhua, niin voi myös puhella sen oman asiansa läpi, että onko tämä nyt ymmärrettävää edes mulle itselleni, että pystynkö hengästymättä kertomaan tästä asiasta. Tämmöisiä kannattaa testailla niin edes itsellään ja vielä parempi tietenkin, jos voi testailla vaikka äidillä tai siskolla tai puolisolla näitä viestejä. Selkokielestä puhutaan paljon ja mäkin olen siihen vähän perehtynyt ja tekin varmaan olette sen kanssa tekemisissä. Eli selkokieli on ihan itsessään tämmöinen suomen kielen yksi tyyli tai laji ja sitä on sitten erityisryhmät, jotka tarvitsevat tätä selkokieltä ja sitten tuotetaan sitten ihan ammattimaisesti näitä selkokielisiä ohjeita. Musta oli vaan hauska tämä viime kevään Avotakan kannesta osui silmään tämmöinen otsikko, että selkokieltä on yksinkertaistuksen aika, puhtaat muodot ja selkeät sävyt toimivat aina. Et selkokieli selkeästi on kuuminta hottia myös sisustuksessa, mutta tämä on mun mielestä vaan hyvä muistutus siitä, että myös siinä kaikessa viestinnässä niin yritetään karsia ja semmoisia turhia rönsyjä ottaa pois, jotta se pysyy mahdollisimman semmoisena simppelinä ja selkeänä se kokonaisuus. Se on oikeastaan sellainen, mitä voidaan selkokielestä ilman, että tehdään virallista selkokielistä opasta tai raporttia, niin ottaa näitä yksinkertaistuksen ja tämmöisen puhtaiden muotojen vinkkejä. Tässä on vielä yksi sama, mitä tuossa jo juttelin, mutta sama kuvana. Tässä voisi lukea myös, että jos viesti olisi kuva, niin kumpi näistä kiinnostaisi. Kenen mielestä onko tämä nyt joku autotalli tai varasto, niin kenen mielestä tämä varastokuva on kiinnostava? Entä sitten kenen mielestä toi toinen? Joo, mun ei varmaan tarvi eritellä, että mikä siitä ehkä tekee kiinnostavamman. Toisaalta muutamia käsiä nousi tässä autotallikuvassakin, ja se ehkä johtuu siitä, että kysymys kuuluu, että kumpi on kiinnostavampi. Muakin pikkasen kiinnostaa, että mitä tuolla on tapahtunut tai minkälaisia ihmisiä tässä asuu ja niin kuin tarinat sen takana, mutta että ehkä jos olisin kysynyt, että kumpi on miellyttävämpi silmälle tai kumpi on selkeämpi, niin ehkä sitten olisi ollut yksimielinen vastaus, että tämä, missä asiat on järjestelty sillä tavalla, että ne on helppo hahmottaa, niin tätä kuvaparia, kun pitää mielessä siinä viestinnässäkin, niin sillä pystyy jo suuntaamaan sitä omaa viestiä selkeämmäksi. Hyvä. Sitten viimeinen kohta näistä vielä. Eli kun on löydetty ne kohderyhmät ja ne yleisöt ja tiedetään, kenen arjessa meidän pitää sitä viestiä saada perille ja mietitty vähän, että minkälainen se selkeä viesti sitten tämmöisellä periaatetasolla ainakin on, niin sitten päästään siihen, että kaikkien me aina ihan putkeen, ja se on ihan ok, ja kokeilemalla oppii. Et pyritään tekemään parhaamme, mutta sitten siinä vaiheessa, jos kaikki ei mene hyvin, ja vaikka meniskin, niin kuunnellaan sitä palautetta sieltä. Että minkälainen viesti on tavoittanut, minkälainen ei ole tavoittanut, ja minkä takia. Et tosi herkkänä ollaan kuin korvat höröllä sen palautteen kanssa, mitä kuullaan ihan pitkin matkaa. Ja sitä on tosi tärkeää myös aktiivisesti kysyä sitä palautetta siitä viestinnän onnistumisesta, jotta me voidaan sitten ohjata sitä viestintää oikeaan suuntaan. Eli se ei aina mene niin, että kaikki onnistuu kuin rasvattu, mutta
sitten palautteesta niin kuin ottamalla niitä oikeita noppeja itselleen, niin pystyy suuntaamaan uudestaan. Ja se on oikeastaan se tärkeys, että ei silti vaan jatketa sillä samalla linjalla, jos huomataan, että tämä ei nyt toimi, että ollaan valmiita tekemään niitä muutoksia aika ketterästikin. Että just niin kuin Susannakin esimerkissään kertoi, niin tällaisissa hankkeissa on ihan valtavasti ihmisiä ja sidosryhmiä ja tahoja, joita meidän pitää muistaa huomioida ja kuunnella. Niin sitten on tosi tärkeää, että pystytään niin kuin eri suuntiin mukauttamaan sitä viestintää sen mukaisesti, mikä sitten tuntuu, että kenenkin kanssa toimii. Kaikki ei toimi kaikkiin suuntiin ja toinen asia toimii toisten kanssa ja toinen toisten kanssa. Ehkä vielä kuuntelusta palaisin sitten sinne ihan alkuun siihen kohderyhmäajatteluun ja sieltä niiden asiakkaiden tunnistamiseen, että totta kai ihan niin kuin optimaalinen tilanne olisi ja viestintää suunnitellessakin, kun pystyttäisiin jo silloin osallistamaan näitä meidän asiakkaita siihen mukaan. Nykyisin puhutaan paljon tämmöisestä palvelumuotoiluajattelusta ja siinä just oleellista on se asiakaskeskeisyys ja se kuuntelu aloitettaisiin myös siellä varhaisessa vaiheessa. Ja olisi tosi hienoa, että esimerkiksi nämä samat ihmiset, joiden kanssa siellä alussa alettaisiin niin kuin asiakkaiden puolesta tekemään töitä ja kuulostelemaan tätä yhteistä muutoshanketta, niin pysyisi mukana koko matkan, että pystytään niin kuin samojen ihmisten kanssa sparraamaan, että meneekö ne viestit perille ja miltä tämä tuntuu. Että semmoinen niin kuin aktiivinen kuuntelu koko kaaren ajan ja niiden asiakkaiden osallistaminen niin on koettu ainakin mun tietämyksen mukaan hyväksi. Olisiko teillä mitään esimerkkejä tällaisista osallistavista muutoshankkeista, missä on tosi aikaisessa vaiheessa otettu jo asiakkaat mukaan tekemään ja suunnittelemaan? Mä luulen, että on varmaa, mutta haluuko kukaan sanoa? Mulla on ollut tässä yhden kaupungin kanssa tämmöinen digitaalisten palveluiden käyttöön liittyvä neuvontahanke, aika iso kokonaisuus isossa kaupungissa, ja siinä ollaan oltu tekemässä sitten viestintää. Ja lopulta, kun mietittiin niitä viestintäkanavia nimenomaan ikäihmisten digipalveluiden suhteen, niin me löydettiin, että heille tärkeintä on se niin kuin vertaisviestintä. Et me voidaan kyllä viestinnän ammattilaisina tehdä palvelukuvauksia ja kaavioita, ja näin tämä digineuvonta sujuu, mutta kaikista tärkein ja niin kuin semmoinen, että viesti on saatu perille, niin on ollut tällaiset niin kuin vertaisviestiä, jota on kutsuttu sitten digimummoiksi. On siellä miehiäkin joukossa, mutta et tavallaan, että joku sieltä, joka on siinä samassa tilanteessa, puhuu samaa kieltä tämän kohderyhmän kanssa, niin pystyy ehkä sitten parhaiten viemään sitä asiaa edelleen. Että tämmöinen asiakkaiden osallistaminen ja mukaan ottaminen viestintään niin on aika toimiva malli, kun on ikäihmisistä kyse. Hyvä. Tässä vielä kertauksena, eli ajoissa liikkeellä molemmin suuntaisesti otetaan selvää mahdollisimman paljon ja kerrotaan mahdollisimman paljon pikkuhiljaa. Että vaikka, minkähän mä ottaisin esimerkiksi, vaikka joku rokoteohjelman muutos, että on tulossa joku rokote ja halutaan, että ihmiset alkaa sitä rokotetta ottamaan, niin on tietysti viisasta alkaa tosi aikaisessa vaiheessa kertomaan niistä hyödyistä pikkuhiljaa, jolloin sitten kun se on rokoteohjelmassa joku uusi rokote, niin se tuntuu ihmisiltä tutulta. Se on turvallinen tuttu asia, että hei, mä tiedän, tämä on kuullut tästä ja tämä on hyvä juttu. Eikä niin, että yhtäkkiä pompsahtaa joku uusi rokote ja nyt kaikki ottamaan, niin siellä ei ole montaa jonossa. Ei se varhainen vuorovaikutus ajoissa liikkeelle. Sitten jatkuva ja riittävä viestintä sopivasti palasteltuna. Ei sitä koko 7 ruokalajin annosta kerralla, vaan ruokalaji kerrallaan. Ja mahdollisimman selkeästi vielä viestittynä. Ja sitten päästään siihen palautteen hyödyntämiseen. Ei niin vaan, että palautetta pyydetään ja sitten se jää hyödyntämättä. Et siinä palautteessa on tosi paljon potentiaalia parantaa meidän viestintää vielä eteenpäin, niin se sitten viimeisenä kohtana.
paljon muutakin on, ja tästä olisi voinut tulla vaikka 10 kohdan listaa, että näin onnistutaan viestinnässä, mutta kolmellakin mun mielestä pääsee hyvin alkuun ja eteenpäin. Kysymyksiä saa esittää mun puolesta ainakin. Yhteystietoni löytyy tästä materiaalista ja tosi mielelläni kuulen vaikka jälkeenkin päin sit, jos haluatte laittaa vaikka Twitterissä tai sitten sähköpostilla esimerkkejä. Jos tulee tämän jälkeen mieleen joku, että hei, että tässähän me onnistuttiinkin hyvin, niin tosi mielelläni kuulen niistä teidän ajatuksista ja muutenkin saapi olla yhteyksissä. Kiitos. Joo, kiitoksia vaan kovasti ja paljon terveisiä Oulusta ja Pohjois-Pohjanmaalta. Mä oon tosiaan Anna Haverinen, Oulun kaupungin vanhustyöjohtaja ja sitten tällä hetkellä toisella jalalla ja kädellä ja aivopuoliskolla, en ole ihan varma, onko se oikea vai vasen aivopuolisko, niin on sitten rakentamassa myöskin tuota meidän Pohjois-Pohjanmaan sote-maakuntaa. Tämä esitys, niin tämä on nimenomaan nyt sieltä järjestäjän näkökulmasta monituottajuuden hyödyntämistä kotihoidossa ja minkälaisia niin kuin asioita siinä olisi hyvä ottaa huomioon ja myöskin jonkun verran tuon sitä asiakasnäkökulmaa, mutta aika vahvasti se järjestämisen näkökulma on tässä mun puheenvuorossa. Ja aika paljon täällä nämä aikaisemmat esitykset on ehkä ollut täältä vähän lähempää tätä pääkaupunkiseutua, niin siltä varalta, että joku ei muista, missä Oulu on ja missä on Pohjois-Pohjanmaa, niin tuossa nyt on vielä tuommoiset havainnekartat. Ja Oulussahan noin 202,000 asukasta ja Pohjois-Pohjanmaalla noin 410,000 asukasta. Ja pääviestit mulla on se, että yhteistyö tämmöiseen monituottajuuden hyödyntämiseen ja ne yhteistyömallit, niin ne on linjattava jo strategisella tasolla ja sille yhteistyölle on rakennettava selkeät rakenteet ja selkeät pelisäännöt. Se yhteistyön pitää olla vuorovaikutteista ja sitten se lähtökohta, että jos monituottajuutta aiotaan hyödyntää niin, että siinä asiakkaalla on sitä mahdollisuutta valita tai ajatella, että se asiakas sitä valintaa tekee, niin sillä asiakkaalla täytyy olla ihan aito mahdollisuus sitä valintaa sitten tehdä. Taustana semmoinen kuva, jolla haluan kertoa teille sitä, että nämä nyt on tilinpäätös 16 tietoja, kun 17 luvut ei ole vielä ihan kohdallaan, mutta että vähän näette hehtaaria, millä lailla Oulun kaupunki järjestää kotihoitoa. Eli meillä on noin vajaa 520 000 tuntia kotihoitoa, mitä me järjestämme kuntalaisille, ja niistä meidän oma tuotanto tuottaa 51%, ostopalveluna 16% ja palvelusetelillä 33%. Ja sitten kun me kerrot, ja toi 33% on noin 1000 palveluseteliasiakasta, noin 1000 kotihoidon asiakasta hyödyntää meillä palveluseteliä. Sitten kun te katsotte euroja, niin toi 51% oman tuotannon osuus käyttää on 66% niistä euroista, mitä meillä on käytettävissä. Ostopalvelut noin 16% ja palveluseteli 18%. Ja näin kun katsotte euroja, tuota 24 miljoonaa euroa, niin ymmärrätte myöskin sen taloudellisen intressin, minkä takia palveluseteli on ollut hyvä vaihtoehto meille. Kotihoidon yksityisiä palveluntuottajia meillä on tällä hetkellä noin 30. Ja meillä on nämä linjaukset tästä kotihoidon siitä, että me hyödynnämme monituottajuutta Oulussa, niin ollut suhteellisen pitkään. Kotihoito on kilpailutettu vuonna 2013 ja palveluseteli on otettu jo tuolla siivouspalvelussa niin vuonna 2009 ja sitten varsinaisesti kotihoidossa vuonna 2011. Ja muutenkin meillä on aika laajasti sekä kilpailutettuja että palvelusetelillä järjestettyjä palveluja. No näitä hyvän yhteistyön edellytyksiä nyt tässä ensin. Minusta se yksi tärkein asia on se, että jos monituottajuutta aiotaan hyödyntää palvelujen järjestämisessä, niin viesti pitää olla selkeä ja linjakas. Eli sen pitää mennä niin kuin
yhtenäisenä tietona se, että nyt Oulun kaupungissa, niin kuin meillä on kirjattuna jo tuonne 2013 vuodelle se, että monituottajuutta hyödynnetään kotipalvelussa ja sitten se, että kasvuun vastataan pääasiassa ostopalvelulla ja palvelusetelillä. Tämähän kääntäen tarkoittaa sitä, että oman kunnallisen tuotannon, kotihoidon tuotantoa ei ole lisätty. Itse asiassa käytännössä sitä lisäystä ei ole tehty tuossa noin 2010 vuodesta alkaen, eli jo aikaisemmin kuin mitä tämä on tässä kirjattuna. Se liittyi silloin, kun me oltiin sopimusohjausmallissa Oulun kaupunkin hyvinvointipalvelujen sisällä. Eli tämä viesti kun menee, niin silloin myöskin yksityisillä palveluntuottajilla on uskoa siihen, että tänne Ouluun kannattaa ruveta satsaamaan, heidän kannattaa ruveta kehittämään ja tuottamaan sitten sitä kotihoitopalvelua. Pelisääntöisiin ja rakenteisiin liittyy muun muassa sitten se, että käytetään monipuolisia hankintamenettelyjä. Palveluseteli esimerkiksi kotihoidon osalta meillä on toiminut sillä lailla hyvin, että se on mahdollistanut myöskin pienten tuottajien toimijuuden. Ihan kahden, kolmen naisen yritykset niin on pystyneet sitten palvelusetelituottajina meillä toimimaan. Ja itse asiassa isommat toimijat eivät ole juurikaan tänne kotihoidon markkinoille tullut. Sinänsä en nyt näe sitä mitenkään dikotoomisena, että onko pieniä ja isoja sinänsä hyvä huono asetelma, vaan näen se enemmän niin, että pitää olla monipuolisesti erilaisia tuottajia, mutta että ihan vain havaintona se, että kotihoidossa isot tuottajat eivät ole kauhean mielellään markkinoille tullut tuolla meillä ilmeisesti sen vuoksi, että se sinänsä, niin kuin kaikki me kotihoidon ihmiset tietää, että sen palvelun saaminen tuottavaksi niin on aika haasteellista. Sitten kilpailutuksessa me ollaan hyödynnetty. Meillä Oulussahan ei ole saatu poliittista hyväksyntää sille, että oltaisiin kilpailutettu joku maantieteellinen alue kokonaisuudessaan, mutta me ollaan kilpailutuksessa jaettu Oulu sitten kuitenkin 7 maantieteelliseen alueeseen, jossa palvelun tuottaja on voinut sitten ilmoittaa, millä alueilla se toimii. Ja silloinhan se on niin kuin hyvä asia sille tuottajalle, kun hän itse voi sen alueen määritellä, niin voi sitten myöskin arvioida ne omat resurssinsa, minkälaisella alueella pystyy toimimaan. No sitten on erilaisia ohjauksen keinoja. Täällä aikaisemmissakin esityksissä viitattiin erilaisista yhteistyöstä tuottajien ohjauksen näkökulmasta, ohjausmateriaaleista ja koulutus- ja keskustelutilaisuuksista. Eli nämä on valtavan tärkeätä siitä, että me myöskin sitä laatua turvataan ja huolehditaan siitä, tällaisen yhteisen tekemisen ja yhdessä opiskelun kautta. Ja sitten se on tärkeää myöskin, että sinne näille yhteistyökumppaneille, kaikille toimijoille, niin on selkeästi sovitut yhteyshenkilöt ja erilaisiin asioihin eri ihmiset. Eli silloin kun keskustellaan sopimuksista tai auktorisoinnista, niin silloin tiedetään, kenen ihmisen kanssa niistä keskustellaan. Ja silloin kun keskustellaan asiakkaiden asioista tai palveluohjaukseen liittyvistä asioista, niin silloin on selkeä, kenen kanssa niistä keskustellaan. No sitten mä nostin tämän pelisääntöjen rakenteiden näkökulmasta myöskin tämän valvonnan näkökulman. Ja oikeastaan tällä kuvalla halusin kuvata sitä, että myöskin yksityisen kanssa tehtävä yhteistyö, niin se rakentuu hyvin vahvasti tähän omaan valvontaan. Eli lähdetään siitä, että lupa- ja ilmoitusmenettelyn kautta varmistetaan jo iso osa siitä, että palvelu on laadukasta ja täyttää ne periaatteet ja kriteerit ja perusteet, millä sitä palvelua yleensäkään saa tuottaa. Omavalvontasuunnitelmassa tuottaja sitten kertoo ja kuvaa sen ja on miettinyt sen, että miten se huolehtii sen oman toimintansa sisällä siitä, että palvelu on laadukasta. Ja sitten tulee nämä valvojan näkökulmat sekä tämmöisenä suunnitelmallisena valvontana että sitten erilaisten yhteydenottojen kautta niin reaktiivisena valvontana. Ja meidän havainto Oulussa on, että nyt on selkeästi lisääntynyt myöskin yksityiseltä palveluntuottajilta niin kuin siellä olevan henkilöstön yhteydenotot valvontaan.
Eli on huolenaiheita asiakaslaatuun liittyen esimerkiksi. Ja ne on aina hyviä yhteydenottoja. Silloin sitten katsotaan porukalla, että onko siinä laadussa jotakin sellaista jolle täytyy jotakin sitten tehdä. No sitten tiedon turvaaminen on oleellinen osa sitä, että tämä yhteistyö tämmöisessä monituottajaisessa maailmassa toimii. Ja minulla on jotakin esimerkkejä nyt, uskon ja tiedän, että samantyyppisiä esimerkkejä on muuallakin. Mutta me ollaan pyritty niin kuin aika järjestelmällisesti näitä asioita viemään eteenpäin. Esimerkiksi meidän asiakas- ja potilastietojärjestelmä Effican käytöstä, niin meillä on erilaisia vaihtoehtoja siitä, että millä lailla tuottajat sitä voivat hyödyntää. Ja me tietenkin suositellaan sitä, että he käyttävät viimesijaisesti tuota kolmatta vaihtoehtoa, jolloin palveluntuottaja kirjaa ne omat hoitomerkintänsä omaan asiakastietojärjestelmään, ja siihen me annamme vain perustelusta syystä sitten erillisen luvan, että muuten tämä Effican käyttö on meille se, mitä palveluntuottajien tulee käyttää samalla lailla kuin meidän julkisessa tuotannossa. Ja tärkeä osa meidän yhteistyötä ja sitä laadun turvaamista on sitten tämän RAIN hyödyntäminen. Me edellytetään sitä RAIN käyttöä ja me myöskin sitten tilaajana seuraamme täältä tilaajatietokannan kautta sitä, että miltä tämä palvelujen laatu näiden laatuindikaattoreiden näkökulmasta näyttäytyy verrattuna ihan Oulun kaupungin julkinen toimija ja yksityinen toimija sitten, mikä on se valtakunnan tilanne. Ja näistä myöskin sitten tietenkin tieto käydään niiden palveluntuottajien kanssa. He myöskin saavat sitä tietoa, miten he sijoittuvat suhteessa sitten muihin. No sitten, jos valinnanvapauden näkökulmasta tarkastellaan tai valintaa, niin asiakashan se toteuttaa tosiasiallisesti sen monituottajuuden toteutumisen. Ja tämä on ollut meillä semmoinen Oulussa se johtava ajatus tässä koko hommassa, että siinä vaiheessa, kun asiakkaalle on tehty palvelutarpeen arviointi, selvittäminen hänen ja hänen läheistensä kanssa yhdessä ja tunnistettu ne palvelutarpeet ja tehty se päätös siitä, että mitä palvelua nyt tähän tilanteeseen, asiakkaan tilanteeseen toivottavasti ratkaisuksi järjestetään, niin siinä vaiheessa sitten esitellään asiakkaalle ne mahdollisuudet, miten hän sen palvelun voi sitten itselleen ikään kuin hankkia tai miten se hänelle järjestetään. Eli oman tuotannon palvelu, kilpailutettu kotihoito ja palvelusetelillä järjestettävä ovat ihan niin kuin rinta rinnan. Ja tämä on niin kuin ero moneen, mitä kuulen, että minulta kysytään, että paljonko teillä on niitä montako palveluseteliä te myönnätte tai paljonko teillä on niitä palvelusetelipalveluita. Palvelusetelihän on tapa järjestää palveluja. Jos se avataan aidosti siihen, että asiakas tekee sen valinnan, niin sen, minkä haasteen se tuo, on juuri se, että sinun on vaikea arvioida sitä kasvua. Ja kyllä mä sanon, että jos joku olisi mulle muutama vuosi sitten sanonut, että muutaman vuoden päästä Oulussa 1000 asiakasta käyttää kuukausitasolla palveluseteliä, niin minun olisi ollut vaikea uskoa sitä. Mutta me emme ole ohjanneet sen palveluseteliä. Me emme ole ilmoittaneet, että nyt me emme enää myönnä palveluseteleitä, vaan oikeasti asiakas on voinut tehdä sen valinnan. No sitten jos ajatellaan sitä tulevaa maakuntaa, että no onko siinä nyt sitten huoli siitä, että se asiakas ei valitse sitä julkista, että se nyt sitten jäisi jotenkin mopea-asemaan, niin ainakin meidän kokemus tähän astisesta on, että kyllä asiakkaat ovat valinneet myöskin ihan sitä julkista toimijaa, että ei meillä semmoista ole näyttäytynyt, että me olisi joutu sitten ruveta supistamaan omaa tuotantoa. Ja tämä nyt on oikeastaan, tässä viitattiin tuohon SOP, tuohon palveluseteli- ja ostopalvelujärjestelmään myöskin toisessa puheenvuorossa, niin täällä alakulmassa, missä olen, asiakas on toi teistä kattoen niin kuin vasemmassa tuolla, niin siellä näkyy selkeästi se, että asiakkaalla on todellakin se päätös siitä palvelusta ja sen jälkeen hän sitten rupeaa tekemään sitä valintaa siitä, että kuka sen palvelun hänelle tuottaa.
Ja tämä on myöskin osa sitä tiedonkulkua, joka taas tukee sitä yhteistyötä, tämä koko tällainen sähköinen järjestelmä, jossa sitten eri toimijat myöskin näkevät sitten sen kokonaisuuden, mikä tähän palveluseteli- ja ostopalvelujärjestelmään kuuluu. No sitten ihan lopuksi vielä semmoinen yhteenveto, oikeastaan vähän niin kuin kertauksenomaisestikin sen, että kun se päätös siitä monituottajuuden hyödyntämisestä jossakin palvelussa on tehty, niin sen jälkeen niin kuin kaiken tekemisen ja sen yhteistyön pitää niin kuin tukea sitä, että sitä monituottajuutta aidosti hyödynnetään. Sille pitää niin kuin uskaltaa antaa se lupa sitten. Ja silloin niin kuin, ja siitä näkökulmasta, että siitä kaikki hyötyy kestävästi. Ja kestävyydellä mä tarkoitan sitä, että se on tämmöinen win-win-win situation, niin kuin tässä tapauksessa, jossa on asiakaspalvelujärjestäjä ja palveluntuottaja. Ja nyt jos me ajatellaan sitten tätä tulevaisuutta, jossa puuttuu semmoinen yksi merkittävä elementti verrattuna tähän päivään, että tässähän kunnat on tehneet itse sen tai kuntayhtymät tehneet sen päätöksen tämän monituottajuuden hyödyntämisestä. Mutta nyt se tulee sinne lainsäädäntöön esimerkiksi näiden asiakasseteleiden ja henkilökohtaisen budjetin kautta. Sitä on tarjottava asiakkaalle siinä tilanteessa, kun palvelun tarve on todettu. Niin tämä ei ole enää nyt sitten niin kuin sillä lailla, että voidaan päättää, ainakin näiden tiettyjen palvelujen osalta. Tokihan siinä on sitten myöskin sitä harkintaa, missä maakunta voi ottaa, mutta että näiden tiettyjen palveluiden, joihinka kotihoito kuuluu, niin silloin tulee tämä mielenkiintoinen mekanismi siitä, että miten se markkina lähtee kehittymään, kuka sitä markkinaa oikeasti ohjaa, ja kyllä se pitkälle on myöskin se asiakas. Toki myöskin maakunnalla on siihen sananen sanottavana, mutta näiden palvelujen osalta, missä asiakkaat sitten palvelua tekevät, niin asiakkaalla on valtaisa merkitys sen markkinaohjauksen näkökulmasta. Ja sitten se, että tietenkin kun katsoitte tuota Pohjois-Pohjanmaan maakunnankin muotoa ja kokoa ja myöskin sitä, että siellä on meillä myöskin hyvin harvaan asuttuja alueita, Niin se, että maakunnallisessa sotessa meillä tulee vahvasti mietittäväksi se, että miten me aidosti pystytään se monituottajuus mahdollistamaan niin, että ne asiakkaat pystyvät sitä valintaa tekemään. Ja erityisesti niin, että saamme sitten siitä tämmöisen kokonaistaloudellisen ja kokonaisvaikuttavan kokonaisuuden. Että kyllä sillä valinnanvapaudellakin ja sitä kautta sen monituottajuuden hyödyntämisellä haetaan myöskin ihan hyviä asioita. Eikä niitä ihan huviksensa sinne muuten olisi laitettu. Ja tässä tietenkin sitten myöskin tulee vahvasti tämä maksajan näkökulma siihen, että saadaan myös niitä hyviä asioita aikaiseksi. Mutta tässä ihan kuvasin vähän tätä Oulun tilannetta ja sitten ehkä vähän niitä haasteita, mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Kiitoksia. Joo, tervetuloa ja mäkin haastan tosissaan, että osallistukaa aktiivisesti ja laittakaa tuonne viestiseinälle. Mä yritän aina tsekkailla sitä sopivissa kohdin. No ihan ensimmäiseksi tosissaan panelisteille, että toivoisin, että esittelisitte itsenne ja kertoisitte vähän, että minkälaista näkökulmaa te tuotte tähän paneeliin. Iltapäivää kaikille. Minä olen tosiaan Satu Jäntti ja tuun tuolta Alina-ketjusta, eli olen siellä ketjujohtajana ja vastuualueena koko Suomi. Ja työnkuvani mukaisesti edustan yritysnäkökulmaa, mutta nimenomaan niin kuin PK-yritysnäkökulmaa. Eli hoiva-alan yrittäjiä, kotityöpalvelualan yrittäjiä, mutta PK-yrittäjiä eri puolilla Suomea. Rovaniemeltä Helsinkiin ja Vaasasta Joensuuhun. Ja siihen haluankin palata, että se on niin kuin eri maailma tämä PK-yrittäjien maailma, kun sitten on pörssiyritysten maailma. Et siinä menee helposti niin kuin purrat ja vellit ihmisillä sekaisin. Hyvä. Minä olen Anneli Hujala Itä-Suomen yliopiston sosiaali- ja terveysjohtamisen laitokselta tutkija. Ja edustan varmaan tämmöistä vähän johtamisen tutkijan näkökulmaa, mutta
viime aikoina on erityisesti paljon palveluja tarvitsevien asiakkaiden, joita myös vanhuksissa on, niin heidän palvelujensa kehittämistä ja myös monisairaiden ihmisten palvelujen kehittämistä tutkinut. Iltapäivää kaikille, eli olen Tolosen Eija ja Kainuun sotesta. Ja jos se tuo Anna kysyy, että missä se Oulu on, jos se on unohtunut, niin se Kainuu on sitten siellä aika lailla keskellä Suomea, semmoinen Belgian kokoinen pläntti, että sieltä tulen ja harvaan asuttu maakunta. Se, missä roolissa istun tässä tällä hetkellä, niin toimin Kainuun sotessa vanhuspalvelun johtajana ja tällä hetkellä myös sitten 50-prosenttisena Kainuun alueen muutosagenttina tässä IETO-kärkihankkeessa. Ja varmaankin katselen asioita sitten enemmän ja vähemmän sen järjestäjän näkökulmasta. Minä olen Sari Jokinen tästä THL:stä iäkkäät vammaiset ja toimintakykyyksiköstä ja minä yritän eläytyä asiakkaan asemaan, mutta on mulla omakohtaistakin kokemusta siinä, että mun molemmat vanhemmat sairastaa Alzheimerin tautia ja asuvat kotonansa ja heillä on kotihoito 3 kertaa päivässä käy siellä, että olen nyt tässä muutaman kuukauden ajan seurannut tätä myös siltä kantilta. Hyvä, kiitoksia. Nyt mennään vähän hyvien ja huonojen uutisten maailmaan. Eli kysymys kuuluu, että nyt kun uudessa sotessa tämä järjestäjä ja tuottaja vastuu erotetaan, niin onko se teidän mielestä hyvä vai huono uutinen kotihoidon kotona asuvan iäkkään ihmisen kannalta? Ja myös muuten, eli perustelut, hyvä vai huono uutinen ja miksi näin? Kuka haluaa aloittaa? Katseet kääntyvät jotenkin järjestäjän puoleen. En mä välttämättä näe sitä mitenkään huonona asiana. Kyllähän siinä joutuu varmaan nyt asioita ehkä pistämään eri järjestykseen, mutta ei se ole pelkästään huono asia. Että ehkä se tuo tietyllä tavalla sitä selkeyttäkin kuitenkin. Ei ole kokemusta, mutta olemme jonkun ajan päästä senkin kokemuksen rikkaampia. Jatka vaan. Joo, ehdottomasti minustakin on hyvää. Elikkä Suomihan on pieni maa ja me ollaan pieni kansa ja me ollaan hyvin yhtenäinen kansa. Ja verorahat ei riitä loputtomiin ja valinnanvapaushan ei tarkoita mitään avointa piikkiä. Elikkä järjestämisvastuu kuuluu kuitenkin ehdottomasti niinkö viranomaistaholle, mutta asiakkaan näkökulmasta niin se on periaatteessa aivan sama, kuka sen palvelun tuottaa, kun ennen kaikkea he hakee, että näitä 3 laadun tekijää, että he saa oikea-aikaisesti palvelun, he saa laadukkaan palvelun ja ystävällisesti ja vaiva tulee hoidettua. Mä voisin tähän väliin sanoa, että asiakkaana tai asiakkaan läheisenä niin pikkusen tietysti huolestuttaa se, että onko se oikeasti näin, kun sä sanoit, että asiakkaan ei tarvitse tietää, että kuka sen järjestää ja kuka sen tuottaa. Et jos se todella on niin, että asiakas ei sitä huomaa, vaan että hänelle se tulee niin kuin yhdeltä, tavallaan niin kuin yhden luukun takaa tai yhdeltä. Mutta sillä ei ole merkitystä. Niin, että sillä ei ole, niin. Mutta että se myöskin sitten asiakkaalla on tietenkin huoli siitä, että tai mulla ainakin läheisenä isä ja äiti ei sitä ehkä tajua sillä tavalla, mutta että kuka sitten valvoo, että varmasti se on luotettava ja hyvin toimiva se ihminen, joka tuottaa, tai se yritys, joka tuottaa sen palvelun, että pieniä huolia siinä. Mutta mikä sinun lopputulema olisi, että hyvä vai huono uutinen? No, mä sanoisin, että sinänsä hyvä, koska sitten jos sitä valinnanvaraa sitten tulee lisää ja jos se sitten jotenkin se järjestäminen niin kuin jotenkin muuttuu semmoiseksi järjestelmällisemmäksi ja semmoiseksi, että siinä sitten pystytään hallitsemaan se kokonaisuus, niin silloin se on asiakkaan kannalta tosi, tosi hyvä juttu. Saanko kommentoida tuohon suoraan? Tuossa oli minun korvaan särähti vähän sisäänrakennettuna, että kuka sitä valvoo. Ja me ollaan tuolla yksityisellä PK-yrityspuolella monesti arveltu, että olisipa mielenkiintoista tietää, valvotaanko julkista kotihoidon yksikköä niin paljon kuin meitä valvotaan. Siellä yksityisessä kotihoidon yksikössä, niin siellä käy avin tarkastus, siellä käy kunnan tarkastus, siellä käy palvelusetelitarkastus, siellä käy se yhteistyökumppanitarkastus, siellä kuluttajasuojalaki säätelee, siellä käy työsuojelutarkastus, siellä käy työterveyshuolto ja siellä käy monesti sitten liittojen ihmiset vielä.
Eli siitä ovesta kyllä juoksee sitä tarkastajaa kuin Vilikkilän kissoja, että ei välttämättä kunnallisella puolella niin usein. Plus sitten meillä täytyy olla kyllä ulkoiset ja sisäiset auditoinnit rullata. Eli ISO tai SHQS-järjestelmähän on useimmissa, että eikä välttämättä ole nyt kaikissa julkisissa. Eli tässä sitten voidaan todeta, että nyt se viestintä on tarpeen tänne asiakkaan ja asiakkaan läheisen suuntaan, että tiedetään kaikki tämä. Että. No sillä lailla voisin kyllä tuohon kommentoida, että kun itse on ollut julkisella puolella, että kyllä noi kaikki aika tutuilta kuulosti. Joo, tiheydestä tietysti en osaa sanoa. Joo, juuri ajattelin ihan samaa, että kyllä siellä julkisella puolellakin sitä valvontaa riittää. Että ihan samalla tavalla, mutta toisaalta niin eikö se ole se yhteistyö tai valvonta on osa myös... osa yhteistyötä, miksi siitä tehdä erillinen peikko sinällään. Että. Haluatko Anneli kommentoida vielä tähän hyvä vai huono uutiskysymykseen? Jos minä lopetan tämän siihen tämän keskustelun, että hyvä tutkimisen arvoinen asia. Niin, että tutkijan näkökulmasta varsin hyvä uutinen, varmasti riittää tutkittavaa. No sitten ihan teidän omasta näkökulmasta, jos aloitetaan nyt vaikka siitä yrittäjän näkökulmasta, että nyt kun tämä uusi valinnanvapaus tulee, niin mikä niin kuin muuttuu ja miten se uusi, tämä valinnanvapaus saadaan toimimaan? Mitä yrittäjä sanoo tähän? No yrittäjien näkökulmasta, niin loppujen lopuksi muutos saattaa olla hyvin pieni, niin kuin jos puhun kotihoidon yrittäjien näkökulmasta, koska siihen sektoriinhan leikkaa uudistuksessa itse asiassa vain tämä asiakasseteli ja henkilökohtainen budjetti. Ja nyt alueella on ollut jo osalla yli 10 vuotta käytössä palvelusetelit, niin tavallaan voisi kuvitella, että hyvin toimivilla alueilla ja semmoisilla alueilla, joilla muutos menee niin kuin aika rivakasti eteenpäin, ja alueet, jotka on sitä tulevaa kohti nyt jo menossa, niin siellä tavallaan se asiakasmäärät ja työtuntimäärät oletettavasti kasvaa, jos useammalle ihmiselle avautuu tämä valinnanvaihtoehto kuin nykyään. Ja että tavallaan siinä on se isoin juttu ehkä. Mutta sitten taas, niin kun minulla on työalueena koko Suomi, niin varsin tavallaan huolissaan tai vähän surullisenakin niin seuraan sitä, että miten eriarvoisia suomalaiset on eri kunnissa. Että meillähän on tällä hetkelläkin kuntia, joissa ei ole palveluseteliä käytössä, ja jotka sanoo ihan suoraan, että eikä aiota ottaa. Ja maakuntauudistuksessa, niin kyllä se asiakassetelikin saadaan sieltä jotenkin pyöriteltyä. Ja jos ei muuta, niin täytetään se valinnanvapauslain klausuli sitten näillä laitospaikkakiintiöillä, että mikään ei muutu. Että tämmöistäkin maakuntaa tahtoo, olen kuullut, että hyvin erilaista on eri alueilla. Ja että tähän sitten heittäisin valtakunnan taholle palloa, että se olisi hirmu ihana, jos pystyisi valtakunnan tasolta jollakin tavalla työstämään sitä yhtenäisyyttä, kun asiakkaat, kansalaiset on viime kädessä eriarvoisessa tilanteessa, jos jossakin päin Suomea 20 vuonna ja siitä eteenpäin saa valita ja jossakin itse asiassa sitten ei. Tämähän on mielenkiintoinen kommentti, että miten tuommoisen pystyy. Haluatko Eija järjestäjän näkökulmasta vähän kommentoida? Joo, kyllä mä ajattelin, että mikä siinä muuttuu, niin varmaan tuli tuossa Anna Haverisen puheenvuorossa esille juuri se, että nyt siellä taustalla on sitten se lainsäädäntö, joka tietyllä tavalla velvoittaa sitten, eikä tietyllä tavalla vaan velvoittaa ottamaan käyttöön näitä, että jos on nyt ollut enemmän, että onko palveluseteli käytössä vai ei, valinnan vapautta, että otetaanko käyttöön vai ei, niin se ei ehkä tietyssä palvelussa sen jälkeen sitä ole, mutta että toinen kysymys sitten toki on se, että miten riittää, niin kun maakunnat on isojakin, eri kokoisia, siellä on erilaisia kuntia, alueita, miten saadaan sitten niitä palvelun tuottajia sitten sinne joka puolelle, että se tulee olemaan varmaan yksi haaste ja siinä täytyykin varmaan niin kun löytää niitä uusia ratkaisuja myös sitten ja sitä houkuteltavuutta. Mites?
No minun oikeastaan tässä haluan tuoda ehkä vähän niin kuin tuossa Kymenlaakson esityksessä oli tämä asiakassegmentointi. Mä luulen, että tämä tulee muuttamaan semmoisen perusasiakkaan kannalta valinnanvapaus nimenomaan sitä, että on oikeasti niin kuin mahdollisuus valita ja se tuo sitä semmoista monipuolisuutta sitten. Mutta just nyt kun olen tutkinut näitä paljon palveluja tarvitsevia asiakkaita, niin heidän suhteensa kyllä olen vähän huolissanikin sitten siitä, että miten käy, että he tarvitsevat ennen kaikkea sitä sote-integraatiota. Ja tämä valinnanvapaus saattaa tuottaa nyt oikeastaan enemmän sitten vielä semmoista sekavuutta tavallaan paljon palveluja tarvitsevien, jotka ovat hyvin moninainen ryhmä asiakkaita, että miten se sitten ratkaistaan. Ja koska panelistia pyydettiin aina, jos tulee ongelma, niin kertomaan ratkaisu, niin se on varmasti sitten näiden eri toimijoiden yhteistyöllä ja sillä, että se tieto kulkee. Mutta jotenkin vähän se pieni huoli siitä, että nyt puhutaan niin paljon valinnanvapaudesta, että ei unohdeta sitä integraatiota, että sosiaaliterveys ja erikoissairaanhoito ja perusterveydenhuolto sitten liittyy yhteen, samoin kuin yksityinen ja julkinen myöskin. Hyvä, te viette kaikki teemat, mitä mulla oli täällä kirjoitettuna, niin heti jo yhteen puheenvuoroon, koska tämä on oikeasti aika iso asia. No, kommentoidaan, että miten me taataan sille paljon palveluja tarvitsevalle ihmiselle ihan oikeasti se integraatio, että hän ei ole sitten niin kuin tukku asiakasseteleitä kädessä ja ei asiat keskustele keskenään. No niin. Eli tähän plus sitten vähän jatkeena Annelin puheeseen kanssa, niin mun mielestä se palveluohjaus kautta auditointi on, eli laadunvalvonta, niin se on niin kuin ihan kriittisiä. Että se palveluohjaus, sehän se on se niin kuin tavallaan se rahanjakajan käsi, se palveluohjaus. Mm-hmm. Ja tavallaan se on se kriittinen, että tavallaan, että siellä ei voi olla mikään avoin piikki auki. Plus sitten toisaalta sitten se auditointivalvonta, laadun seuranta, että tavallaan samalla standardilla toimitaan kaikki, niin se on kyllä ihan tosi olennainen. Eija, kun halusi jatkaa. Niin, mä ajattelen, että kyllä kai tämän sote- ja maakuntauudistuksen yhtenä lähtökohtana on ollut tämä palvelujen integraatio, joka nyt tietysti aina välillä on ehkä tässä keskustelussa pikkasen jäänyt taka-alalle, mutta kuitenkin mä oon ihan samaa mieltä Annelin kanssa siitä, että meillä on tapana ehkä ollut muodostaa niitä siiloja ja sitä kautta sitten löytää ehkä pikkasen vaikeuksiakin ollut löytää sitten sitä, että jotka tarvii paljon palvelua, niin onko siitä helposti aina elävässä elämässä tullut se, että tämä ei kuulu ainakaan meille. Niin kyllä mä niin kuin haluan uskoa, että kuitenkin tässä palvelujen integraatiossa mennään yhä enemmän siihen suuntaan, että löytyy se asiakkaan polku sieltä ilman näitä jyrkkiä rajoja. Ja me ollaan tänä aamuna päivälläkin kuultu hyviä esityksiä näistä palveluohjausmalleista, että kyllä se on varmaan yksi semmoinen, mikä tulee joka tapauksessa korostumaan kaikissa muissakin palveluissa, sote-palveluissa, ei pelkästään ikäihmisten palveluissa. Tämä vielä asiakasnäkökulma ihan tähänkin, että miten se valinnanvapaus sit saataisiin oikeasti toimimaan? Niin. Mä menisin tuosta vaan äsken tuohon kommentoida vielä tätä integraatiota ja näin, että asiakkaan kannalta huolestuttaa se, että miten se tieto kulkee siinä ja näiden eri toimijoiden välillä ja kesken, jottei sitten tarvitse niin kuin useammalle eri taholle selittää niitä samoja asioita, tai että kun tapahtuu joku muutos, niin miten se tieto siitä muutoksesta kulkee. Että nyt jo näkee, että pelkästään se, että jos on sijaisia vaikka niin kuin jostain toisesta tämmöisestä niin kuin sijaisvälitysfirmasta, niin ei välttämättä tieto siinäkään kulje. Joku kulkee paperin kanssa ja joku kulkee sähköisen laitteen kanssa, josta tulee sitä tietoa. Mutta miten se valinnanvapaus, siis mitä tuossa nyt oli, meillä oli se kysely tuossa äsken, niin mun mielestä on hirveän tärkeää se, että ihminen, joka tarvitsee paljon palveluja, niin hän usein yleensäkin on sitten semmoisessa vähän niin kuin on autettavassa asemassa sillä tavalla, että hän usein tarvitsee sitä tukea ja apua. Ei se häneltä onnistu se valinnanvapaus tuosta noin vaan jonkun täytyy oikeasti auttaa siinä ja kertoa, mitä ensinnäkin selittää hänelle, miksi hän tarvitsee juuri tiettyä apua ja onko hän samaa mieltä siitä ja sitten, että kuka sen voisi toteuttaa ja millä tavalla. Että
siinä tarvitaan todella paljon tukea, sitä semmoista koordinaatiota, että se ihmisen itseensä voimavarat ei mene siihen tai heikkene vielä entisestään siitä, että hän joutuu vielä tekemään valintoja. Mä tohon tuolla äsken oli tuolla kysymys tuolla ylhäällä, että asiakas niin kuin vaikka me ammattilaisen näkökulmasta saattaa tarvita paljon palveluja, niin voi itse vastustaa niitä, niin mitä te siihen kommentoisitte tai mitä asiakkaan näkökulmasta? Ja sitten saa vielä Satukin kommentoida. Joo, siis ihan omassa lähipiirissä isäni on sitä mieltä, että hän ei tarvitse palveluja, kotihoito ihan siis turhan päiten siellä juoksee ja ei hän ymmärrä ollenkaan, että hänellä on niitä tarpeita, että hänen mielestään he pärjää siellä oikein hyvin, mutta sitten ulkopuolinen läheinen näkee, että ei todellakaan eivät pärjää. Eli asiakas itse ei kyllä, ainakaan silloin kun on muistisairaasta ihmisestä kysymys, niin itse ymmärrä sitä ja miten, se on aikamoinen haaste sitten, että miten saadaan, mitkä on ne konstit, millä voidaan sitten tälle asiakkaalle itselle tehdä niin kuin ymmärrettäväksi se, että miksi juuri näin toimitaan ja sitten saadaan hänet niin kuin mukaan siihen peliin ja olemaan tyytyväinen. Haasteellinen homma. En yhtään kadehdi teitä ammattilaisia. Satu halusi kommentoida. Joo, asiakasnäkökulmasta ja sitten tästä asiakkuudesta, mistä Anneli puhui, että on hyvin monenlaisia ongelmia ja sairauksia, että paljon palveluja joo, käyttävä. Niin tavallaan yksi semmoinen ideahan se olisi niin kuin monessa muussakin tehokkaassa tai tämmöisessä oikein pitkälle viedyssä toiminnassa, että tämmöinen paljon palveluita tarvitseva asiakas saisi ja hänellä olisi oikeus saada nimetty vastuuihminen sieltä palveluohjaajasta, jolle olisi ihan oikeasti mustaa valkoisella niin kuin se vastuu sen asiakkaan niin kuin kokonaisuudesta. Eli estettäisiin jollakin tämmöisillä ihan jämerillä keinoilla se pallottelu siellä palveluohjauksessa ja sitä kautta sitten siellä koko myllyssä. Ja sitten siitä asiakkaan näkökulmasta, niin siellähän nyt, että jos katsotaan asiakkaan näkökulmasta ja että miten turvataan, että valinnanvapaus toteutuu, niin ihan ensimmäinenhän se on ja oikeastaan siihenhän se kaikki kulminoituu, että onko sillä kansalaisella sitten 20 vuonna ja sen jälkeen, onko sillä mahdollisuutta edes päästä siihen palveluohjaukseen, palvelutarvekartoitukseen ja missä määrin. Että nythän sitä käytetään hyvin, hyvin tehokkaasti eri puolilla Suomea niin kuin topparina, portinvartijana. Että kyllä meillä on käytössä kaikki palvelusetelit ja me olemme hyvin edistyksellinen kunta ja täällä myönnetään paljon, mutta palveluohjaajilla ei ole nyt vain resursseja näitä myöntää. Sen takia nyt kaikki tänä vuonna laitetaan omaan tuotantoon. Niin ettei kävisi näin. Joo. Itse asiassa tämä oli tosi mielenkiintoinen kommentti ja sitten tässä tuli jo aikaisemminkin vähän siihen toi Eija viittasi. Eli nyt kun on tässä meidän IETO-hankkeessakin yksi kärkitavoite on nimenomaan, että tulisi näitä maakunnallisia kaapoja ja itse on nyt vetämässä sitä Uudellamaalla. Niin musta tuntuu, että kun jos Uudellamaalla 26 kuntaa, 1,6 miljoonaa ihmistä niin ja joka kunnalla on tasan tarkkaan omat perusteensa, omat kriteerinsä ja yritetään niitä niin kuin nyt lyöttää yhteen ja löytää semmoisia niin kuin hyviä ratkaisumalleja, tietenkään mitään emme voi päättää, se on sitten joskus tulevaisuudessa, mutta aina voimme ehdottaa. Mutta sitten tämä eriarvoisuus, että saadaanko me sitten valtakunnallisesti, että tuleeko niin, että Uudellamaalla ihmiset saavat tätä, Kainuussa he saavat tätä, niin mitä tähän? Mitä meidän kannattaisi tehdä, että me voitaisiin tämä taklata, koska poliittista päätöksentekoahan tämä on kuitenkin sitten loppuviimeksi. Joo, mä oon tätä samaa eri yhteyksistä kysynyt ja mulle on toistuvasti niin kuin tullut eri tahoilta vastauksia, että hyvähän se on, että nyt tämä kuntien varioiva käytäntö muuttuu tähän maakuntiin, että vaihtoehtojen määrä kuitenkin supistuu. Joo. Mutta tavallaan ei varmaan ilman vahvaa keskusohjausta tietyissä jutuissa niin olekaan mahdollista. Ei halua. Niin kyllä mä ajattelen samantapaisesti, että onhan se jo iso muutos se, että jos meillä on sitten 18 tapaa
myöntää näitä palveluja, kun meillä on nyt jotakin paljon, kun niitä kuntien määrä on yli 300, että onhan se jo iso muutos siihen. Ja sitten tuo, mitä kysyit Maritta siitä, että saadaanko me sitten Uudellamaalla ja Kainuussa samanlaisia palveluja, niin saadaanko me tällä hetkellä, niin se on tietysti toinen kysymys, että tullaanko me niin yhteismitalliseksi tässä muutoksessa, niin ehkä ei. Mutta niin kyllä me varmaan teemme kaikkemme sen eteen, että tiettyyn pisteeseen asti jotkut kriteerit ja kenties tämmöiset myöntämisen edellytykset, niin ne pyritään yhdenmukaistamaan varmaan kuitenkin niiden olemassa olevien rajojen sisällä. Sanoisin asiakkaan kannalta, että se on oikeastaan yksi hailee, minkälainen määrä niitä palveluita on tarjolla, kun mä palaisin siihen Mäkelän Matin sanon tai esitykseen, että kunhan löydetään ratkaisu siihen ongelmaan, mikä ihmisellä on, ja hän pystyy sitten elämään sitä omanlaistansa elämää, niin ei sillä oikeastaan, että jos jokainen missä tahansa maakunnassa asut, pystyt elämään semmoista omanlaistasi elämää niillä palveluilla, mitä siellä on tarjota, niin mun mielestä se on riittävä. Ainakin näin, niin kuin, hyvä tietysti mun sanoa, kun mä oon täällä etelässä, mutta toivottavasti sitten niin kuin muuallakin oltaisiin samaa mieltä. Tietysti täällä on enemmän valinnanvaraa, mutta mä en niin kuin näe omien vanhempinenkin osaltakaan sitä, että heille nyt olisi niin kuin suuri ilo siitä, että heillä olisi hirveästi valinnanvaraa, vaan se, että heille löytyy se ratkaisu, miten heidän se arkensa sujuu. No kyllä minäkin kiinnittäisin enempi huomiota siihen, että ne, jotka tarvitsevat eniten apua, niin saisivat sitä sillä tavalla, ja sitten taas meillä on niitä, jotka tarvitsevat vähemmän, että se on ehkä kuitenkin se, mihin pitäisi enempi kiinnittää huomiota kuin siitä, ollaanko me maakunnallisesti just samalla tavalla, koska kuitenkin ne tarpeet on sitten niin yksilöllisiä sitten ainakin tällä kaikkein eniten tukea tarvitsevalla ryhmällä. No täällä oikeastaan kompataan vähän samantyyppistä, mitä sä sanoit, eli että palvelutarpeen arvioinnin ei tulisi olla liian korkea kynnystä, voi olla kevyempi silloin, kun tarpeetkin on kevyempiä. Näinhän se on, että eikö se niin ole, että sen kaapoyksikön kuitenkin pitäisi kattaa kaikki ihan kansalaisneuvonnasta tai tämmöistä iäkkäiden ihmisten neuvonnasta sit sinne raskaimpaan tai palvelutarpeen arviointiin asti. No mitä te ajattelette, että mikä sitten on semmoiset yhteistyön edellytykset julkisen, yksityisen toimijoiden välillä, jotta me saadaan tämmöisille paljon palveluja tarvitseville kotona asuville ihmisille hyvät integroidut palvelut? Minkälaista yhteistyötä se edellyttää? Aloita vaan. Joo, no yleensäkin yhteistyöstä, ja jos ihan kohta menen tuohon, mutta laajemmasti jos sanoo, niin näistä yhteistyön ja kokonaisuuden ja kokonaiskustannusten näkökulmasta, niin monessa on sanottu, että tavallaan tämä valinnanvapaus nostaa paljon kustannuksia. Niin mä oon aika paljon miettinyt tätä, ja kun eihän tämä valinnanvapaus sinällään pitäisi tuoda mitään niin kuin kauheasti ekstraa, vaan tämä monimuotoistaa vaan tuottajatahoja, niin tavallaan se, että se pitäisi nähdä, että se tulee niin kuin uudeksi tavaksi toimia, eikä semmoiseksi lisäksi siihen päälle. Mm. Ja sitten just tästä on linkki tohonkin, että tavallaan semmoista avoimuutta ja verkostoitumista, ja sitä kautta se sitten onnistuu. Ja tavallaan nähdä se aitona asiana, että yksikkö, joka toimii hyvin, niin sitä valitaan, ja sinne siirtyy työntekijät. Eli eihän julkisen puolen työntekijätkään joudu työttömäksi, ne vaan vaihtaa työpaikkaa. Mm. Eli asia asiakasta seurataan. Meinaatko, että se käy välttämättä just noin ja, päin? Ja voi käydä toisinpäin. Toisin meillähän on Ruotsissa yhtä lailla, joo, eihän tässä ole niin kuin arvolatauksia siinä mielessä, että voi olla ihan, sehän ei monestikaan laatu korreloi tähän sektoriin, vaan se voi korreloida ihan moniin muihin asioihin. Mutta se, että se yhteistyö ja avoimuus, niin sehän on jo tänä päivänä. Millä keinoilla saadaan ne yhteistyö ja avoimuus? Mitä se edellyttää, sit kun ajatellaan, tuttuutta, että ollaan... Tuttuutta. Niin. Yhdessä tehdään sitä työtä. Joo. Nähdään mielellään päivittäin. Sieltä tulee ne aivan mahtavat unelmatarinat meidänkin niin kuin yritys näissä yhteistyökuvioissa. Sitä tehdään silloin rintarinnan. Ei siinä enää siis ajatellakaan, että ollaan eri organisaatiosta, vaan ollaan täydentäviä osia siinä kokonaisuudessa. Anneli, haluaa. Tuohon voisi heti jatkaa, että ja
sitä kunnioitusta, eli käytännössä toisenlaisen osaamisen arvostamista. Mutta ehkä tässä kannattaa nyt vielä sanoa sekin, että meillähän on hirveän paljon hyviä esimerkkejä siitä, että tämmöinen yhteistyö on toiminut jo. Ja me ollaan harjoiteltu sitä monissa hankkeissa ja sitten huomattu, että monta kertaa se johdon tuki puuttuu. Mä uskoisin, että esimerkiksi ylin johto-organisaatiossa on tottunut tekemään myös keskenään yhteistyötä johtoryhmätyöskentelyssä ja tämmöisessä. Ja nyt ehkä sitten se keski lähijohto olisi nyt se seuraava, nyt kun me lähdetään koko tätä uudistusta sekä integraatiota että valinnanvapautta panemaan toimeen kentälle, niin on tosi keskeisessä asemassa, että johtajat itse oppivat tekemään yhteistyötä. Ja se ei välttämättä ole helppoa sen takia, että johtajiakin seurataan ja arvioidaan sen perusteella, että heidän täytyy omaa reviiriään puolustaa, se on se perinteinen, saada oma yksikkö tuottamaan, mikä johtaa sitten osa-optimointiin. Eli ihan uudenlaista johtamisen orientaatiota tarvitaan myöskin. Varmaan juuri noin. Kyllä johtamiselle tulee sieltä uudenlaisia paineita, mutta kyllä mä ajattelen, että kysymys oli lähinnä vissiin tästä yhteistyön edellytyksistä julkisen ja yksityisen välillä, niin kyllä se varmaan on niin kuin tämä säännöllinen vuoropuhelu, yhteinen ymmärrys ja tietynlainen avoimuus kuitenkin ja kaikilla oltava tiedossa ne pelisäännöt, pelimerkit, millä tässä nyt pelataan. Ja se, että yhteisesti tavallaan tiedossa se päämäärä, mitä tavoitellaan. Onko meillä nyt minkä verran kenties ajateltu, että meillä on julkista tuotantoa ja niin edelleen, että se on kaikille avointa. Kyllähän se lisää sitä Anna puhuu tai joku muu tänä päivänä tästä luottamuksesta ja muusta, ja se taisi nousta siellä viestinnässäkin, niin kyllä tämä kaikki lähtee ihan samalla tavalla tässä yhteistyössä siitä luottamuksesta, niin kuin yhteistyössä muutoinkin. Mm-hmm. No tuossa ihan arjessa on huomannut sen jo, että ihan semmoinenkin asia kuin, että on siis kaupungin omaa henkilöstöä ja sitten tulee vuokrafirman ihminen ja näkee, että heillä on erilaiset pelisäännöt, että jo siinä, että vuokrafirman työntekijä ei pysty viemään sitä viestiä tai toimittamaan jotain asiaa samalla tavalla, vaikka hän tekee ihan sitä samaa työtä. Että siinä on jo ihan ruohonjuuritasolla ongelmia jo pelkästään niin kuin ihan kunnallisen kotihoidon piirissä, saatika sitten, että monessa muussa asiassa. Mutta varmaan jotenkin niin kuin tuntuu, että avoimin mielin pitäisi niin kuin julkisen ja mä puhun kunnallisesta, ei se kunnallista sitten enää ole, vaan julkisen ja yksityisten yritysten, niin todellakin istua saman pöydän ääreen ja ruveta tekemään ihan sitä päivittäistä yhteistyötä ja miettimään ihan uudelta kantilta, miten ne asiat hoidetaan. Ei niin, että tuo on meidän hommia ja nämä on teidän hommia, vaan että miten se sujuisi. Toi on tärkeä pointti. Yksi vielä tärkeä tuohon, että jotta se julkinen ja yksityinen voi toimia rakentavasti ja pitkällä tähtäimellä järkevästi yhdessä kotihoidon alueella, niin kyllä se edellyttää myös sitä kustannusrakenteen kestävyyttä. Mm. Että nythän meillä on eri puolilla Suomea tehty näitä kilpailuttamisia, joissa sitten ne halvimman tarjouksen tehneet tuottajat voittaa pakan ja se on kyllä semmoisia ne tuottajahinnat, että ne korvaushinnat ovat matalampia kuin työn tuottamisen hinnat. Eli silloinhan on aivan väistämätöntä se lähitulevaisuuden konkurssi tai muu ahdinko, että tavallaan sitä semmoista niin kuin hankintalakiinkin liittyvää vastuuta siihen, että ei tuoteta työtä alle sen työn tuottamishintojen. Samoin kuin palveluseteleissä sitten tulee, että jos se aika pätkitään 15 minuutin käynteihin, se seteliaika, ja sitten yrittäjille ei anneta oikeutta 15 minuutin hinnoitteluun erikseen, vaan se korvaus on 1/4 tuntihinnasta. Niin silloin hyvin monilla alueilla on käynyt niin, että joka tunnista, kun siellä on ne siirtymät välissä, niin tahkotaan miinusta sisään. Eli silloin taas näitä pieniä kotihoitoyrityksiä menee konkurssiin
niin kuin oikeastaan jatkuvalla syötöllä. Ja tämä on niin kuin aika monessa ollut yksi sitten, että on kiltteyttä otettu niitä. Mm. Sehän tulee sitten muuttumaan tavallaan tulevaisuudessa, kun se on ne sama euromäärä. Että se, mitä me tuolla puhuttiin itse asiassa näiden kantahämäläisten kanssa lounastauolla, että sitten kun on ne samat eurot ja sitten kuitenkin sillä maakunnan taholla on se viimeinen tuottamisvastuu tai on pakko ottaa ihan kaikki, niin että siinä kohtaa tuleeko sitten, jos täälläkin oli noista kokonaiskustannuksista tähän aikaa sitten. Se on todella iso parannus ja varsinkin PK-yrityksille, joilla ei ole mahdollisuutta toimia niin kuin tappiolla alkua ja näin päin pois. Siellä on Annelille kysymys. Joo, täällä kysytään, että mitä huomioon otettavia uusia ilmiöitä, näkökulmia johtamisen tutkimuksen osalta olisi tähän muutosvaiheeseen tuotavissa. No ainakin se tulee, minkä tuossa äsken sanoinkin tavallaan, että sitä tehdään, mitä mitataan ja seurataan. Eli jos meillä yhteistyö on niin sanotusti negatiivinen suorite, niin ehkä pitäisi sitten miettiä, että millä tavalla me pystyttäisiin seuraamaan myös sitä hyvää, mitä yhteistyöstä tulee. Ja sitten toinen juttu ehkä on, mikä on ainakin minun pakko tämmöisenä vuorovaikutussuuntautuneena tutkijana nostaa esiin, on tämmöinen soteen tunneulottuvuus, että ei elettä semmoisessa ideaalikuplassa, että siteeraan aina tämmöistä professori Sandra Schruieria tuolta Hollannista, joka sanoi, että yhteistyö on aina vaikeaa, että sen kanssa on vaan elettävää ja että me ihmiset ollaan kuitenkin aina lopulta ihmisiä ja meillä on ne tunteet, me ei olla rationaalisia toimijoita. Ja sen tiedostaminen on hyvä huomata, että sitten sitä vasta pärjää, kun myöntää, että on myös tämmöinen emotionaalinen rationaalisuus olemassa. Pakko kommentoida, tuo antoi meille monelle varmaan synninpäästö. Kyllä. Ja mä ajattelin, että ihana näkökulma. Otetaan tähän loppuun. Kommenteista yksi. No, sano. Tuolla on palvelusetelituottajia kommentoitu, että useimmiten vaan näitä niin kuin kotipalveluita, eli ei kotihoitoa, mutta siinähän on nimenomaan tämä Annan esittelemä Oulun malli niin poikkeus, että siellähän on hyvinkin se kotisairaanhoito sisällä ja kokonaisvaltainen. Mutta pääosin Suomen kuntia toki noin. Joo. Tämähän on sitten näkyy, että miten tämä tulee muuttumaan tulevaisuudessa. No mutta ihan siis semmoinen teiltä, eli aloittaa nyt tästä asiakasnäkökulmasta sieltä Sarista, että mitkä nyt on niin kuin ne keinot tai miten me pystytään varmistamaan, että palvelut on asiakaslähtöisiä, että se asiakas ei unohdu tässä kaikessa valinnanvapauden ja sote-muutosten niin kuin, tiimellyksessä, että se asiakas on siellä keskiössä. No kyllä mun mielestä sitä asiakasta pitäisi siinä matkan varrellakin kuulla, eikä vaan siinä alussa, kun se palvelutarpeen arvio tehdään. Et miten se asiakkaan viesti ihan päivittäin menisi oikeasti eteenpäin, ei niin vaan, että kirjataan vaan, että mitä on tehty tai miten siellä on voitu. Mut mä tiedän, että kotihoito on tosi kuormittunut ja en osaa kuvitellakaan, minkälainen se mahtaa olla sit se tilanne siellä toimistolla, kun ne päivän työt on tehty tai aamulla ennen kuin ollaan lähtemässä, mutta miten se saataisiin se ihmisen ääni kuuluviin sieltä, koska se, niin jokainen päivä on tavallaan erilainen. Mä huomaan, että aika paljon niin kun se kotihoito menee sillä meiningillä, että ikään kuin jokainen päivä olisi samanlainen. Ja silloin sen ihmisen elämä oikeastaan se niin kun raamittuu sen jälkeen, kun on päätynyt kotihoidon asiakkaaksi, niin raamittuu sen kotihoidon aikataulujen mukaan. Ja sit sä istut siellä kotona ja odotat, jos muistat. Omat vanhempani ei aina muista istua siellä kotona ja odottaa. Sitten kotihoito ihmettelee, että no mitäs, ne on lähtenyt ulos. Kauheeta, ne ei ole kotona. Mitä me nyt tehdään? Niin se olisi mun mielestä kaikkein tärkeintä. Miten voitaisiin räätälöidä se? Että se ei olisi niin kiveen kirjoitettua jähmeätä, vaan päivä olisi asiakkaan näköinen, eikä sen niin. Ja miten se viesti
aidosti, koska siellä on 20 eri kotihoitajaa, jotka käy ja joka päivä käy ehkä 3 eri ihmistä ja se viesti ei oikeasti kulje sinne. Eli kehittämistä meillä vielä riittää. Satu, haluatko kommentoida tähän? Joo, no mulle tuli tuohon lähinnä mieleen se, että niin kuin startup-yritykset ja yrittäjät lähtee aina niin kuin siitä ajatuksesta, että sun homma ei menesty ja se ei kerta kaikkiaan sun tämä systeemi ei tule menestyyn, jos sä koko ajan vaan ajattelet kauheasti niin kuin ittees ja omaa tekemistä ja näin. Että se pitää kääntää silleen päin, että miten mä voin tehdä niin kuin näiden ihmisten auttamiseksi, että siihen kohteesta käsin ajatteluun. Eli mun mielestä meidän pitäisi tässä terveydenhuollossa ja koko sote-ympäristössä niin pyöräyttää sitä ajatusta aidosti sinne asiakkaisiin päin, koska heidän takiaanhan me kaikki tätä työtä tehdään. Että ajatus suunta toisinpäin. Niin. Mites Eija kommentoi tähän? Miten asiakas tulee keskiöön? Joo, eihän tämä mikään uusi asia ole. Eli meistä varmaan tässäkin salissa itse kukainenkin niin kauan kuin jaksaa muistaa vaan taaksepäin, niin tästä asiasta on puhuttu. Että mitään uuttahan tässä ei sinällään ole, mutta kyllä se varmaan arjessa, mitä Sari kerroit, että siellä käy paljon ihmisiä ja tehdään tietyllä rutiinilla niitä asioita. Näin se varmaan valitettavaa usein on. Pitäisi kuulla, pitäisi niin kuin pysähtyä. Joskus se riittää sekin, että ei tarvii aina olla niin kiirettä ja kiirettä. Senkin ajan, kun istus vähän aikaa, niin huomaisi, että ajatus kirkastuu ja siitä voi löytyä se asiakaskin sitten. Mutta että, kyllähän tämä antaa haastetta myös jatkoonkin niin kuin johtamiselle ja myös koulutukselle. Kyllä mun mielestä niin kuin, tämä on yksi osaamisen aluekin, että miten me nähtäisiin se ihminen ja se... Sen näköisenä se ihminen, kun se hänen elämään on ollut ja mitä hän juuri tarvitsee. Ja ehkä se on sitten just niitä ratkaisuja niihin huoliin aina. Ja henkilöstön hyvinvointi silloin, kun sanoit, että taikka niin kuin me tiedetään, että kotihoidossakin on varmasti tosi tiukkaa, niin että sillä henkilöstöllä on sitten aikaa ja resursseja kysyä siltä, kohdata ihminen ihmisenä ja kysyä se, mitä parempi arkihankkeessa opeteltiin kysymään, että ei mitään palveluja sinä nyt tarvitsit, vaan mitä sinun arkeesi kuuluu ja mitä minä voisin tehdä, jotta se onnistuu paremmin. Hyvä neuvo. Tähän on oikeastaan varmaan hyvä lopettaa tältä erää. Kiitoksia. Ja en oikeastaan muuta sinänsä haastattele, mutta me ollaan meillä on ollut todella antoisa päivä ja me ollaan saatu paljon asioita ja musta tuntuu, että oikein runsauden koppa. Ja nyt oikeastaan pyydän vielä tässä viimeiseksi kertomaan, mitä sinä sinne koppaan laittaisit ja minkälaisia terveisiä haluat sanoa vielä tälle yleisölle ja mitä sieltä kopasta otat mukaan ja viet sitten mukanasi sinne työyhteisöön. Joo, kiitos paljon. Tosiaan mä oon Eila Okkonen Muistiliitosta ja mä oon päivän aikana tehnyt muistiinpanoja ja tässä on hyvin sekalainen päivän loppupuolella niin käsiala pienentyy, että mä en ole ihan varma, että saanko mä kaikesta selvää, mutta mä yritän, kiitos. Tosi mielenkiintoinen päivä, kiitos teille kaikille tästä, että paljon osaamista on. Mainioita ideoita, etenemistä. Päivä on, sanotaan näin, että se on informaatiotiivis, intensiivinen. Ja tässä ihan viimeisillä minuuteilla niin tuon kolmannen sektorin ja järjestöjen näkökulmaa ja asiakkaiden näkökulmaa. Ja tosiaan voin kertoa Muistiliitosta ihan lyhyesti vaan, että meillä on 44 jäsenyhdistystä eri puolilla Suomea, joilla on 14 500 jäsentä. Me olemme hyvin katetaan niin monen paljon se oli 93% kunnista meillä on toimintaa niissä, että me ollaan valmiita toimimaan teidän kanssa yhdessä tekemään yhteistyötä ja me koetaan, että välillä se on vaikeaa, mutta useimmin se on hyvin innostavaa ja mukavaa tehdä sitä yhteistyötä. Haluan korostaa, että jokainen muistisairas on yksilö
ja toivon, ja me järjestönä toivomme sitä, että ei yleistettäisi, että muistisairas ei osaa sitä tai hän ei ymmärrä tätä, vaan lähdetään liikkeelle siitä, että kysytään ja keskustellaan ja ollaan läsnä ja kohdataan. Mikä sitten puhutteli erityisesti tässä päivässä? Jäin pohtimaan sitä, että tässä jossakin aamupäivän esityksessä tuli, että mitä palvelut kertovat asiakkaan tarpeesta. Todellakin hyvä kysymys. Ei välttämättä aina totuutta. Ja silloin keskusteltiin siitä, että asiakas sovitetaan palveluihin, eikä niin, että palvelu sovitetaan asiakkaalle. Tämä on sellainen pohtimisen ja miettimisen arvoinen asia. Ja toinen asia, mielenkiinnolla kuulin muun muassa tästä asiakasohjauksen näkökulmista, ja siellä oli, näissä oli, mä en muista missä esityksessä, mulla on muistiinpanot kyllä tuolla, mutta että oli esityksessä, että ensimmäinen kontakti tällaisella niin kuin asiakaspalveluohjaajalle ja toinen kontakti oli sitten, jossa oli tiimi mukana. Tämä kuulosti erinomaisen hyvältä, koska muistisairaiden ja läheisten näkökulmasta on erittäin tärkeää, että niin ohjaajilla on paljon tietoa, osaamista. Heillä on tiimi siellä takana, heillä on mahdollisuus konsultoida asiantuntijoita. Että se ei ole kenenkään yksittäisen ihmisen varassa, mutta asiakas kohtaa mielellään tutun yhden ihmisen. Hän tietää, mistä ovesta kävelee sisään, mihin numeroon soittaa ja kuka siellä vastaa hänelle. Se on tärkeää. Ja ohjauksen tarve on suuri muistisairailla ja heidän läheisillään. Ja voi sanoa, että ohjauksen tarve on jatkuva. Eli siihen tulee erityisesti kiinnittää huomiota. Viemisinä. Eli viemisinä näistä IETO-hankkeista, niin viedään, meillä on täällä järjestön muitakin edustajia paikalla, niin viedään omalle kentälle, että täällä on todella tekemisen meininki. Ja monissa näissä hankkeissa on mukana muistiyhdistyksiä eri puolilta Suomea. Eli sillä tavalla me tehdään itse yhteistyötä teidän kanssa. Muistijärjestö on yksi järjestöistä, mutta sitten on olemassa muita kansalaisjärjestöjä, jotka myös tekevät paljon työtä eri puolella Suomea. Voisin sanoa, että on aika ihme, jos tästä ei synny jotakin hyvää ja pysyvää Suomeen. Mun mielestä täällä on niin hyviä, innostuneita esityksiä ja pilotteja ja ideoita, että nämä pitäisi saada kyllä leviämään ja elämään Suomessa hyvin. Korostan vielä asiakaskeskeisyyttä ja sitä, että tässä paneelissa tulikin esille sitä, että heidät on otettava mukaan kehittämisryhmiin. Siis oikeasti. Mulla on esimerkki siitä, miten Muistiliitossa muistisairaat ihmiset otettiin mukaan. Me tehtiin muutama vuosi sitten strategiaa. Me lähetettiin muistisairaille ihmisille suoraan tai sitten meidän yhdistysten kautta kysely, mikä on tärkeää heidän näkökulmastaan meidän tulevalla strategiakaudella, ei näillä sanoilla, mutta että sieltä saatiin melko nopeassa tahdissa niin 129-130 vastausta, josta me päästiin työskentelemään eteenpäin, ja myöhäisemmässä vaiheessa sitten kysyttiin muistiaktiivit ryhmiltä, joka on tämmöisiä muistisairaiden ja läheisten ryhmiä, niin heiltä kysyttiin sitten myöhemmässä vaiheessa kommentteja siihen meidän ehdotukseen. Eli muistisairaat ihmiset pystyvät kertomaan omia näkökulmiaan. Meillä on 200 000 muistisairasta Suomessa ja puolet heistä on lievässä sairauden vaiheessa. Eli muistetaan tämä, että jokainen muistisairas on yksilö.
Ja asiakkaalla, niin muistisairaallakin, on oikeus oman näköiseen elämään. Ja se tuli mun mielestä tässä tämän päivän aikana useammassakin kohdassa esille. Eli heillä on oikeus olla osallisina, heillä on oikeus olla toimijoina yhteiskunnassa ja lähiyhteisössään. Ja aivan lopuksi, niin muistisairaille kuin läheisille kuin muillekin asiakkaille, niin on tosiaan tämä yhteenvetona vielä, että tämä osallisuus ja toimijuus, eli mukanaolo. Ja heillä on oltava mahdollisuus myös muistisairaalla siihen terveyden edistämiseen, arjen muutoksiin. Nämä on mahdollisia. Ja nyt vielä kerron, ei ole vielä yli 16, kerroin, että geriatri Raimo Sulkava sanoi ihan äskettäin keskustelussa, että kun muistisairas ihminen noudattaa niitä ohjeita ja niin kuin elää aivoterveellisesti ja tekee niitä muutoksia, niin hänen sairautensa voi pysähtyä, hänen sairautensa eteneminen hidastuu ja niin edelleen, mutta se on aina yksilöllistä. Ja sitten kolmantena on tämä yhdessä tekeminen. Kansalaisjärjestöt, kolmas sektori, me olemme innolla ja halukkaita tulemaan yhteiseen työhön ja olemme mukana yhteisessä työssä. Kiitos tästä päivästä ja hyvää kotimatkaa mun puolesta. Joo, kiitos. Vielä tuli lisää paljon hyviä ajatuksia ja ideoita ja tuntuu, että varmaan ainakin itsellä pää on ihan täynnä kaikkia ideoita ja kehittämiskohteita. Ja joskus aikoinaan, kun itse jostain koulutuksesta palasin omalle työpaikalle silloin, kun olin kotisairaanhoidossa ja innokkaasti kerroin, että tätäkin pitäisi kokeilla ja tätä pitäisi kehittää tätä, niin ne kokeneet perushoitajat sanovat silloin aina teija, yksi asia kerrallaan, mutta toivotan teille omasta puolesta menestystä näihin hankkeisiin. Annan vielä Sarille nämä viimeiset sanat. Joo, kiitos. Meillä on vähän väki vähentynyt, mutta pidot parantunut, vai miten se sanotaan. Mä toivotan teille kaikille hyvää kotimatkaa. Kiitos tästä päivästä. Jos itse tiivistän, niin mulle jäi päällimmäisenä tästä päivästä mieleen semmoinen yhteistyön ja yhdessä tekemisen mieli ja tunne. Ja se on kaiken tämän kehittämisen niin kuin tärkein jalusta, jolle voidaan ponnistaa. Mä toivotan teille hyvää kotimatkaa ja kiitos.